Nikolai Gogol kuolleet sielut, osa kolme. Hän saapui kamarinsa, jonka lukija jo tuntee, jossa oli toinenkin ovia sen edessä piironkia, jossa torakat kurkistelivat nurkista. Siellä hänen mielensä ja ajatuksensa olivat yhtä rauhattomat kuin sen ojatuolikin, johon hän kävi istumaan. Tuntui niin ilkeältä, niin samealta. Sydämessä tuntui painava tyhjyys semmoinen. Mekät hiitee kaikki, jotka ovat keksineet tanssit ja kemuta tärähti hän. Mitä tonttia niissä oikeastaan on hyvää? Maaseudulla on katovuosi, kalliit ajat, niin nämä näitä kemuja pitävät. Onpas tuo sitten jotakin. Laittautuvat akkain riepuihin ja ryysyihin. Se se sitten ihmettä mukaan, että yksi ja toinen kiertää ympärilleen tuhannen ruplaa. Ja kaikki kumminkin on saatu talonpoikaen veroista tahi, mikä vielä pahempaa meidän miehisten miesten omain tuntojen uhalla. Tietähän se jokainen, mitä varten virkamies lahja se ottaa silloin tällöin tahi tekee petokse sitä varten, että rouvalle saisi saalin kaikenlaisia robroneja ja hitto ties mitä ne kaikki ovatkaan nimeltään. Ja minkä tähden? Sen tähden vaan, että joku lällä sidorovna saisi sanoa, että postimestarin rouvalla on kauniimpi leninki. Ei muuta kuin pistä tuhat ruplaa likoon. Baalit, baalit, voi iloa sentään, niin sitä huudetaan, mutta minä sanon, että baali on pelkkää roskaa. Eikä se ole venäläisen mukaista, eikä se ole venäläisen luonteen mukaista. Se on piruties mitä lieneekään. Täysi kasvoinen. Aika ihminen tuossa. Sekin näet mustissa ja niisi pois esilleenä, kun olisi vuoltu ja nuoltu. Astua sipauttaa lattialle ja alapas siinä sitten hienoa tehdä jaloilla. Ettes häpeä. Toinenpa vielä seisoin parinsa vieressä puhelee toisen kanssa hyvinkin tärkeistä asioista, mutta jalat noin vaan hetkauttelevatkin biipposia vaapposia oikealle ja vasemmalle. Ja ollaan kuin apinoita, kuin marakatteja. Jos ranskalainen on 40 iässä samanlainen lapsi kuin oli 15 iässä, niin mekös mukaan olisimme Mattia huonommat. Totta toisen kerran. Aina baalin perästä tuntuu siltä kuin minkä pahan olisi tehnyt. Ei tee mieli edes muistellakaan mokomaa. Pää on täpösen tyhjä. Aivan puheltuasi keikarin kanssa. Hänelläkös puhetta piisaa. Kaikista asioista hän sanaa virkkaa. Kaikkeen hän kajoo päällisten puoli. Kaikki hän tuo esiin, mitä on kirjoista saanut siepatuksia kirjavata se on mutta mieleen ei tuosta jää hölynpölyäkään. Sitten minpä huomaat, että keskustelu tavallisen rihkamakauppian kanssa, joka tietää asiansa ja tietää sen perin pohji, on paljon parempi kaikkea tuommoista romua ja remputusta. Ja mitä tuosta baalista voi saada hyvää. No anna, että kirjailija esimerkiksi ottaisi kuvatakseen koko tuon menojamelu. Yhtä joutavaa siitä tulee kirjaan kuin se itsessäänkin on. Mitä se oikeastaan on? Sivellistäkö? Epäsivellistäkö? Perhana ties koko kalvua. Lukija ja ja paiskaa kirjan kiinni. Näin laittavasti puheli. Chichikon vaaleista ylipäänsä mutta luulenpä hänen närkästykseensä olleen toisenkin syyn. Hän ei oikeastaan ollut harmissansa itse baalista, vaan siitä, että hän oli sattunut iskemään siellä kirveensä kiveen. Että hän oli esiintynyt siellä koko seuran silmissä taivasti minkälaisena. Että hän oli tullut siellä omituiseen kahdapäiseen valoon totta kyllä, että kun asiaa järkevästi harkitsin, niin olihan tämä kaikki jonkin joutava. Tai eikä typerällä puheella ole mitään painoa, varsinkaan nyt, kun itse pääasia on jo saatu täydellisesti toimitetuksi. Mutta ihminen on kummallinen. Hän ei kävi kipeästi juuri niiden epäsuosio, joita hän ei kunnioittanut ja joista hän oli puhunut niin jyrkästi. Moitti heidän turhamaisuuttansa ja koreilemistansa. Tämä harmitti hän sitäkin enemmän kuin hän tarkasti asiata tutkittuansa huomasi itsekin olleensa osaksi syypää. Itsehensä hän ei kumikaan suuttunut. Ja siinä hän tietysti oli oikeassa. Meillä on kaikilla se pikkuinen heikkous, että kernaasti vähän säästämme itseämme ja sen sijaan koetamme purkaa vihamme jonkun lähimmäisemme päälle. Joko palvelijan tai virkamiehen, joka on meidän alaisemme ja joka parahiksi sattui tulemaan saapuville. Tai saapi siitä kärsiä vaimomme tai jos ei muu, niin tuoli, joka keikahtaa piruties minne asti, hamaan oveen saakka. Niitä koko selkämys lohkeaa ja jalka taittuu. Vähän mukaan. Huomatko, että nyt ollaan äkäisiä? Niinpä Tchitsikovikin pian löysi lähimmäisen, jonka selkään hän sälytti kaiken närkästyksensä. Tämä lähimmäinen oli Nastrev. Ja kyllähän ne Chichikov siinä leipoo edestä ja takaa ja joka puolelta. Niin täydellisesti kuin koskaan on leiponut luhriusmaista kesti kievari isäntää tai kyytimiestä matkustavainen, kokenut kapteeni tai välistä kenraalikin, joka ennen klassilliseen arvon kohonneen sanan lisäksi vielä mättää muuta aivan outoakin. Ihan omaa keksimänsä. Siinä tarkasteltiin koko Nastrevin sukuhistoria ja monet hänen sukunsa jäsenet nousevassa linjassa saivat kuulla kunniansa. Sillä väliin, kun hän istui kovassa nojatuolissa, rauhatonna unta saamatta, kesti te sydämensä pohjasta nostrevia ja koko hänen heimoansa. Sillä välin, kun hänen edessään himmeästi paloita talikynttilä, johon jo aikaa sitten oli muodostunut pitkä musta karsi uhmaten, joka silmänräpäys sammua. Sillä väli, kun akkunasta katseli hänen huoneeseensa synkkä yö, valmiina hämärtämään päivän koiton lähestyessä, sillä välin, kun kaukana kukot virsiänsä vaihtelivat, ja koko kaupunki oli kokonaan unehen vaipunut eikä ulkona liikkunut ketään muita. Kun kuka tiesi joku poloinen olento friisikaapuilla, ties missä arvoluokassa ja missä virassa. Hyvin osaten tien sinne, johon huima eloinen Venäjän mies on liiankin tasaiseksi tien tallannut. Kaiken tämän aikana tapahtui toisessa päässä kaupunkia jotakin, joka oli vielä tukalammaksi tekevä sankarimme tukalan tilan. Syrjäisiä katuja ja poikkikatuja pitkin kulkea ritisivät paraikaa peräti kummalliset ajopelit. Niin kummalliset, ettei niille tiedä nimeäkään. Ei ne olleet rattaa eikä kaleskat eikä vaunut, vaan paremmin olivat paksun pullaa ja pyörille nostetun lantun näköiset. Tämän lantun posket, se on ovet, jotka joskus maailmassa olivat olleet keltaiset, oli mm, kaikkea muuta kuin tiiviit, sillä lukot ja rivat olivat kovin kurjat ja miten kuten nuorilla sidotut. Lanttu oli täynnä kattunaisia tyynyjä, pyöreitä ja pitkulaisia ja tavallisia. Täyteessä oli sulattu leipiä, sämpylöitä, piirreitä, rinkeleitä ja kalakukkoja. Lantun takallistolla seisoi olento, passarillista alkuperää yllään, kirjava kurtikka kotikutoista kangasta, parta pitkä vähän harmaaseen vivahtava. Rautaisten sinkiläin ja ruostuneiden ruuvien ritinä ja vikinä herätti toisessa päässä kaupunkia yövartija, joka heti sieppasi pertuskansa ja huusi unen toureissa täyttä kulkua. Ken on? Mutta nähtyä, ettei ketään ollut ja kuultoa vaan kaukaa tärinää, sai hän kaulukseltaan kiinni jonkun eluka ja mentyä lyhdyn luokse mestasi sen kyntensä niskalla. Sen jälkeen laski hän pertuskan kädestä ja nukui uudelleen ritarikuntansa sääntöjen mukaan. Hevoset lankeilivat yhtä mittaa polville, kengättä kuolivat. Eikä näkynyt kaupungin rauhallinen kivikatukaa ole heille tuttua. Käännyttäen muutamasta kolkasta poikkesivat vankkurit viimein pimeälle poikikadulle vähäisen kirkon ohitse ja pysähtyivät provastillesken talon edustalle. Rattailta astui alas tyttö huivipäässä ja röijy päällä ja lyödä kumauttiin nyrkillänsä porttiin niin lujasti, ettei miehinenkään mies paremmin kumauttaisi passari kirjavanuttu. Vedettiin sitten mi alas vaunuja takaa, sillä mies makasi kuin tallukka. Koirat kohta haukkuma ja portti. Avattuaan kitaansa nielaisi niin viimein vaikka vaikeanlaisesti tämän kömpelöisen matkakoneen. Tämä ajoi ahtaalle pihalle, joka oli täynnään halkoja ja kanakoppeleita ja maahan astui rouva. Nimittäin tilanomistaja, kollegin sihteeri Leski Karbotska asia oli se, että eukkoparka oli. Piakkoin sankarimme lähdön jälkeen tullut niin rauhattomaksi peläten joutuneensa jonkunlaisen petoksen alaiseksi, ettei maannut enää kolme yötä peräperää, vaan päätti lähteä kaupunkiin, huolimatta, että hevoset olivat kengättä. Siellä hän tahtoi saada varman tiedon, missä hinnassa kuolleet sielut oikeastaan ovat. Ja eiköhän vaan hän, herra Varjelko, ollut tehnyt hulluja kauppoja ja myönyt sielujansa ihan polkuhintaa. Mitä tästä rouvan tulosta seurasi, sen osoittaa lukijalle muuan keskustelu kahden naisen välillä. Tämä keskustelu. Mutta jääkö se seuraavaan lukuun? Yhdeksäs luku. Seuraavana aamuna ennen kuin vielä kaupungissa tavallinen vieraassa käyni niin aika olikaan astua, sipsautti mua pulskaan. Ruudukkaiseen vaippaan puettu rouva ulos oransin värisestä sinisillä pylväillä koristetusta puutalosta. Perässä on lake ja avarassa manttelissa, jossa oli useampia kauluksia ja päässä pyöreä kultareunuksen kiiltohattu. Rouva hyppäsi tavattoman kiireisesti alas lasketuita astimia myöten kaleskoihin, jotka seisoivat oven edessä. Lakeja paiskasi samassa oven kiinni, heitti astuimet kokoon ja tarttuen kiinni hihnoihin kaleskan takana, kiljasi kuskille anna mennä. Rouvalla oli vastikään kuultu uutinen tiedossansa ja hän tunsi vastustamattoman halun ilmoittaa sen toisillekin. Vähän välin katsahti hän ulos akkunasta, mutta huomasi suureksi harmiksensa, että yhä oli vielä puolet matkaa jäljellä. Joka ainoa talo tuntui hänestä tavallista pitemmältä. Valkoista kivistä vaivaushuoneen taloa kapeinen akkunoinen kesti laaduttoman kauan niin, ettei rouva lopulta malttanut olla virkkamatta pahuksen linna, kun ei tule loppuakaan. Kuski sai kahdesti käskyn, aja paremmin Antti, kovinhan sinä olet hidas tänään. Matka päättyi viimein. Talo, jonka edustalle vaunut pysähtyivät, oli sekin yhdenkertainen tumman, harmaa valkoiset, korkokoristukset akkunan päällä, korkea puinen pisteaita aivan akkunan edessä ja sen sekä talon välillä kapea puisto, jonka pikkuiset puut olivat aivan valkoiset alinomaisesta kaupunginpölystä. Akkunoissa näkyy kukka-astioita, papukaija, nokallansa heiluen häkissä olevassa renkaassa sekä kaksi rakkikoiraa lekottelemassa päivänpaisteessa. Tässä talossa asui vasta tulleen rouvan hyvä ystävä. Tekijä on kokonaan ymmällä siitä, kuinka hän nimittäisi nämä kumpaisetkin rouvat sillä tapaa, ettei hänen taaskin suututtaisi niin kuin ennen vanha tehtiin. Käyttää keksittyä nimeä on vaarallista. Keksittäköön millainen nimi hyvänsä, niin löytyy kuin löytyykin jossakin nurkassa meidän valtakuntaa suuruudellansa siunattua. Joku sen niminen henki ja hän suuttuu. Eikä suutukaan hetkiseksi, vaan veriviholliseksi vihastuu. Ja hän rupeaa puhumaan, että kirjantekijä on varta vasten salaa käynyt siellä nuuskimassa kaikki tyyni mikä hän mukaan on itse ja millainen hänellä on nuttu päällä ja minkä agrafena Ivanovnan luokse hän pistäytyy ja mikä hänen lempiruokansa on. Jos taas nimittäisi heidät virkaarvon jälkeen, niin älä herra saata. Se on sitäkin vaarallisempaa. Nykyjää ovat meillä kaikki virat ja arvot niin ärsyneitä, että kaikki, mikä kirjaan on painettu, näyttää heistä persoonalliselta laukkaukselta. Se näkyy jo olevan ilmassa. Ei huoli muuta kuin sanoa, että eräässä kaupungissa on tuhma mies, niin se on jo persoonallista loukkausta. Ei aikakaan niin tulla tuhatta joku arvokkaan näköinen herrasmies ja päättää. Olehan minäkin mies. Siis minäkin olen tuhma mies. Sanalla sanoi hän käsittää asian paikalla. Senpä vuoksi me kaiken tämän karttamiseksi rupeamme nimittämään sitä rouvaa, jonka luokse toinen nyt oli tullut. Niin kuin häntä melkein yksimielisesti nimitettiin kaupungissa kaikin puolin miellyttäväksi rouvaksi. Tämän nimityksen hän oli ansainnut laillisella tavalla, sillä todellakaan hän ei ollut säästänyt mitään tullaksensa aivan sanomattoman miellyttäväksi. Totta kyllä, että miellyttäväisyyden läpi sähähteli silloin tällöin naisen luonteen oikkuja. Ja kylläpä sähähtelikin silloin. Totta kyllä, että välistä jokaisessa miellyttävässä sanassa riipaisi ja raapaisi pistävä neula ja kylläpä olikin pistävä. Äläkä herra saata sitä kuohontaa ja kiehuntaa, mikä sydämessä oli sitä naista kohtaa, joka edes jollakin tavoin tai missä hyvänsä oli saanut ensisijan. Mutta kaikki tämä oli verhottu kaikkein hienoimpaan käytökseen, mitä vaan maaseudulla saattaa ajatella. Joka ainoa liikkeensä teki hän hyvällä aistella. Hän rakasti runojakin. Osaisipa tuon tuostakin laskea päänsä miettivään asentoon ja niin palivat kaikki sitä mieltä, että hän oli kaikin puolin miellyttävä rova. Toinen rova, nimittäin kyläilemään tullut rouva ei ollut niin monipuolinen luonteelta. Ja sen tähden sanommekin häntä ainoastaan miellyttäväksi rouvaksi. Vieraan tulo herätti lekottelevat koiraset. öreisen Adelen, joka alinomaatta kertui omiin villoihinsa ja hoikkakoipisen potpuri. Kumpaisetkin kiersivät häntänsä kippureja ja nimettiin niin haukkusussa eteeseen, jossa vieras päästeli päältään vaippaansa. Ja nyt näkyi hänen päällään uudenkuosinen ja uuden värinen leninki pitkät rivat kaulassa. Jasmini haju löyhähti yli koko huoneen. Tuskin oli kaikin puolin miellyttävä rouva kuulut ainoastaan miellyttävän rouvan tulon, niin jo riensi eteiseen. Rouvat ottivat toisensa kädestä kiinni, muiskasivat suuta ja huudahtivat, niin kuin huudahtavat koulutytöt kohdattuaan toisensa vähän aikaa koulusta pääsön jälkeen. Ennen kuin mammaset ovat ennättäneet selittää heille, että toisen isä on köyhempi ja virka alhaisempi kuin toisen. Suuta annettiin hyvin maiskahtavasti, sillä koiran rupesivat jälleen haukkumaan ja saivat siitä hyvästä huiskauksen nenäliinalla. Rovat läksivät sitten vierashuoneeseen, tietysti siniseen, jossa oli sohva, soikea pöytä, jopa muratilla kiedotut akkunain suojuksetkin. Heidän perässään tulivat uristen pörröinen adele ja hoikkakoipinen potpuri. Tähän näin kultasin, tähän näin puhelimäntä asettaen vierasta istumaan sohvan nurkkaan. Kas niin, kas niin. Antakaa kumpaneen tyynyn teille selän taakse. Näin sanottuansa pisti hän vieraansa taakse tyynyn, johon oli villalangalla kirjattu ritaari samaan tapaan kuin kanavakankaalle konsanaakin. Nenä oli kuin portaat ja huulet nelisnurkkaiset. On niin hauskaa, että te... Kyllä minä kuulin jonkun ajaneen kuistieteen. Kukahan se mahtaa olla näin varhaa, ajatteli minä. Parasha arveli, että se oli varakuvernörin rouva. Kas niin, sanoi minä nyt se hupakko taas tulee tänne vastuksiksi. Olin jo käskeä sanomaan, ettei minua ole kotona. Vieras yritti jo käydä asiaan ja ilmoittaa uutisensa, mutta kaikin puolin miellyttävän rouvan huudahdus saattoi keskustelun äkkiä toisaalle. Kas kuinka somaa kangasta huudahti kaikin puolin miellyttävä rouva, katsoen ainoastaan miellyttävän rouvan leninkiä. Niin, se on kyllä hyvin somaa, Praskov ja Fyodorovnan mielestä olisi kumminkin parempi, jos ruutuset olisivat tiheämmät ja täplät ruskeita, eikä sinerviä. Sisarelleni lähetin tässä tuonoin kangasta, niin sekös vasta oli niin suloisen kaunista, ettei sitä sanoin osaa selittää. Aatelkaas, juovaset niin hienot, niin hienot kuin vain ihmisen mieli voi kuvailla. Pohja sinervää ja juovaseen välissä aina vuorotellen silmät ja kännät, silmät ja kännät, silmät ja kännät. Sanalla sanoin erinomaista. Todellakin saisi sanoa, ettei semmoista ole vielä nähty. Kuultasin, niin kirjavaahan se on. Eihän, eihän kuitenkaan. Kirjavaa se on. On se. Kaikin puolin miellyttävä ruova veti, se on huomattava vähän materialistiin. Hänellä kun oli taipumus kieltämään ja epäilemään. Paljon oli maailmassa asioita, joita hän hylkiä vastusti. Ainoastaan miellyttävä vastasi tähän, ettei se suinkaan ole kirjavata. Ja huudahti sitten. Niin ja minä saan onnitella teitä. Poimu reunuksia ei enää käytetä. Miksei käytetä? nyt käytetään hesuja. No mutta hesut, sehän ei ole kaunista. Hesuja, hesuja. Harteissa on hesuja, hihoissa hesuja, olkapäissä hesuja, alhaalla hesuja, kaikkialla hesuja. No mutta, Sofia Ivanovna, ei se ole kaunista, jos kaikkialla on hesuja. Hertaista se on Anna Grigorievna, sanomattoman hertaista. Neumellaan kahdella saumalla, levein pisteen ja päällepäin. Mutta malttakaas, nyt te saatte kuulla kummempiakin. Nyt te vasta saatte sanoa, että kuulkaa ja ihmetelkää. Aatelkaas. Liivit. Tehdään nykyjään vielä pidemmät. Edestä suipot ja ensimmäinen luu on aivan suunnasta pois. Hame kurtataan yltympäri aivan kuin pönkkähameet ennen mun. Takapuolelle lisätään vielä pumpuliakin, että tulisi oikein täydellinen Farm. Tämähän jo on, suoraan sanoen, virkkoi kaikin puolin miellyttävä rouva. Tehden päällänsäkin semmoisen loukattua arvontuntoa osoittavan liikkeen. No niin, sanokaas muuta, vastasi ainoastaan miellyttävä rouva. No, olkoon nyt miten hyvänsä, mutta minä en aio semmoista muotia seurata. No sitä minäkin. Tosiaankin, kun ajattelee kuinka mielettömiin saakka muoti saattaa mennä, ei sitä oikein voi käsittää. Piloillani pyysin sisareltani kaavat. Melania meillä otti ommelakseen vai on teillä kaavat? Huudahti kaikin puolin miellyttävä rova ja hänen sydämensä jykähti aivan ilmeisesti. On niinkin, sisar toi tullessaan. Kulkaas kultaseni, antakaa ne minulle, antakaa herran tähden. Voi kuitenkin, minä lupasin ne jo Praskova Feodorovnalle. Ehkä sitten hänen jälkeensä. Kukas nyt viitsisi ottaa uutta Leninkiä Praskovia ja jälkeen? Minun mielestäni se on hyvin omituista teidän puoleltanne, että te muistatte vieraita enemmän kuin omaisianne. Mutta onhan hänkin minulle täti. Ties sitä, millainen täti hän onkaan miehenen puolelta. E, ei, en minä tahdon kuullakaan. Minä huomaan, että te tahdotte minua loukata. Te olette nähtävästi saaneet kyllä ne minusta. Ettekä enää tahdo minua tuntea, ettekä tietää. Sofia Ivanovina parka ei tiennyt, mitä tehdä. Hän huomasi nyt itsekin, millaiseen pulmaiseen välitilaan hän oli pannut itsensä. Semmoista se kerskaileminen teki. Hänen teki mielensä neulasilla pistellä puhki tuhma kielensä. Kuinka meidän sankarimme jaksaa, kysyi taas kaikin puolin miellyttävä rouva. No voi herrainen aika. Tässähän minä vaan näin istunkin. Se epäkaunista. Tiedättekös, Anna Grigorievna, mitä minä oikeastaan tulin teille kertomaan? Tässä vieras oikein pidätti hengitystänsä. Sanat olivat valmiina pyrähtämään lentoon kuin haukat toinen toistansa ajatellen. Ja piti hän näet vaan olla semmoinen armoton ihminen kuin hänen ystävänsä, että raskitsi keskeyttää häntä. Kehukaa te vaan ja ylistelkää häntä niin paljon kuin jaksatte. Puhui kaikin puolin miellyttävä rova ja puhui tavallista kerkeämmin. Mutta minä sanon suoraan, sanon sen hänelle suoraan silmiin, että hän on kelvoton mies. Kelvoton, kelvoton, kelvoton. No kuulkahan toki mitä minä teille ilmoitan. Pantiin liikkeelle semmoinen huhu, että hän mukaan on kaunis, mutta hän ei ole yhtään kaunis. Ei yhtään. Enääkin on hänellä niin rumaa, että oikein. Salikahan minun vaan kertoa teille. Anna Grigorievna, kulta sallikaahan minun kertoa. Tämä on semmoinen historia, ymmärrättekö historia? Se kun Appel Histoire pui vieras melkein epätoivoissa ja aivan rukoilevalla äänellä. Elienen liikaa muistuttaa, että Rovain puheisen oli sekoitettu sangen paljon muukalaisia sanoja, jopa kokonaisia franskalaisia lauseitakin. Mutta vaikka onkin kirjoittaja täynnä pyhää kunnioitusta sitä autuuttavaista hyötyä kohtaan, minkä franskan kieli tuopi Venäjälle, vaikka onkin hän täynnä pyhää kunnioitusta sitä kiitettävää tapaa kohtaan meidän ylhäisimmissä seuroissa, että sitä kieltä käytetään aamuin ja illoin ja keskipäivälläkin syvästä isänmaan rakkaudesta tietysti, niin eipä hän millään muotoa henno panna yhtään muukalaista lausetta, olkoon minkä kielestä hyvänsä tähän venäläiseen kertoelmaansa. Senpä vuoksi jatkammekin venäjäksi. Mikä historia? Voi armas Anna Grigorienna, jos tämä voisitte käsittää, millaiseen tilaan minä jouduin. Aatelkaas, tänään tulee luokseni provastin rouva. Niin, Kyrillo isän rouva juuri. Ja mitä te luulette? Mitä te luulette tuosta meidän tulokkaasta, tuosta hiljaisesta, siveästä? Kuinka? Onko hän tehnyt kurtisia provastinkin rouvalle? Anna Grigorienna kultaseni, niin jospa se edes olisi kurtisia, vaan vähät siitä, mutta kuulkaapas, mitä provastin rova kertoi. Hänen luokseen, sanoi hän, oli tullut tilanomistaja Tar Robotska. hirveässä säikäyksessä ja vaaleana kuin kuolema ja kertonut hänelle ja kertonut, tiedättekö, eh, niin, niin, kuulkahan se on koko romani. Sydän yön aikana kaikkeen jo maatessa kuuluu äkisti kolkutusportilla. Kauhea kolkutus, niin kauhea, ettei sen kauhempaa enää voi olla. Kajahtaa huuto, portitauki, portitauki, taikka ne murretaan mitä te nyt sanotte tästä? Mitä te nyt sanotte meidän sankarista? Onko Gorobotska sitten nuori ja kaunis? Ei, eikö mitään vanha ämmä? Se vai ämmän kimppuvainen. kylläpä sitten on meidän naisilla oivallinen aisti, kylläpä löysivät kehen rakastua. No mutta Anna Grigorievna, eihän se ole sinne päinkään niin kuin te luulette. Aatelkaas äkkiä ilmaantuu hän, aseissa kantapäästä kiireisen asti. Aivan kuin mikä Rinaldo Rinaldinia vaatii, myökää, sanoo hän, kaikki sielut, jotka teiltä ovat kuolleet. Korbotska siihen vastaa hyvin järkevästi näin. Enhän minä niitä miten saata myödä, koska ovat kuolleet. Ei, sanoo toinen. He eivät ole kuolleet. Se on, sanoo hän. Minun asiani tietää, ovatko he kuolleet vaiko elävät. Ne eivät ole kuolleet, huutaa hän. Eivät ole kuolleet, eivät ole kuolleet. Siis sanalla sanoen hän teki hirmuisen skandalin. Koko kylän väki hyppäsi siihen. Lapset itkevät, kaikki huutavat. Toinen ei ymmärrä toistaan. Sanalla sanoen hirmuista, hirmuista, hirmuista. Anna Grigorievna. Teidän on mahdoton käsittää, kuinka kovin minä säikähdin tuon kuultuani. Rouva kulta, rouva kulta, huutaa mulle, Maikko. Katsokahan peilin, niin hän olette kalpea, että oikein. Ei minulla ole nyt aikaa peilailemaan, vastasin minä. Minun täytyy lähteä kertomaan Anna Grigorievnalle. Samassa minä käsken panna hevoset kaleskain eteen. Antti kuski kysyy minulta, minne mennään, mutta minä vaan, tiedättekö, en saa sanaakaan suustani. Katsoa tuijota vaan häneen kuin hupsu hän luuli minua kaiketikin mielettömäksi. Voi Anna Grigorievna, jos te vaan tietäisitte, kuinka kauheasti minä säikähdin. Mutta tämähän on kummallista, virkkoi kaikin puolin mielettävä rova. Mitähän nuo kuolleet sielut oikeastaan ovat? Minä puolestani en ymmärrä tästä yhtään enempää. Nyt kuulen jo toista kertaa näistä kuolleista sieluista. Mieheni arvelee kumminkin Nastrevin valehtelevan, mutta kyllä Marsiinä jotakin on. Mutta aatelkaas, Anna Grigorievna, minun pelästystäni. Enkä minä, sano Korobotska, enkä minä nytkään tiedä mitä tehdä. Hän pakoitti, sanoo hän, minut alle kirjoittamaan jonkun väärän paperia viskasi 15 ruplaa seteleissä pöydälle. Minä, niin sanoi Korobotska, minä olen kokematon turvaton leski, mitä tiedän minä. Katsokaa, semmoinen juttu se on. Mutta josta te vaan tietäisitte, kuinka minä säikähdin. Kuulkaapas, Olkoon miten hyvänsä, mutta kyllä tässä nyt jotakin muuta on kuin kuolleet sielut. Niin, kyllä minäkin virkoi ainoastaan miellyttävä rouva vähän ihmetelle ja tunsi samassa erinomaisen halun saada tietää, mitä hän muuta siinä muka oli. Hän oikein lausui verkalleen. Mitä te luulette siinä olevan? Mitä te arvelette? M Mitäkö minä arvelen? Minä suoraan sanoin, minä olen aivan ymmällä. Niin, mutta kumminkin tahtoisin minä tietää teidän ajatuksenne tässä asiassa. Mutta ainoastaan miellyttävällä rouvalla ei ollut mitään sanomista. Hän osasi ainoastaan säikähdellä, mutta järkevän päätöksentekijä tähän ei ollut. Ja siksipä hän enemmän kuin kukaan muu oli hellän ystävyyden ja neuvojen tarpeessa. No kuulkaa sitten, mitä nuo kuolleet sielut ovat, sanoi kaikin puolin miellyttävä rouva ja vieras rouva muuttui nyt pelkäksi kuuloksi. Hänen pienet korvansa höristyivät, hän kohottautui ja tuskin ensinkään enää kajosi sohvaan. Ja vaikka hän olikin raskaallainen, niin kävi hän äkkiä laihemmaksi. Hän oli nyt kuin köykäinen höyhen. Katso vaan, ettei ilmaan, kun siihen hengittää. Niinpä venäläinen metsästäjä herraki, lähetessään ratsun selässä metsää, josta tuossa tuokiossa karkaa jänis koirat kintereillään. Äkkiä muuttuu kaikkinensa ratsunensa ja nostettu ne ajoruoskinensa yhdeksi ainoaksi hyytyneeksi silmänräpäykseksi. Kruudiksi, johon nyt, nyt juuri pistetään valkea. Ihan on imeytynyt hänen silmänsä usmaiseen ilmaan. Niin, kyllä hän otuksen omakseen saa, kyllä hän sen ajaa kiihkeä mies. Vaikka kuinka nousisi häntä vastaan koko tuiskuileva luminen aro, joka heittelee hopeisia tähtiä hälle suuhun ja viiksiin ja silmiin ja kulmakarvoihin ja miehen majaman nahkaiseen lakkiin. Kuolleet sielut, virkkoi kaikin puolin miellyttävä rouva. No niin, pysäisi vieras kiihkäänä. Kuolleet sielut. No mutta puhukaa herran tähden. Kuolleet sielut ovat ainoastaan veruke ja tekosyy, mutta itse asia on se, että hän tahtoo ryöstää kuvernörin tyttären. Tämä nyt oli aivan odottamatonta ja kaikin puolin tavatonta. Ainoastaan miellyttävä rouva tämän kuultuaan kivettyi siihen paikkaan. Kalpeni, kalpeni kalman karvaiseksi ja säikähti todellakin. Herrainen aika, huudahti hän, lyöden käteensä yhteen. Sitä minä en olisi milloinkaan voinut luulla. Mutta minä puolestani huomasin heti koko asian, kun te vaan suunne aukaisitte, vastasi kaikin puolin miellyttävä rouva. No mutta Anna Grigorievna, millaistako sitten on kasvatus meidän tyttökouluissamme? Semmoistako se viattomuus nyt onkin? Mikä viattomuus? Olen minä kuullut hänen puhuvan semmoista, että minä julkaisi sen kaltaista päästää huuliltani. Kuulkaas, Anna Grigoriana. Mutta oikeinhan ihmisellä sydäntä pakottaa, kun näkee, kuinka pitkälle epäsivellisyys sentään on mennyt. Ja miehet ovat aivan hullusti rakastuneet häneen. Minä puolestani suoraan sanoen, en näe hänessä mitään. Hän on hirveästi olevinaan. Voi Anna Grigoriana kulta. Kuva patsashan se on. Kasvoilla ei ole elon Olevinaan hän on voi voi kuinka hän on olevinaan. Ken hänet on semmoiseksi opettanut, sitä en tiedä, mutta en minä ole vielä nähnyt toista niin keikailevaa ja teikailevaa naista. Kultaseni, hän on kuvapatsas ja kalpea kuin kalma. Älkää nyt Sofia Ivanovna, poskiansa hän punaa armottomasti. No johan te nyt, Anna Grigorievna, koko tyttö on liitua. Liitua eikä mitään muuta kuin liitua. Armasystäväni. Minähän istuin hänen vieressään. Poskilla oli teko punaa, sormen paksulta ja niin näet lohkeileekin palasittain kuin seinästä kalkki. Äiti on opettanut hänet semmoiseksi. Itse on hyvä virnakka, mutta kyllä koituu tyttärestä sitäkin parempi. No mutta kuulkaas. Vaatikaa minulta kuinka kallis vala hyvänne, minä olen valmis paikalla antamaan lapseni ja mieheni ja omaisuuteni, jos hänellä on vähäkään, hiukkastakaan punaa poskilla jospa edes punan tapaistakaan. No mutta mitä te nyt puhuttukään, Sofia Ivanovna, sanoi kaikin puolin miellyttävä rouva ja löi kätensä yhteen. No mutta tehän olette kummallinen, Anna Grigorievna. Oikein minun käy ihmeekseni, sanoi ainoastaan miellyttävä rouva ja löi hänkin kätensä yhteen. Älkönhän hän lukia kummastelko, että rouvat olivat eri mieltä siitä, mitä olivat nähneet melkein yhtä aikaa. Maailmassa on todellakin paljon semmoisia asioita. Jos niihin katsahtaa yksi rouva, niin ne ovat aivan valkoisia. Vaan jos toinen katsahtaa, niin ne ovat puti punaisia kuin puolukka. Katsokaa, tässä on vielä yksi todistus hänen kalpeudestaan, jatkoi ainoastaan miellyttävä rouva. Minä muistan, aivan kuin se olisi tapahtunut nyt juuri. Minä istuin vielä Manilovin vieressä ja sanoin hänelle, katsokaas kuinka hän on kalpea. Tosiaankin. Pitääpäs vaan olla maailmassa niin typerää väkeä kuin meidän herrat, että voivat ihailla häntä. Entäs meidän sankari Mokoma? Oi, kuinka hän minua inhoitti. Te ette usko, Anna Grigorievna, kuinka sanomattomasti hän minua inhoitti. Niin, mutta jotkut rovat olivat hänen kumminkin mielistyneet. Minäkö? Anna Grigorievna, malttakaa sitä te vaan, ette saata sanoa. Ette milloinkaan, ette milloinkaan. Enhän minä teistä puhu, niin kuin ei teitä paitsi olisi ollut ketään. Ette milloinkaan, Anna Grigorievna, ette milloinkaan. Sallikaa sanoani teille. Että minä tunnen itseäni vallan hyvin, mutta kenties sentään sopisi sitä sanoa eräistä muista rouvista, jotka ovat olevinaan niin saavuttamattomissa. Älkää panko pahemmaksi, Sofia Ivanovna. Salikahan sentään minun sanoa, ettei sen kaltaista pahennusta ole minusta milloinkaan kuultu. Kuka ties muista, vaan ei minusta milloinkaan. Suvaitkaa minun huomauttaa se. Käs tähden te panisitte pahaksenne? Olihan siellä muitakin naisia. Olihan semmoisiakin, jotka ensimmäisenä sieppasivat tuolin oven suussa, ollaksensa vaan häntä lähempänä. No, mutta tämmöisten sanain perästä, jotka ainoastaan miellyttävä rouva oli lausunut, oli aivan välttämätöntä, että myrsky oli puhkeava ilmi. Multa ihme ja kumma. Kumpa ainakin vaikeni ja hiljeni, eikä yhtään mitään puhjenut ilmi. Kaikin puolin miellyttävä rouva muisti, ettei uuden Leningin kaavoja hänellä vielä ollutkaan. Ja ainoastaan miellyttävä rova muisti, ettei hänellä vielä ollut mitään lähempiä tietoja hänen rakkaan ystävänsä tekemästä keksinnöstä. Siksipä rauha palautuikin hyvin pian. Yleensä puhuen ei saata sanoa, että näillä rouvilla olisi ollut luontoperäistä tarvetta loukata toisiansa. Eikä ollut heidän luonteessaan sakkaa mitään häijyä, mutta... Muutoin vaan omasta itsestään syntyy keskustelun aikana vähäinen halu antaa toiselle pikkuinen pistos. Muutoin vaan. Huviksensa ainoastaan pyöräyttää toinen toisellansa joku sarvipäinen sananen. Ähän muka, miltä tuntuu. Erilaisiahan ovat sydämen tarpeet niin miehisillä miehillä kuin naisillakin. Mutta minä en vaan saata ymmärtää, virkoa ainoastaan miellyttävä rouva. Mitenkä Tsitsikov, matkustavainen, rohkeni ryhtyä noin uskaliaaseen yritykseen. Mahdotonta, ettei hänellä olisi apulaisia. Ettekös luule olevan sitten? Kenenkä te luulisitte ruveneen hänelle apumieheksi? No vaikka Nastrevin. Luuletteko tosiaankin? Miksikä sen? Kyllähän nastravissa on vaikka mihin. Tiedättehän, että hän oli vähällä myödä oman isänsäkin, taikka paremmin sanoa panna hänet korttipeliin. Herra, Herrainen aika, mitä uutisia mä kuulenkaan. Enpä olisi millään muotoa luullut Nastervenkin olevan sekaantuneen tähän juttuun. Minä puolestani olen aina luullut sitä. Kun sen taa ajattelee, mitä kaikkea vaan tapahtuukin maailmassa. Olisiko kukaan voinut luulla, muistatteko silloin, kun Chichikov ensin tuli kaupunkiin, että hän panee toimeen tämmöisen kauhean melun? Voi Anna Grigorjevna, jos te vaan tietäisitte, kuinka kovasti minä säikähdin. Ja ellei vaan teidän rakkautenne ja ystävyytenne, niin olisin ollut ihan huutavassa hukassa. Ihan Maikko Parka huomasi minun olevan kalpean kuin kuolema. Rouvakulta, sanoi hän. Rovakulta, niin hän te olette kalpea kuin kuolema. Maikko, sanoi minä. Vähät minä siitä nyt. Semmoinen juttu. Vai on Nastrevikin samassa nuotassa? Sanokaas. Ainoastaan miellyttävän rouvan teki kovin mieli saada tietoja ryöstön laadusta. Se on, millä hetkellä se tapahtuu ynnä muuta, mutta liikojapa hän jo vaatikin. Kaiken puolin miellyttävä rouva sanoi suorastaan, ettei hän tiedä sitä. Hän ei osannut valehdella, otaksua yhtä ja toista, sitä hän kyllä osasi, mutta sekin tapahtui ainoastaan silloin, kun otaksuminen perustui sisälliseen vakuutukseen. Ja jos hän kerran oli jostakin asiasta saanut sisällisen vakuutuksen, niin kyllä hän silloin osasi seisoakin kannallansa ei ollut hyvä silloin parhaimmankaan lainoppineen ja muiden ihmisten mielipiteiden kumojan. Ei ollut hyvä hänen lähteä tässä tapauksessa voittosille. Kyllähän siinä olisi saanut tuta ja tietää, mitä sisällinen vakuutus on. Jos rouvat vihdoin kokonaan olivat vakuutetut siitä, mitä ensin olivat vain otaksuneet, niin sehän ei ole mitään tavatonta. Niinhän teemme mekin, miehiset miehet, järkevä väki mukaan. Senhän osoittavat meidän oppineet tuumailut ja harkinnat. Ensi aluksi astuu oppinut mies esille täydellisenä viekastelijana. Hän alkaa hiljalleen. Arasti. Kysäisee kaikkein kainoimmalla tavalla. Eiköhän se lienne sieltä. Eiköhän se ja se maa lienne saanut nimeänsä siitä nurkasta. Taikka eiköhän tämä todistuskappale ole myöhemmiltä ajoilta. Taikka eiköhän sen ja sen niminen kansa oikeastaan ollut se ja se. Samassa lukee hän otteita siitä ja siitä vanhan ajan kirjailijasta ja kun vaan on havainnut vähän sinne päinkin. Taikka vaan semmoista, mikä hänen mielestään olisi sinne päin, niin jo yltyy miehessä rohkeus ja uljuus. Ja hän puhelee ujostelematta vanhan ajan kirjailijan kanssa. Kyselee heiltä ja itse vastailee heidän puolestansa. Kokonaan unohtaen sen, että oli alkanut kainolla arvelulla. Hän on jo näkevinä kaikki tyyni. Kaikki on hänen mielestänsä jo selvää. Ja keskustelu päättyy näillä sanoilla. Näin se juuri oli. Se ja se kansa, se juuri on. Juuri tältä kannalta on tätä asiata katsominen. Ja sitten se julistetaan oppisalissa. Ja alas sitten vasta keksitty totuus, samoilla maailmata pitki ja poiki, keräten itsellensä noudattajia ja kumartajia. Rouvat olivat juuri saaneet tämän sekavan asian näin osaavasti ja järkevästi ratkaistuksi, niin astui vierashuoneeseen prokuratori kuin ennenkin kasvoinen, kasvoineen, tuuhene kulmakarvoinen ja vilkkusilminen. Rouvat samassa kilpaa kertomaan hänelle kaikkea seikkoja. Siinä oli kuolleiden sielujen ostot. Siinä oli aikomus ryöstää kuvernörin tytär. Ja niin he saattoivat hänet täydelliseen sekaannukseen. Hän seisoi tosin kauan aikaa yhdellä paikalla ja räpytti vasenta silmänsä ja huiskutti nenäliinalla partahansa, pyyhkien pois sinne karissutta nuuskaa. Mutta ymmärtää hän ei voinut yhtään mitään. Siihen hänet rouvat jättivätkin ja läksivät kukin haarallensa hätäkelloa soittamaan. Ei kulunut tuntiakaan, niin olivat he jo toimensa täyttäneet. Kaupunki oli ilmeisessä kapinassa, kaikki liikkui ja liekehti, ja jospa edes yksikään olisi ymmärtänyt vähäkään. Rouvat osasivat loitsia niin sameiksi ihmisten silmät että kaikki. Vallankin virkamiehet olivat vähän aikaa aivan pyörällä päin. Heidän tilansa oli ensimmäisenä hetkenä kuin uneliaan koulupojan, jolle aikaisemmin nousseet toverit ovat pistäneet nenään hiiren. Se on nuuskalla täytetyn paperin. Vetäistyään unimielissään koko tupakkasatsin nenänsä, kaikella makaavan miehen hartaudella, hän heräjää, hyppää pystyyn, katselee kuin hupsu silmät pullallaan joka haaralle, eikä voi käsittää missä ollaan ja mitä hänelle on tapahtunut. Ja vähitellen vasta eroittaa hän vinot auringonsäteet seinällä piiloon menneiden toverien naurun tyrskäykset ja alkava aamu katselee ikkunasta ja metsä on herännyt ja tuhansia visertäviä ääniä kuuluu ja jokikin on kirkastunut. Siellä täällä kimallellen ja polveillen pillistöitse ja rannalla elamoitsee alaston lapsiliuta hankitellen uimaan. Nyt vasta hän huomaa hiiren nenässä. Aivan samanlainen oli ensi hetkenä kaupunkilaisten ja virkamiestenkin laita. Jokainen hätkähti ja pysähtyi kuin lammas silmät pullollaan. Kuolleet sielut, kuvernörin tytär ja Chichikov sekaantuivat ja sotkeutuivat heidän päässään aivan kummallisesti. Sitten vasta ensimmäisen ällistyksen jälkeen he rupesivat ikään kuin näkemään niitä yksitellen ja eroittamaan niitä toisistansa. He rupesivat vaatimaan selitykseen ja suuttumaan nähdessään, ettei asia tahdo ottaa selvitäksensä millään muotoa. Mitä ihmeitä ja kummia nuo kuolleet sielut merkitsevät? Kuolleet sielut. Ostella kuolleita sieluja, Eihän tuossa ole järkeää rahtuakaan. Kuka hupsu niitä rupeaa ostelemaan? Mitä varten hän niihin rahoja viskaisi? Ja mitä niillä kuolleilla sieluilla tekee? Ja miksi tähän on sekoitettu kuvernörin tytärtä? Jos hän aikoi viedä tytön salaa, niin mitä varten hän osteli kuolleita sieluja? Ja jos taas ostaa kuolleita sieluja, niin mitä hän kuvernörin tytärtä lähtee ryöstämään? Kullallensa, kun hän kuolleita sieluja lahjaksi aikoo vai? Mieletöntä puhetta. Mitä se semmoista on? että ei enää ihminen käynähtääkään, niin lasketaan hänestä liikkeelle juttu. Ja jospä edes olisi jotakin järkeä siinä, vaan syntyypäs näitä huhu. Olihan siihen siis joku syy. Mikähän syy siis on nuo kuolleet sielut? Ei ole syytä vähäkään. Ihanhan tämä on juoruja, juoruja, himphamppua, virsuista velliä. Tämä on todellakin hitto, ties mitä. Sanalla sanoen, nytkös puhetta läksiä juttua. Koko kaupungin puheenaiheena oli nyt kuolleet sielut ja kuvernörin tytär. Tsitsikov ja kuolleet sielut, kuvernörin tytär ja Tsitsikov. Ja kaikki nyt läksi liikkeelle, kaikki tyyni. Tuulis tuiskahti tuo siihen asti näköjäänsä torkuksissa ollut kaupunki. Nytpä ilmaantuvat Jumalan ilmaan kaikki jöröjukat ja laiskajaakot, jotka vuosikausia olivat kylkensä kuumennelleet aamunutuissa, syyttäen kotona istumisestansa Milo Suutaria, joka oli tehnyt kovin ahtaat saappaat Milo Räätäliä, Milo viinaa menevätä kuskia, kaikki, jotka jo aikoja sitten olivat lakanneet käymästä vieraisilla muiden kuin makuliinien ja unteliinien luona. Kaikki ne, joita ei olisi saanut kotansa lähtemään, ei vaikka olisi kutsunut niitä härppimään 500 ruppan maksuista kalakeittoa kahden kyynärän pituisten sterilettiä ja kaiken muista suussa sulavien kalakukkojen kanssa. Sanalla sanoen, nyt tuli ilmi, että kaupunki oli suuri ja väkirikas ja asianmukaisesti asuttukin. Sieltä tuli ilmi ihmisten joukkoon jonkunlainen Sisoi ja McDonald Karlovic, joista ei siihen saakka oltu tietty mitään vieraspitoihin ilmantui muuan pitkän, pitkän pitkä sotavanhus, toiskätinen. Niin pitkä, ettei semmoista ennen oltu nähtykään. Kaduille ilmestyi umpinaisia ajopelejä ja avonaisia ajopelejä, vankkureita ja muita. Ja puuro oli valmis. Toiseen aikaan ja toisenlaisten olojen vallitessa nämä tämmöiset huhut. Kuka ties eivät olisikaan vetäneet puoleensa mitään huomiota, mutta kaupunki ei ollut pitkään aikaan minkäänlaisia uutisia. Ei ollut kokonaiseen kolmeen kuukauteen tapahtunut kaupungissa edes mitään sellaista, jota pääkaupungissa sanotaan ö, kommerageiksi, juoruhistoriaksi, mikä on kaupungille yhtä tärkeää kuin ruokatavarain tuotti oikeaan aikaan. Kaupungissa ilmaantui äkkiä kaksi aivan vastakkaista puoluetta, miesten ja naisten. Miesten puolue löyhämielisin kaikista kiinnitty huomionsa kuolleisiin sieluihin. Naisten puolue otti yksinomaisesti tarkastellaksensa kuvernörin tyttären ryöstämistä. Tässä puolueessa, se on sanottava naisten kunniaksi, oli verrattomastikin paljon enemmän järjestystä ja kuntoa. Se tuli kaiketikin siitä, että naiset ovat niin omiansa emännyyteen ja järjestyksenpitoon. Kaikki sai heillä vilkkaan määrätyn asun, kaikki kävi selviin, silmin nähtäviin muotoihin, selkeni ja selvesi. Sanalla sanoen, siitä tuli täydellinen kuva siinähän tuli ilmi, että Chichikov on jo kauan aikaa ollut rakastunut ja he ovat kohdanneet toisiaansa puutarhassa kuutamolla ja että kuvernööri olisi antanut tyttäränsä hänelle. Chichikov on rikas kuin juutalainen, ellei sitä olisi estänyt Chichikovin vaimo, mistä he sen tiedon saivat, että Chichikov oli nainut mies, sitä ei osannut sanoa kukaan. Että vaimo, joka kuihtuu toivottomassa rakkaudessa, oli kirjoittanut kuvernörille erittäin liikuttavan kirjeen, ja että Chichikov nähdessään mahdottomaksi saada tyttöä hyvällä oli päättänyt ryöstää hänet. Toisissa taloissa kerrottiin asiata vähän toisella tapaa. Chichikovilla ei ole vaimoa ensinkään, kertovat nämä, vaan hän oli, kuten konsanaankin, hieno ja asiasta vakuutettu mies, saadakseen tyttöä omakseen alkanut ensin äidistä, jonka kanssa hänellä oli ollut yhteyttä. Vasta sitten oli hän selittänyt aikeensa tyttären suhteen, mutta silloin oli äiti säikähtänyt ja tuntien oman tunnon vaivoja antanut jyrkän kielon ja kas siinä nyt syy, miksi Chichikov oli päättänyt ryhtyä ryöstöön. Tähän tuli sitten vielä monenlaisia selityksiä ja korjauksia sitä mukaan, kun huhut tunkeutuivat syvimpiin sopukkoihin saakka. Ja Venäjällä on laita semmoinen, että alhaiset seurat Kernaasti haastelevat ylhäisten seuraan juorujutuista. Ja niinpä ruvettiin tästä kaikesta puhelemaan semmosissakin mökeissä, jossa ei oltu ikipäivänä nähty eikä kuultu tsitsikovia. Ja niinpä karttui lisäyksiä ja selityksiä yhä viljemmälti. Puheenaihe kävi hetkestä hetkeen hupaisemmaksi. Muodostui päivästä päivään kokonaisemmaksi ja vihdoin saatettiin se kaikessa täydellisyydessään kuvernörin rouvan omiin korviin. Kuvernörin rouva, perheen äiti, kaupungin etevin rouva, joka ei ollut osannut aavistaakaan mitään sen kaltaista, tunsi itsensä syvästi loukatuksi mokommilla juorulla. Hän närkästyi ja syystä närkästyikin. Valkoverinen tyttö sai kestää ripityksen, ankarimman, mitä milloinkaan oli tullut 16-vuotisen tytön osaksi. Siinä tulla tuiskusi kysymyksiä, tiedustuksia, nuhteita, uhkauksia, soimauksia, varoituksia niin, että tyttöparka purskahti itkuun eikä saattanut ymmärtää yhtään sanaa. Ovenvartijalle annettiin ankarakäsky, ettei Tsitsikovia saa ottaa vastaan mihinkään aikaan eikä millään syyllä. Tehtyään tehtävänsä, mitä kuvernörin rouvaan tulee, kävivät rouvat miesten puolueen kimppuun. Koettaen saada heitä puolelleensa ja vakuuttaen, että kuolleet sielut ovat pelkkä veruke. Ja keksitty siinä tarkoituksessa vaan, ettei syntyisi epäluulaa ja että siten saisi ryöstöyrityksen paremmin toimeen moni mies kääntyykin ja liittyy heihin, vaikka saikin kuulla kovin pahoja sättimisiä tovereiltansa, jotka toruivat heitä ämmiksi ja hameiksi. Ja nämä tämmöiset nimethän ovat, niin kuin tiedetään, kovin loukkaavia miehiselle miehelle. Mutta vaikka miehet kuinka olisivat varustelleet ja vastustelleet, niin ei heidän leirissänsä ollut sittenkään sitä järjestystä kuin naisten puolueessa. Kaikki oli heissä kovaa, veistämätöntä, hankalata, epäsointusta, rumaa. Päässä oli kaikki sekaisin, mullimmalli, ajatukset ylösalaisin. Sanalla sanoen selvästi ilmaantui kaikessa karkea, raskas luonto, josta ei ollut toimellisuuteen eikä sydämellisiin vakuutuksiin. Heikko uskoinen laiska, täynnä alituisia epäilyksiä ja ainaista pelkoa. Heidän mielestään tämä oli joutavaa puhetta. Kuvernörin tyttären ryöstäminen on oikeastaan husarien asia, eikä mikään sivili toimi. Semmoista tekoa Chichikov ei tee, arvelivat he. Ämmät valehtelevat, ja ämmä se on kuin säkki. Sitä siinä on, mitä siihen pannaan. Tähdellisin seikka oli tässä kohden heistä kuolleet sielut. Itto ties, mitä nämä kuolleet sielut oikeastaan olivat, mutta jotakin ilkeätä ja rumaa niissä vaan on. Miksikä miesten mielestä niissä oli ilkeätä ja rumaa, sen saamme tietää heti kohta. Lääniin oli määrätty uusi kenraalikuvernöri, ja tämmöinen tapaus saattaa, niin kuin tietty on, virkamiehet levottamaan tilaa. Siinä tulee sanomiset ja moitteet ja nuhteet ja viralliset pöllytykset, jolla uuden päällikön on tapana kestitä alamaisiansa virkamiehiä. Mitähän ajattelevat virkamiehet, jos hän saa kuulla muutoin vaan, että heidän kaupungissaan käy tuommoisia joutavia huhuja, niin jo siitäkin saattaa tulla semmoinen löylytys, että älä herra saata. Lääkintätoimen inspektori kalpeni äkkiä. Hänen päähänsä iski taivasties mitään. Eiköhän vaan kuolleilla sieluilla tarkoiteta semmoisia sairaita, joita oli joukoittain kuollut lasareteissa ja muualla lavantautiin, jonka poistamiseksi ja ehkäisemiseksi ei oltu ryhdytty tarpeenmukaisin keinoihin. Eiköhän Chichikov vaan olekin kenraalikyvernörin kanslian virkamies, joka on tullut tänne salaista tutkintoa pitämään. Hän puhui tästä asiasta presidentille. Lääniin oli määrätty uusi kenraalikuvernöri. Ja tämmöinen tapaus saattaa, niin kuin tietty on, virkamiehet levottamaan tilaan. Siinä tulee sanomiset ja moitteet ja nuhteet ja viralliset pölytykset, joilla uuden päällikön on tapana kestitä alamaisiansa virkamiehiä. Mitä hän ajattelevat virkamiehet, jos hän saa kuulla muutoin vaan, että heidän kaupungissaan käy tuomoisia joutavia huhuja? Niin jo siitäkin saattaa tulla semmoinen löylytys, että älä herra saata. Lääkintätoimen inspektori kalpeni äkkiä. Hänen päähänsä iski taivasties mitä, Eiköhän vaan kuolleilla sieluilla tarkoiteta semmoisia sairaita, joita oli joukoittain kuollut lasareteissa ja muualla. Lavantauti, jonka poistamiseksi ja estämiseksi ei oltu ryhdytty tarpeen mukaisiin keinoihin. Eiköhän Chichiko vaan olekin kenraalikuvernörin kanslian virkamies, joka on tullut tänne salaista tutkintoa pitämään. Hän puhui tästä asiasta presidentille. Presidentti vastasi mitä turhia, mutta äkistipä hänkin kalpeni, kysäisten itseltään. Mitähän jos Tsitsikovin ostamat talonpojat todellakin ovat kuolleita? Ja hän on sallinut tehdä kauppakirjat semmoisista, onpa vielä ollut Pliuskinin asiamiehenä. Anna että tämä tulee kenraalikuvernöörin kuuluviin. Mitenkä silloin käy? Hän mainitsi tästä yhdelle ja toiselle ja pianpa kalpenivat yksi ja toinen. Pelko tarttuu pahemmin kuin rutto, Jokainen sai itsessään ilmi sen kaltaisia syntejä, joita ei edes ollutkaan. Kuolleet sielut. Tämä sana rupesi nyt ajattelemaan niin epämääräisesti, että ruvettiin epäilemään tämmöistäkin. Eiköhän vaan sillä jollakin tavoin tarkoiteta eräitä kiiruimmiten haudatuita ruumiita kahden äskettäin tapahtuneen seikan jälkeen. Ensimmäinen seikka oli sattunut eräille Solvitsjegodin kauppialle, jotka olivat tulleet kaupunkiin markkinoille ja markkinan jälkeen pitäneet pidottuttavillensa Ust-Sisolskin kaupamiehillä. Pidot olivat venäläiseen tapaan saksalaisilla lisävehkeillä, limonadella ja punsseilla ja balsameilla ynnä muulla. Pidot päättyivät niin kuin tavallista on tappelulla. Solvitsegodilaiset löivät siinä kuolijaaksi muutaman ust miehen, vaikka olivatkin itsekin saaneet kylkeen ja niskaan ja nivuusiin tuimia iskuja, jotka todistivat tavatonta nyrkkien suuruutta vainajilla. Yksi voittajista oli saanut semmoisen kolauksen, ettei hänelle tappelian omain mukaan jäänyt nenäpuolta ensikään naamaa. Tekonsa kauppiat kyllä tunnustivat selittäen ollensa vähän vallattomia. Kerrottiin sitä semmoista, että he tunnustuksensa olivat liittäneet 400 ruplaa mieheen, mutta kovinhan oli asia himmeä. Tiedustelut ja tutkimukset osoittivat, että Ust Sisholskin miehet olivat kuolleet häkään, ja semmoisena heidät haudattiinkin. Toinen äskettäin tapahtunut seikka oli seuraava. Kruunun talonpojat Kirppulan kylästä olivat yksissä neuvoin Kruunun talonpoikaan kanssa Borovkin kylästä, jota myös Sadirai Loovaksi sanotaan, murhanneet muka maapolisin. Se on lautamiehen Drobjaskinin. Siitä syystä, että maapolisi, se on lautamies Drobjaskin, oli ruvennut liian usein käymään heidän kylässänsä. Ja tämä on yhtä pahaa kuin rutto ja lavantauti. Maapolisin kuljeksimisiin siellä oli muka ollut syynä jonkunlaiset sydämelliset heikkoudet, joilla hän vaivasi kylän naisväkeä. Varmaa selkoa ei kumminkaan saatu, vaikka talonpojat sanoivat suoraan päätä ajaneensa kerran maapolisin niskan päästä pellolle. Kyllähän se on totta, että maapolisi oli rangaistuksen alainen sydämellisten heikkouksensa tehden. Mutta eipä talonpojillakaan kirppulan ja... Sadirailovan kylästä ollut lupaa oman käden oikeuteen, jos nimittäin he tosiaankin olisivat olleet murhassa osallisia. Mutta asiahan oli himmeä. Maapolisi löydettiin maantieltä. Maapolisin nuttu oli rikki ja repaleissa. Kasvoja taas ei voinut tunteakaan. Juttu kierteli oikeudesta oikeuteen. Kunnes viimein tuli ylioikeuteen, jossa ensin hiljaisuudessa harkittiin asiata tällä tavoin. Siihen nähden ja koskei tiettyä ole, kuka talonpojista nimenomaan oli murhaan osallinen. Ja yhteensä on heitä iso joukko, ja koska Drobjaskin on jo kuollut, eikä hänelle niin muodoin saata mitään hyötyä olla, vaikka hän jutu voittasikin Vaan talonpojat sitä vastoin ovat hengissä, joten heille on erinomaisen tärkeää, jos asia päättyy heidän eduksensa, niin tehtiin oikeudessa vihdoin tämän kaltainen päätös. Lautamies Drobjaskin on ollut itse syypää koska hän on väärällä tavalla ahdistanut talonpoikia. Ei ainoastaan Kirppulaan, vaan myös Sadirai Lovan kylässä. Mitä taas hänen kuolemansa tulee, niin kuoli hän rekeensä paluumatkallansa halvauksesta. Nämä asiat oli niin muodoin, kuten näkyy, sangen taitavasti ajettu. Mutta virkamiehet alkoivat sittenkin ties mistä syystä arvella, että puhe nyt onkin juuri näistä kuolleista sieluista. Ja sattuipa näet niin kuin synniksi vielä toinenkin asia, Juuri siihen aikaan, kuin herrat virkamiehet olivat pulmallisessa tilanteessa, tuli kuvernöörille yhtä aikaa kaksi paperia. Toisessa niistä oli sanottu, että sen mukaan, kuin asiasta on ilmoituksia tullut ja tietoja saatu, oleskelee heidän läänissänsä väärän rahan tekijä. Käytään milloin mitäkin nimeä ja että viipymättä ryhdyttäisiin ankarimpiin toimiin pahan tekijän ilmisaamiseksi. Toinen paperi oli tullut läheisen läänin kuvernööriltä joka siinä ilmoittaa, että hänen läänissänsä oli päässyt muuan rosvokarkkuun oikeudenkäsistä ja jos tässä toisessa läänissä ilmaantuisi epäluulon alainen, kirjaton ja passiton mies, niin oli hän viipymättä otettava kiinni. Nämä kaksi paperia tekivät nyt sen, että ihmiset olivat kuin puulla päähän lyötyä. Entiset arvelut ja luulot menivät nyt kaikki mullimalliin. Tässä tietysti ei saattanut millään muotoa otaksua, että asia rahtuakaan koskisi Tsitsikovia, mutta kumminkin, kun jokainen kohdassaan oikein arveli ja ajatteli, kun heille oikein johtui mieleen, etteivät hän he vielä tiedä, mikä mies Tsitsikov oikeastaan onkaan. Että hän oli aina jotenkin epäselvästi puhunut omasta itsestään. Sanoin kyllä kärsineensä palveluksessa vääryyttä totuuden tähden. Vaan tämähän kaikki oli ollut niin himmeätä. Ja kun he muistivat hänen lausuneen sinnekin päin, että hänellä oli ollut vihamiehiä, jotka olivat uhanneet hänen henkeänsäkin, niin vaipuivat he entistä syvemmälle ajatuksiinsa. Hänen henkensä oli niin muodoin vaarassa. Häntä niin muodoin vainottiin. Hän oli niin muodoin tehnyt jotakin. Mikä hän, hän oikeastaan on miehiänsä? Väärän rahan tekijä hän tietysti ei ole. Rosvo sitäkin vähemmin. Ulkomuutokin on miehellä niin hyvän sävyinen, mutta kuitenkin kaikitenkin, mikäs hän oikeastaan on. Ja niinpä herrat virkamiehet panivat nyt vasta eteensä kysymyksen, mikä heidän olisi pitänyt panna jo alusta pitäen. Se on kertomuksemme ensimmäisessä luvussa. Päätettiin tiedustella vielä niiltä, joilta talonpoikia oli ostettu, jotta saataisiin ainakin selville, minkälaisia kauppoja hän oli tehnyt ja mitä nuo kuolleet sielut oikeastaan tietävät. Ja eikö hän ole kellenkään virkkanut vaikka vahingossa, vaikka vain osa puilleen, mikä hänen tarkoituksensa on ja eikö hän ole kellenkään ilmaissut, mikä hän on. Ensinnäkin käännyttiin Korobotskan puoleen, mutta siitä kaivosta ei suuria ammennettu. Chichikov oli ostanut 15 ruplalla ja linnun höyheniä hän ostelee myös ja lupasi ostaa Paljon kaikenlaista. Kruunulle hän ostelee talia ja siitä syystä hän varmaankin on veijari, sillä kerran ennenkin oli liikkunut semmoinen mies, joka oli ostellut linnun höyheniä ja hankkinut kruunulle talia, mutta oli petkuttanut kaikki tyyn ja veijannut provastin rovalta toista 100 ruplaa. Muuta Korobotska ei osannut ilmoittaa. Toistelihan vaan yhtä ja samaa. Virkamiehet huomasivat vaan, että Korobotska oli tyhmäämmä. Manilov vastasi olevansa valmis milloin hyvänsä takaamaan Paveli Vanovicin ja lausui hänestä kaikkein kauniimpia sanoja. Liittäen vielä silmät ummessa muutamia mietteitä ystävyydestä. Nämä mietteet tietysti ilmaisivat tyydyttävällä tavalla hänen hellän sydämensä liikutukset, vaan asialle ei niistä lähtenyt selkoa ensinkään. Sabakevich vastasi, että Tsitsikov on hänen mielestänsä kelpomies ja sanoi myönensä hänelle aivan valikoitua ja kaikin puolin elävätä väkeä vaan mitä vasta saattaa tapahtua, sitä hän ei mene takamaan. Jos väki kuolee matkan vaivoihin siirtymisen aikana, niin syy ei ole hänen. Se on kaikki Jumalan kädessä. Ja mitä taas lavantauteihin ja ruttoihin tulee, niin niitähän on yltä kyllä. Ja onhan ollut esimerkkejä, että kokonaisia kyliä on kuollut sukupuuttoa. Herrat virkamiehet päättivät vielä käyttää erästä keinoa. Ei aivan kaunistakaan, vaan jota kumminkin joskus noin syrjässä käytetään tiedustella nimittäin palvelijain kautta Chichikovin palvelusväeltä. Tietäisivätkö he jotakin tarkempaa sanoa herransa entisestä elämästä? Vaan sanottavia uutisia ei saatu siltäkään puolen. Pekosta ei lähtenyt muuta kuin tavallinen umpea haju. Selifan taas ilmoitti herransa palvelleen keisaria ja olleen ennen tullivirkamiehenä, eikä mitään muuta. Näillä ihmisillä on hyvin omituinen tapa. Jos häneltä suoraan kysyt jotakin asiaa, niin ei hän milloinkaan muista kaikkea. Usein vastaa niinkin, ettei tiedä mitään. Mutta kysyppäs häneltä jotakin muuta, niin siihen hän sen sovittaakin. Kertopa vielä kaikki semmoset pikkuseikat, joita et tahtoisi tietääkään. Kaikista virkamiesten tiedustelemisista ei lähtenyt muuta selkoa kuin se, etteivät he suinkaan tiedä varmaan, mikä Chichikov on. Vaan että Chichikovin kumminkin pitää olla jotakin ihan varmaa. He päättivät viime keskustella asiasta lopullisesti, sopiaksensa ainakin siitä, mitä heidän on tekeminen ja mihin toimiin ryhtyminen ja millainen mies hän oikein on. Sellainenko, joka olisi otettava epäluulon alaisena kiinni, vai sellainenko, joka saattaa ottaa kiinni heidät itsensä epäluulon alaisena? Tätä varten oli määrä kokoontua poliisimestarin luokse, joka, kuten lukija jo tietää, oli kaupungin isä ja hyväntekijä. Kymmenes luku. Kokonnut tuonsa poliisimestarin luokse, joka, kuten lukija jo tietää, oli kaupungin isä ja hyväntekijä, saivat virkamiehet syytä huomauttaa toisillensa, että he olivat oikein laihtuneet kaikista näistä huolista ja puuhista. Ja tosiaankin. Huusi kenraalikuvernööri ja nämä vastatulleet tärkeät paperit ja nämä kummalliset huhut. Kaikki tämä oli painanut nähtävästi jäljet heidän kasvoihinsa ja Monenkin frakki oli ilmeisesti tullut väljemmäksi. Kaikki oli antanut perää. Presidentti oli laihtunut, lääkintätoimen inspektori oli laihtunut, prokuratori oli laihtunut ja muuan Semen Ivanovic, jota ei milloinkaan sanottu sukunimeltään ja jolla oli etusormessa kantasormus, jota hänen oli tapa antaa katseltavaksi naisväelle, hänkin oli laihtunut. Tosin oli niin kuin ainakin joukossa joitakuita rohkeitakin, jotka eivät heti neuvottomiksi nuutuneet, vaan niitä oli hyvin vähän. Postimestari oli ainoa, joka ei ollut muuttunut aina tasaisessa luonteessansa. Tämmöisissä tapauksissa puheli hän tavallisesti näin. Kyllä minä teidät tunnen, herrat kenraalikuvernörit. Teitä ennättää muuttua kolmet ja neljät, mutta minäpä, niin sanoakseni, olen jo 30 vuotta istunut siallani. Tähän muut virkamiehet vastalivat näin. Hyvä, sinun on puhua sprehensi, Deutsch Ivan Andreich. Ös, sinulla on suora toimet, ota vastaan ja lähetä menemään. Korkeinta teet pienet tepposet siinä, että suljet postikonttorin tuntia aikaisemmin ja otat lisämaksun myöhästyneeltä kauppialta tai lähetät semmoista, mitä ei sovi lähettää. Tuommoisessa toimessa pysyy ken hyvänsä viatonna. Mutta annas kun piru tottuu sun eteesi pyörähtelemään joka päivä niin, että vaikka tahtoisi kautta lahja, niin hän vaan työntämällä työntää. Sinulla ei hätää hituakaan. Sinulla on yksi ainoa poika, mutta entäs kun Praskovia Feodorovnassa on semmoinen siunaus, ei vuotta kun ei uutta, milloin Praskuska, milloin Petruska, kyllä Marsina toista Niin puhuivat virkamiehet ja voipiko ihminen vastustaa pirun houkutuksia? Se ei ole minun ratkaistavana. Tällä kertaa neuvotteluun kokoontuneelta puuttuu ilmeisesti se välttämätön asia, jota tavallisessa puheessa sanotaan tolkuksi. Me emme yleensäkään ole luotu edustavia istuntoja varten. Kaikissa meidän kokouksissamme alkaen talonpoikaiskunnan kokouksista kaikenmoisiin oppineisiin ja muihin komiteoihin. Valitse joltinenkin se kasot, ellei niissä ole päätä, joka johtaa muita. Vaikea on oikeastaan sanoa, kuinka tämä näin onkaan. Kai me jo olemme semmoista väkeä. Ei meiltä onnistu muut kuin semmoiset neuvottelut, jossa keskustellaan kemuista ja päivällisistä, niinku klubeista ja huvilaitoksista saksalaiseen malliin. Mutta valmiita. Valmiita me olemme aina vaikka mihin. Äkkiä niin kuin tuulen tuiskauksessa perustamme me armeliaisuuden seuroja ja kehoittavia seuroja ja ties mitä seuroja vielä. Tarkoitus on hyvä. Mutta itse asiasta ei sittenkään tule mitään. Kuka tiesi siihen on syynä sekin, että me tyydymme ensi alkuun ja luulemme, että sillä kaikki on tehtykin. Esimerkiksi me päätämme perustaa hyvän tekevän seuran köyhiä varten ja lahjoitamme sitten melkoisia summia. Tämänkaltaisen kiitettävän työn onneksi ja menestykseksi toimitamme me heti kohta päivälliset kaupungin etivimmille virkamiehille ja niihin tietysti menee toinen puoli lahjoitettua summaa. Toisella puolella vuokrataan toimikunnalle pulskahuoneus. Ja siihen lämmitys ja vahtimestarit ja kaikki. Köyhille ei sitten jää koko summasta muuta kuin puoli kuudetta ruplaa ja siitäkin ovat toimikunnan jäsenet erimielisiä, kuin jokainen tahtoisi tätä apurahaa jollekulle omalle sukulaiselle. Tämä nyt kokoontunut neuvottelu oli kumminkin toista laatua. Tämän oli kutsunut kokoon välttämätön tarvis. Tässä ei ollut kysymys köyhistä eikä muista syrjäisistä. Asia koski jokaista virkamiestä itseä asia koski vaaraa, joka uhkasi kaikkia yhdellä lailla. Heidän täytyi siis vasten tahtoansakin liittyä lähemmäksi toisiansa ja olla yksimielisempiä. Mutta kuitenkin ei siitä tullut sen hurskaampaa. Puhumattakaan erilaisista ajatuksista, joita löytyy kaikissa kokouksissa, ilmaantui tässä neuvottelevaan mielipiteessä jotakin aivan käsittämätöntä epäröimistä. Yksi sanoi Chichikomin olevan väärän rahan tekijän, mutta lisäsi sitten itse, kuka tiesi ei olekaan, Toinen vakuutti hänen olevan salaisen virkamiehen kenraalikuvernöörin kansliasta, mutta samassa jo liitti, vaikka hittukos hänestä oikein selvän otti. Sitä arvelua, että hän olisi roisto valevaatteissa, sitä pani vastaan joka mies. Puhumattakaan hänen säveästä ulkomuodostansa, niin arvelivat kaikki, ei hänen puheessansakaan ole mitään sellaista, joka tietäisi rajuluontoista miestä. Tällä välin oli postimestari seisonut hetken aikaa syvissä mietteissä. Lienekö siihen syynä ollut joku aate, joka äkkiä oli häneen iskenyt vai mikä muu? Äkisti hän huudahti. Tiedättenkös, hyvät herrat, kuka se on? Hänen äänessään oli jotakin pintaa karmivaista, niin että kaikki kiljaisivat yhtä aikaa. No kuka? Se on, niin sanoakseni, se ei ole kukaan muu kuin kapteeni Kopeikkin. Ja kun kaikki taas yhtä aikaa olivat kysyneet, kuka kapteeni Kopeikin on, vastasi postimestari. Ettekö te sitten tiedä, kuka kapteeni Kopeikin on? Kaikki vastasivat, etteivät he suinkaan tiedä, kuka kapteeni Kopeikin on. Kapteeni Kopeikin, sanoi postimestari, raottaen nuuskarasiansa ainoastaan puolilleen pelosta, ettei joku naapureista pisteisi sinne sormiansa, joiden puhtauteen hänellä ei ollut liikaa luottamusta. Kapteeni Kopeikin, Virkkoi hän sitten nuuskattuansa. Mutta tosiaankin, jos nyt niin kuin kertoisi koko jutun, niin siitä tulisi jollakin kirjailijalle tuommoinen varsin hauska kertoelma. Kaikki läsnäolijat sanoivat haluamansa kuulla koko jutun, josta tulisi jollakin kirjailijalle tuommoinen varsin hauska kertoelma. Hän alkoi näin. Kapteeni Kopeikkinin tarina vuonna 1802 niin sanokseni niin sodan jälkeen tuotiin muiden haavoitettujen joukossa myöskin kapteeni Kopeikin huima poika. Kuin hitto. Oli istunut päävahdeissa arrestissa ja kokenut jo sitä sekä tätä. Krasnoiko tappelussa vai Leipzigin en tiedä, mutta niin se vaan näettenkös oli käynyt, että mieheltä jäi sinne käsi ja jalka. No niin, siihen aikaan ei vielä, minä tarkoitan että ei siihen aikaan vielä ollut mitään semmoisia niin toimenpiteitä haavoitettuja suhteen. Tuommoinen invalidien pääoma näiden hän perustettiin niin sanokseni vasta myöhemmin. No niin kapteeni Kopeikki näkee tosin, että pitäisi ihan sitä niin kuin työtäkin tehdä, mutta käsinä. Että hän oli hänellä, minä tarkoitan hänellä, ei ollut kuin vasen käsi. Isän luokse pisti mies, mutta isä sanoi, millä minä sinua elättäisin. Minä niin sanokseni tuskin jaksa itselleni saada leipää. Mitäpäs tuosta? Kapteeni Kopeikin päätti, minä tarkoitan hän päätti lähteä Pietariin. se siellä korkealta asianomaiselta jonkun semmoisen niin apurahan suhteen. Miten hän lienee päässyt tavaranvetäjänkö kanssa vai kruunukuormilla Summa vaan se, että hän tuota, noin, pääsi miten kuten viime Pietari. No älähän huoli. Tuommoinen joissakin määrin näin, hän kapteeni Kopeikin oli nyt Pietarissa. Minä tarkoitan semmoisessa kaupungissa, ettei sen kaltaista ole muualla koko maailmassa. Ja siinäkös nyt valo huikaisi miehen silmiä ja siinäkös nyt oli semmoinen elämä huima heilunta ymmärrä tehdä semmoinen sadunomainen sekasotku. Aatelkaas. Äkkiä tuommoinen esimerkiksi Nevskin katu tai tuommoinen esimerkiksi Hernekato, hitto viekö, tai tuommoinen esimerkiksi Liteinin katu. Aatelkaas tuommoinen esimerkiksi torni ilmassa. Entä sillat, hitto riippuvat noin vaan, minä tarkoitan, eivät riipu mistään. Mutta muut on vaan riippuvat. Sanalla sanoi semiramis, semiramis ihan ilmeisesti pistihän jo nenänsä, niin kuin nyt korteria vuokratakseen. Mutta kovin kirpasivat kipeästi hinnat, kartinit uutimet, pirummoiset laitokset. Ymmärrät matot semmoiset ilmeinen, niin sanoaksi pe persia. Suuret pääomat. Minä tarkoitan suuret pääomat jalan tallattavina kadullekin näethän, hän pistääkseen niin jo haisahtaa nenään tuhannet ruplat. Entäs kopeikkinilla? Koko hänen pankkisali oli kymmenkunta sinirajatasta ja vähän pientä hopeata. No semmoisella summalla ei tietysti hovia osteta. Minä menen, että kyllähän sillä hovinkin ostaa, kun panee lisäksi 40 000, mutta mistä ne 40 000 otti? Franskan kuninkalta vai? Päätyi sitten meidän mies viimein asumisen jälkeen Räävelin nimiseen ravintolaan, ruplavuorokaudesta, päivälliseksi kaalia ja palannepaistia. Niin eihän sitä millä pitkälle potki. Hän rupesi sitten tiedustelemaan, minnekä päätällä nyt kääntyä. Minnekä kääntyä vastattiin. Korkein esivalta on nyt poissa. Kaikki näiden on Pariisissa. Sotaväki ei ole palannut vielä takaisin, mutta kyllä sen tässä sanovat. Löytyy väliaikainen komitea. Koetelkaa onnaan ne. Kuka ties ne voivat jotakin. kas minä. Arveli kopeikin. Ja kas minä menen sinne ja kerron siellä, että niin ja niin se nyt on. Olen joissakin määrin vuodattanut vertani. Olen niin kuin nyt esimerkiksi henkääni pannut alttiiksi. No älä hän huoli. Hän nousee aamulla anivarahin raputta vasemmalla kädellään parasengen pois. Sillä esimerkiksi niin kuin menemisen suhteen niin ei kannata miehen massi. Vetää hinaa sitten univormon päälle ja ala käydä koputella puujalalla ymmärrät hän komiteaa tiedustelee tuosta, missä näet päällikkö asuu. Tuolla noin vastataan, tuolla talossa ne varannalla. No niin, mökki, mikä mökki? Minä tarkoitan, torpan töllihän se vaan oli. Akkunosa lasinsirpaleetkin, näette ei muuta kuin puolentoista syltä korkeat ja puhtaita pelilasia. Marmorit, kiilto, lakaat, sanalla sanoi päätä niin huimaseen metallinen oven ripaki. Ymmärrät, hän on semmoista loistoa ja mahtavuutta, että niin kuin esimerkiksi ei muuta kuin mene puotiosta puolella kopekalla saipoita ja hiero niin sanoiksi, niin pari tuntia käsiä siihen, kun rupeat moiseen kääkää. Oveenvartija alhaalla, kädessä sauva, sellainen kiiltomukulainen, naamalta kreivi, mikä kreivi, patisti, kaulukset ja kaikki. Aivan kuin mikä syöttelijäs mopsikoira. Kopeikin käydä kahnusteli puukoivellaan vastaanottohuoneeseen ja hyyristyi siellä nurkkaan, jotta ei näe tähän hän tekisi mitään loukkausta tuommoisen nyt niin kuin Amerikan tai Indian suhteen. Minä tarkoitan tuommoisen kullatun poslinivaasin suhteen. No älä huoli. Seistähän hän kyllä siellä sai ehdoltaan. Hän kun näet, oli tullut semmoisen aikaan, jolloin päällikkö huomaattehan, minä tarkoitan, jolloin päällikkö vasta tuskin oli vuoteltansa noussut ja kamaripalvelija vasta vienyt hänen eteensä hopeisen vadin kaikenlaisten semmoisten niin pesemisten suhteen. No siellä nyt kopeikin istui ja istui lähes neljä tuntia, niin jo tulee sisään vartijaupseeri. Heti kohta, sanoi, tulee päällikkö itse. Ja entäs sitä väen paljota? siinäkö se polettia ja miekkaa, miestä kuin salkoa. No älä huoli, jo tulee vihdoin, niin kuin tuleekin itse päällikkö. No arvaa sen, kasvoilla niin sanoakseni niin semmoinen tietysti ylhäisen arvon mukaan korkeata virkaa myöten ymmärrät ryhtiä, ryhti ja mahtavuus semmoinen ja kaikissa käytöskin niin kuin pääkaupunkilaisella konsanaakin. Kulkee näitä vuorotelle kunkin luokse. Mitäs te tahdotte? Mitäs haluatte? Mikäs on teidän asianne? Astuu tuosta sitten kopeikkinin luokse. Kopeikki siinä selittämä. Niin ja niin se nyt on, sanoo hän. Olen joissakin määrin vertani vuodattanut, olen niin sanoakseni menettänyt käteni ja jalkani en voi tehdä työtä. Ja rohkeneisin sen vuoksi pyytää, eiköhän olisi mahdollista niin kuin nyt siihen katsoen, että jotakin semmoista apurahaa tai palkintoa ymmärrättenhän. No päällikkö katsoo, näkee, että tosiaankin on puu jalka ja toinen hiha tyhjänä roikkuu. No niin, sanoi hän, tulkahan tänne parin päivän perästä. Tuosta, kun skopeekin ihastui iki hyväksi. Hyvä juttu, arveli hän. Astua, kopsutteli mies katua pitkin mielessä, se on ilo semmoinen ja hyvä olo. Poikkesi palkkini hotelliin, oi viina viinaa, söi päivällistä Lontoossa ja siellä näet, hän käskettiin pöytään kotletti kaprisien kanssa ja peltopyy kaikenlaisten ispinä ja filunkien kanssa. Siihen sitten pullollinen viini ja illalla menti teatteriin. sanalla sanoen Minä tarkoitan, huurrattiin kelpa lailla. Kadulla sitten kulkee hänen edessänsä solakka englantilainen nainen. Noin ymmärrä, tähän joutsenena semmosena uiskentelee. Kopeikkenissäpä, veri paikalla kuohahtelemaan. Jo läksi, kun läksikin juoksemaan kaunotta reperää. Koputin, kaputin, kopsis, kapsis. Vaan älästä. Pysähtyy mies sentään. Arvele. Hiitee nyt kurtisit toistaiseksi. Perästä sitten sopikoittaa koittaa, kun saa eläkkeen. Nyt ei passaa, ei. Mutta kumminkin hyvät ystävät kulutti hän yhtenä päivänä melkein puolet rahoistansa kului tuosta päiviä kolme neljä, niin hän menee jälleen, minä tarkoitan jälleen komiteaa, päälliköpuhelle. Tulin, sanoo hän, kuulustelemaan, niin ja niin se on, sanoo. Siihen nähden, että sairasvuotella olen maannut, kuin myöskin niin kuin haavoitettuna niin sanoakseni, niin verta olen vuodattanut ja niin edespäin. Ymmärrättehän sanat kaikki perättäen niin kuin pitää. No niin, sanoi päällikkö ensiksikin minun täytyy sanoa teille, että teidän asiassa ne saata tehdä mitään ilman korkeamman esivallan päätöstä. Sotatoimet niin sanoakseni eivät ole vielä kokonaan päättyneet. Olkaa kärsivällinen ja odottakaa, kunnes herra ministeri tulee kotia. Teitä ei unohdeta, olkaa vakuutettu siitä. Ja jos ei teillä ole mitään niin elämisen suhteen, niin tuossa on sanoa. Anna niin paljon kuin mahdollista. Siinä antoikin ymmärrättä hänelle vähän rahaa, ei paljon, mutta kumminkin sen verran, että sitä olisi riittänyt, kunnes asia olisi ratkaistu. Mutta toisinpä Kopeikin oli luullut. Hän oli jo uskonut, että huomenna suoraan päältä pistetään tuhatta ruplaa hänelle kouraan niin, että pamahtaa. Tuossa on muka, veli Veikkonen, juo ja pidä lystiä päiviä. Ja sen sijaan tuli näitä odottamista vaan. Ja hänellä, ymmärrät, hän pyöri jo päässä englantilainen impi ja kotletit ja supletit ja kaikki tyyni. Nolona tuli ukkoparka kadulle, niin kuin koira, joka oli kokilta samat vettä niskaansa häntä koipien välissä ja korvat lurpalla. Pietari elämä näet oli jo ennättänyt muuttaa hänet, hän oli jo ennättänyt päästä makuun. Ja kaiken tämän sijaan pitäisi nyt elää kiinnostella piruuties miten, ilman mitään semmoista niin kuin esimerkiksi mannaa ja makeutta. Ja mies oli terveä raitissa ruokahalukin kuin sudella. Ahatelkaas. Hän kulkee tuommoisen franskalaisen restaurantin ohitse. Siellä, niin sanoakseni, se iso kokki, semmoinen ulkomaalta tuotu franskalainen. Avonaamainen ja nuttu ja kaikki hollannin palttinasta. Esiliinakin aivan valkoinen, minä tarkoitan lumivalkoinen. Ja hänkös ymmärrä, hän laittaa siellä paralla esimerkiksi tuommoista filivinkkeliä. Esimerkiksi semmoisia kotletteja, tryffeliä ja träffelien kanssa. Sanalla sanoen deli, deli delikatessia sellaista, että itsesi oikein söisit, hitto Taikka aatelkaas. Hän kulkee miljuuttinin puotin ohitse. Siellä katselee akkunasta ulos niin sanokseni niin lohi semmoinen. Siellä kirsikoita, joista ei makseta kuin viisi kolikkoa kappaleista. Ja siellä arbusi, semmoinen suuri ja avara kuin mitkä vaunut. Semmoinen sieltä kurkistelee ja hakee, kuka hupsu siitä maksaisi sata ruplaa. Sanalla sanoen, siellä asuu joka askeleella viettelys, niin että nyt esimerkiksi sanoi vesi kielelle herahtaa. Ja hänen näe, että hän täytyy odottaa. Aatelkaas nyt hänen tilansa. Toiselta puolelta, minä tarkoitan, toiselta puolelta merilohoit ja arbusit ja toiselta puolelta tarjotaan hänelle kitkerätä ja katkerata maljaan nimeltä huomenna. Väläs huoli, arveli hän. Puhukaapa mitä hyvänsä, mutta minäpäs menen, sanoi hän. Minäpäs menen ja käännän mullin mallin koko komitea ja sanoi heille suoraan, ettei tämä passaa. Ja tosiaankin. Mies näet tuikea semmoinen. Älyä ymmärrä päässä vähän, mutta mahtavuutta sitä enemmän. Tulee komitea. Mitäs nyt kysytään häneltä? Mitä te vielä läksit? Johan teille on sanottu, mitä asiat ovat. No niin, vastaa toinen. Eihän minä sanoa. Saata tässä miten kuten kuhnustella. Minulla sanoo. Pitää olla pullollinen franskan viiniä pöydässä. Minu sanoo. Pitää saada huvitusta, niin kuin teaterin suhteen ja niin. Näetteenhän älkää pahaksi panko. Sanopa päällikkö, mitä nyt siihen tulee, että niinku semmoista, niin siihen tarvitaan kärsimystä. Teille on toistaiseksi annettu elatusrahoja, kunnes päätös saadaan ja epäilemättä määrätään teille ansaittu palkinto. Sillä eihän ole vielä ollut semmoista tapausta meillä Venäjän maassa, että mies, joka niin sanoakseni on palvelut isänmaata, se olisi jäänyt kurjuuteen. Mutta jos te nyt paikalla tahdotte herkutella kotleteilla ja käydä teatterissa, ymmärrättehän, niin älkää pahaksi panko. Siinä tapauksessa hankkikaa itse itsellenne varoja, koettakaa auttaa itseänne. Mutta kopeikki näet, hän ei ole tietämin Ei ole niitä miehiäkään. Hän nosti aika meluja mylläkä ja köpö löylää saanu joka mies. Hän alkoi soimata ja sättiä kaikkia, niin kuin nyt sihtereitä ja mitä siellä on. Pania laittoi tuimasti. Mitäs te sanoi? Kuinka te sanoi? Ettehän te sanoi? Minähän sanoi. Tehän ette tiedä velvollisuuksianne sanoi. Te tuommoiset sanoi. Lai väärentäjät. Kylläpä siinä saivat kuulla kunniansa. Sattui siellä vielä olemaan virkamisen jostakin aivan toisesta virastosta, niin senkin näet sätti pahan päiväiseksi. Olipas siinä mökää. Mutta mitä semmoiselle hitolle mahtaa? Päällikön ei auttanut viime muuta kuin ryhtyä. Minä tarkoitan ryhtyä ankarampiin toimenpiteisiin. Vai niin vain, sanoi hän. Koskette te tahdot tyytyä siihen, mitä teille annetaan ja odottaa rauhassa täällä niin sanokseni pääkaupungissa teidän kohtalonne ratkaisua, niin minä lähetän teidät kotitienoille. Jääkäri tänne. Tämä mies on vietävä kruunun kyydillä kotipaikoillensa. Jääkäripä jo seisokin siellä, huomaattehan oven takana aatelkaas. Hongan kolista ja semmonen seitsemän tuumaa toista syltä ja käsi, tiedättekö, semmonen aimo kämmen. Aivan luotu kyytimiehiä varten. Sanalla sanoi hammaslääkäri. Niin sitten panivatkin häneet miekkosen miehen rattaille. Jääkäri ja mars. Eihän edes huoli kyytirahoja maksaa, arveli kopeikin. Suurkiitosta siitäkin ajetaan tuota sitten jytytetään jääkärin kanssa ja siinäpä juuri jääkärin kanssa ajaa jytytellessä arvelee ja ajattelee. Minä tarkoitan kopeikin arvelee ja ajattelee tällä lailla. Vain niin vain, niin, sanoi hän. Vain niin, sinä arvelet, että minun pitäisi itseni hankkia varoja ja auttaa itseäni. Kyllä, sanoi hän. Kyllä, minä hankin, hankin minä. Kuinka hänet siellä sitten toimittivat perille ja minne nimenomaan toimittivat, siitä ei ole mitään selkoa. Ja niin näettehän tiedot, kapteeni, Kopeikinistä hävisivät. Minä tarkoitan, että ne hukkuivat unohduksen virtaan. Tuommoiseen jossakin määrin niin kuin leteen virtaan, niin kuin runoilijat sanovat. Mutta älkääpäs huoliko. Tässäpä kohde, hyvät herrat, alkaakin juuri solmeutua niin sanoakseni koko romanin juoni. Niin näitähän kopeikin oli kadonnut, ei tiennyt kukaan minne mutta ei kulunut kahta viikkoakaan, niin ahatelkaas. Riashanin metsiin ilmaantui rosvojoukko ja tämän joukon päällikönä oli, minä tarkoitan, tämän joukon päällikkönä ei ollut kukaan muu. Mutta maltapas nyt Ivan Andreevich, keskeytti hänet äkkiä poliisimestari. Kapteeni Kopeikinhan oli vailla toista kättä ja toista jalkaa, niinhän sinä itse sanoit, mutta Chichikovillahan postimestari parkaisi nyt ja lyödä läimäytti itseään otsaa ja julkisesti nimitti itseänsä pääsimpääksi. Hän ei voinut ymmärtää, miten tuo seikka ei ollut johtunut hänen mieleensä jo kertomuksen alussa. Ja tunnusti todeksi sanalasku, joka sanoo, että venäläisellä on takajärki vahva. Hetkisen kulttuun hän kumminkin rupesi vetelemään verukkeita ja koetti kiertyä pulasta. Sanoi, että onhan kumminkin mekanikin päässyt Amerikassa ihmeteltävään täydellisyyteen. Sanomalehdissäkin on kerrottu, kuinka siellä on keksitty semmoisia puujalkoja, ettei huoli muuta kuin painaa erästä salajousta, niin lähtevät jalat liikkeelle ja vievät ihmisen taivasti minne astikka, niin ettei sitä sen kommin mistään enää löydäkään. Kukaan ei kumminkaan ottanut uskoaksensa Chichikovia kapteeni Kopeikkiniksi. Postimestari oli heidän mielestään harpanut vähän liiemmäksi arveluissaan. Mutta eivätpä hekään puolestansa olleet Mattia huonommat, vaan menivät postimestari älykkäitä arveluita seuraten kenties vieläkin kauemmas. Useampain, tavallaan näppäräinkin luuleen joukossa oli yksi, outo sitä on sanoakin, eiköhän muka vaan olekin valevaatteisiin pukeutunut Napoleon. Englanti muka on jo ammon ajoista kadehtinut Venäjän maan laveutta ja leveyttä. Usein on nähty pilkkakuvikin, jossa venäläinen puhelee englantilaisen kanssa. Englantilainen pitelee takanansa koiraa kahleissa ja tämä koira tarkoittaa Napoleonia kavahda sinä, sanoi englantilainen, jos niin kuin mitä semmoista tapahtuu, että päästän minä tämän koiran kimppuusi. Ja kuka te se ovatkin päästäneet hänet Helena Saarelta ja niin hän nyt tunkeutukin näet se Venäjän maahan. On olemme Chichikov, mutta ei toden teolla olekaan Chichikov. Tätä tämmöistä virkamiehet eivät uskoneet. He rupesivat kumminkin asiata aprikoimaan ja harkitsemaan itse kukin kohdastansa. Ja niinpä vaan heidän mielestänsä oli, että kun Chichikov kääntyy, ja asettuu seisomaan sivuun, niin kyllä hänen kasvonsa hyvin paljon muistuttaa Napoleonin muotokuvaa. Polisimestari, joka oli palvellut sotaväessä 1812 vuoden sodassa ja oli omin silmin nähnyt Napoleonin, ei saattanut olla myöntämättä, ettei Napoleon kooltansakaan ollut isompi Ja mitä taas ruumiin rakennukseen tulee, ei Napoleonkaan ollut liian lihava, eikä taas niinkään, että olisi ollut liian laiha. muutamat lukijat kuka ties pitävät tätä perättömänä. Ja kirjantekijäkin olisi altis heidän mielihyviksensä sanomaan tätä perättömäksi. Mutta niin kuin kiusaksi on kaikki tämä tapahtunut juuri niin kuin olen kertonut. Tässä on myöskin muistamista, että kaikki tämä tapahtui siihen kuuluisaan aikaan, jolloin ranskalainen ajattiin maasta pois. Siihen aikaan tuli kaikista tilanomistajista, kauppiaista, puotipalvelijoista, jokaisestakin osasi lukea ja jokaisestakin ei osannutkaan lukea kaikista tuli nyt ainakin kahdeksaksi vuodeksi kiivaata poliitikin miehiä Moskovan lehteä ja isänmaan poikaa luettiin armottomasti. Viimeisen lukijan käsiin joutuivat pelkkinä repaleina, joista ei enää ollut mihinkään. Kun ennen vanhaa oli ollut tavallista kysyä, paljostako möitte kaurat, potkasiko elinen lumisade kuinka hyvin, niin kyseltiin nyt, mitäs nykyään sanomissa lukee. Eiköhän taas ole Napoleonia päästetty saarelta irti tätä kauppamiehet kovasti pelkäsivät. He kun täydellisesti uskovat erästä ennustusta, jonka ilmoittaja oli jo kolme vuotta istunut linnassa. Tämä profeta oli ilmoinut ties mistä päin lammasnahkaisessa turkissa ja virsuissa, jotka kovasti tulivat märänneeltä kalalta ja saarnannut, että Napoleon on antikristus, jota pidetään kivisissä kahleissa kuuden seinä ja seitsemän merenselän takana, mutta joka sitten katkaisee kahleensa ja valloittaa kaiken maailman. Tämän ennustuksensa tähden pääsi profeetta niin kuin pitikin linnaan. Mutta kumminkin oli hän ennättänyt tehdä tehtävänsä ja säikäyttää kauppamiehet. Kauan aikaa vielä perästäkin päin oli kauppiaalla tapana tehtyänsä edullisimpiakin kauppoja ja istuessaan ravintolassa juomassa harjakaisia jutella kupin ääressä antikristuksesta. Useat virka- ja aatelismiehet ehdottomastikin mietiskelivät tätä asiata, ja koska heissä oli paljon mystillisyyttä, mikä siihen aikaan, kuten tietty on, oli muodissa, niin olivat he näkevinään jotakin erinomaista, joka ainoassa kirjaimessa, joista nimi Napoleon oli pantu koko. Olivatpa löytävinään siinä salaperäisiä merkkejäkin. Eipä siis ihmekään, että tämä pykälä pani virkamiehet kovasti tuumimaan ja aprikoimaan. Ja he kumminkin hoksasivat harpanneensa jo kovin kauas ja ettei tässä kaikessa ole pontta eikä perää. Siinä sitä sitten ajateltiin, arveltiin, puheltiin ja pakinoitiin ja päätettiin viimein, ettei olisi hullumpaa, jos vielä kerran oikein tarkasti tiedustelisi Astronilta. Hän kun ensimmäisenä oli pannut liikkeelle tuon jutun kuolleista sieluista ja oli niin kuin sanotaan läheisessä yhteydessä Tsitsikomin kanssa, niin mahtaa hän kaiketi tietää yhtä ja toista hänen elämästänsä. Koetetaanpas muka saada vielä sitä tietä selvä asiasta. Kummallista väkeä ovat nuo herrat virkamiehet ja samoin kaikki muutkin. He tiesivät vallaa hyvin, että Nastreva valehteli, ettei häntä ole uskominen ensinkään, ei vähemmässäkään asiassa. Ja nyt he sittenkin kääntyvät hänen puoleensa. Menepäs nyt ja ota selvä ihmislapsesta. Monika ei usko Jumalata, mutta jos nenänpäätä syyhyttää, niin se tietää kuolemaa, senhän hän uskoo. Monikaan ei huoli ylevästä runoilijan teoksesta, joka on kirkas kuin päivä ja täynnä sulosointoa ja puhtautta vaan ahnaasti tarttuu juuri semmoiseen teokseen, jossa joku sukkelaa mies on sotkenut ja seulonut, kääntänyt ja vääntänyt luonnon. Semmoinen hänelle kelpaa ja siitä hän vielä sanoo, kas tämä se on oikeata sydämen salaisuuksien tuntemista. Monikaan ei pidä lääkäreitä arvossa eikä missään mutta loppujen lopussa kääntyy viimein johonkin ämmään, joka parantaa lukemalla ja syljeksimällä, tai vielä paremmin keksi itse jonkinlaisen hauteen, jos jostakin roskasta, joka hänen mielestänsä ties minkä tähden, on juuri erittäin hyvä hänen taudilleen. Herroja ja virkamiehen sopii totta kyllä puolustaa, osittain sillä, että heidän tilansa oli todellakin sangen pulmallinen. Hukkuva tarttuu oljenkin korteen, sanotaan. Hän ei voisi sinä hetkenä käsittää sitä, että kärpänä se korkeintaan saattaa käydä ratsaille oljen korren mutta hänessähän on painoa kahdeksan leiviskää. Mitäpä kymmenenkin? Ei. Se ei tule hänelle mieleen. Ja niinpä hän tarttuukin olien korteen. Samoin meidän herrat virkamiehetkin vihdoin tarttuivat Nastreviin. Poliisimestari kirjoitti hänelle siinä paikassa lapun, jossa pyytää Nastravia illaksi luokseen. Ja siinä paikassa läksi poliisikonstapeli, punaposkinen mies suuret saappaat jalassa, mennä löyhyttämään miekkaansa pidelle Nastrevin asuntoon. Nastravilla oli paraillaan tuikitärkeä tärkeä Neljän päivän ei hän ollut liikahtanut huoneestaan, ei ollut päästänyt luoksensa ketään. Päivällisensäkin oli ottanut vastaan akkunasta. Oikein oli miesparka kellastunut ja laihtunut. Hänen työnsä vaati suurinta tarkkuutta. Hänellä näet oli määränä saada useammasta kymmenestä korttitusinasta valituksi yksi pakka, mutta kaikkein tarkin, johon voisi luottaa kuin uskollisin ystävää. Työtä oli vielä jäljellä ainakin kahdeksi viikoksi. Koko tämän ajan piti polykarppuksen puhdistaa karhukoiran pennun vatsaa erityisellä harjalla ja pestä sitä kolmasti päivän saippualla. Nastreb kiivastui kovin siitä, että tultiin häiritsemään hänen yksinäisyyttänsä. Ensi touhussa käski hän konstapelin juosta hiiden kattilaan. Mutta luettuansa poliisimestarin kirjeessä, että tänä iltana on toiveita voitosta korttipelissä, sinne kun tänä iltana myöskin odotetaan erästä ensikertalaista. Leppy ihan samassa, kiersi oven kiireemmän kaupassa lukkoon, puki he pian miten miten sattuja, läksi poliisimestarin luokse. Nasterevin kertomukset, luulot ja todistukset olivat niin räikeästi vastakohtaisia herrain virkamiesten kertomuksille, luuloille ja todistuksille, että heidän Viimeisetkin arvelunsa joutuvat nyt aivan suunnasta pois. Nostarvis oli mies, jolla ei ollut maailmassa mitään epäilystä eikä epävarmaa. Ja jos muiden arveluissa oli ollut horjuvaisuutta ja epäröimästä, niin kyllä hänessä sen sijaan oli varmuutta ja lujuutta. Hän vastasi rentonaan joka kysymykseen. Hän kertoi Chichikovin ostaneen kuolleita sieluja useammalla tuhannella ruplalla. Sanopa itsekin myöneensä hänelle niitä. Ja miksikäs niitä ei sopisi myödäkin? Kysyttiin sitten, eiköhän Chitsiko vaan olekin salanuuskia, joka tahtoo saada yhtä ja toista urkituksi. Nuuskia se on, vastasi Nastrev, Ja kertoi sitten, kuinka vielä koulussa, jossa he olivat käyneet yhdessä, pojilla oli ollut tapana nimittää Chichikovia kielilakkariksi. Ja kuinka pojat kerran niiden joukossa, Nastrevkin, olivat antaneet hänelle selkään niin kovin, että yksistänsä hänen ohimoisilleen piti panna 240 verimatoa. Hän näet yritti sanoa 40, mutta 200 tuli siihen lisää noavaa itsestään. Kysyttiin sitten, eikö hän ole väärän rahan tekijä. Väärän rahan tekijä se on, vastasi Natrem. Ja kertoa sujautti yhteen menoon pienen esimerkin Chitsikovin erinomaisesta näppäryydestä. Poliisi, niin kertoi hän. Saatuan tietää, että Chichikovin talossa oli vääriä rahoja, kaksi miljoonaa ruplaa pani sinetin alle kaikki hänen tavaransa ja asetti vartijat kaksi sotamiestä joka ovelle, mutta Chichikov kasvaan osasi yhtenä yönä muuttaa kaikki rahat niin, että aamulla kun poliisi tuli ja avasi sinetit, niin rahat olivatkin oikeita kaikki tyyni. Kysyttiin sitten, oliko Chichikov tosiaankin aikonut ryöstää kuvernörin tyttären ja oliko Nastarev todellakin luvannut olla avullinen tässä asiassa? Autoin minä vastasi Nastrev. Ja eihän ilman minua olisi koko asiasta tullut mitään ensinkään. Hän huomasi jo tosin itsekin valehdelleensa aivan suotta ja saattamansa panna oman itsensäkin pulaa. Mutta mahdoton oli hillitä kielenkerkeyttä. Mahdotonta todellakin, sillä siinä tarjoutui aivan itsestään niin huvittavia pikkuseikkoja, ettei hän niistä raskinut luopua mitenkään. Oikein hän kertoi, että vihkimisen oli määrä tapahtua sen ja sen nimisessä maakirkossa, se nimittäin oli ruhmat Tsepkan kylä. Ja papin nimi oli Isidor isä. Ja vihkiminen maksoi 75 ruplaa. Eikä olisi Isidor isä siihenkään suostunut, ellei Nastrev olisi häntä säikäyttänyt uhaten kannustaa hänen päällensä sitä, että oli vihkinyt yhteen jauhokauppiaan Mikkolaisen hänen kuomansa kanssa. Ja vielä oli Nastrev antanut heille omat kaleskansa ja ennakolta toimittanut valmiiksi hevoset, joka kesti kievari kertomus alkoi jo käydä niin ylen tarkaksi, että kyytimiesten nimetkin tulivat selville. Virkamiehet yrittivät sitten vielä mainita puolen sanaa Napoleonista, mutta saivatpa pian katua yritystensä, sillä nyt alkoi Nastrev laskea semmoisia puita ettei siinä ollut todennäköisyyttä vähäkään, eikä siinä suoraan sanoen ollut minkään näköisyyttä. Virkamiehet huokasivat vaan ja läksivät hänen luotansa pois poliisimestari se yksinään vielä kauan aikaa kuunteli. Toivon saamassa kuulla edes lopulta jotakin, mutta viime viittasi hänkin kädellään virkkaan Johan nyt. Kaikki olivat viimein yhtä mieltä siinä, ettei tuohesta tule takkia. Ja entistänsä hullumpaan tilaa jäivät virkamiehet. Kaiken homman ja puuhan loppu ja päätös oli se, etteivät he saaneet mitään selkoa siitä, mikä mies Chichikov oli. Siinä nyt selvää nähtiin, minkälaatuinen olento ihminen on. Viisas hän on ja taitava hän on. Ja ymmärtäväinen kaikessa, mikä koskee muita, vaan ei häntä itseänsä. Kuulkaapas vaan, kuinka älykkäitä vakavia neuvoja hän antaa ihmiselle elämän pulmallisissa tiloissa. Kas sillä miehellä on mieltä päässä, huutaa maailma. Kas se ei horju eikä järkähtele. Mutta annas tämän mielevän miehen joutua hätää. Annas hänen itsensä tulla elämän pulmalliseen tilaan. Missä on silloin horjumaton, missä järkähtelemätön mies? Ihan neuvottomaksi hätääntyy lujamies ja hänestä on tullut viheleinen pelkuri. Heikko, mitätön lapsi. eli ämmä, niin kuin Nastarev sanoo. Kaikki nämä puheet ja huudot ja huhut vaikuttivat ties mistä syystä kaikkein valtavammin prokuratoriparkaan. Ne vaikuttivat häneen niin kovin, että hän kotia tultuansa rupesi ajattelemaan ja ajattelemaan ja viimein, niin kuin sanotaan, otti ja kuoli. Halvauksen, kun hän lienee saanut vain minkä muu, en tiedä, mutta tuolilta on mies vaan lattialle. Siinä sitten lyötiin kädet yhteen, niin kuin tavallisesti tehdään, ja kiljaisti. No herra Jumala. Tuotiin tohtori, verta iskemä, mutta huomattiin, että prokuratori oli jo sieluton ruumis. Ja silloin vasta sääliä huomattiin, että vaineella todellakin oli ollut sielu, Vaikkei hän kainomies ollut sitä milloinkaan näyttänyt. Mutta kuolemassa kumminkin oli kamala ilmaus pienessä, niin kuin suuressakin ihmisessä. Hän, joka vielä vastikään oli kävellyt, liikkunut, istunut korttipöydässä, allekirjoitellut kaikenlaisia papereita, niin usein seurustellut virkamiesten kanssa. Tuo mies sakeine, kulmakarvoine ja vilkuttavine silmineen, hän oli nyt pöydällä. Vasen silmä se ei vilkuttanut enää, mutta sen kulmakarvat olivat kumminkin vetäytyneet ylös niin kysyväiseen asentoon. Mitä siinä vaineja nyt kyseli? Sitäkö miksi hän oli elänyt? Vai sitäkö miksi hän kuoli? Sen tietää yksi Jumala. Mutta tämä nyt ei ole mistään kotoisin. Se ei ole mahdollista, että virkamiehet olisivat saattaneet säikähtyä tuolla tavoin, keksiä moisia arveluja, joutua niin kauas totuudesta. Olisihan lapsikin voinut nähdä asiain oikean laida? Niin sanoneen moni lukija. Ja syyttää sitten tekijää joutavista jutuista, tai sanoo virkamiesparkoja tyhmiksi. Sillä tyhmäksi on ihminen kovin herkkä sanomaan lähimmäistänsä ja jakelee tätä kunnian nimeä vaikka parikymmentä kertaa päivässä. Ei tarvitse ihmisellä olla kuin yksi pahapuoli yhdeksän hyvän puolen rinnalla, niin osaahan kun saaki tyhmän nime. Lukijan on helppo syytöksiänsä tehdä rauhallisesta nurkastansa ja korkealta paikalta, jonne aukenee näköala ja jonne näkyy kaikki, mikä alhaalla tapahtuu. Alhaalla, jossa ei ihminen näe muuta kuin likimmäiset esineet ja ihmiskunnan historiassa on paljon kokonaisia vuosisatoja, jotka luulisi saattavan pyyhkiä pois, kuluttaa pois tarpeettomina aivan. Paljon on maailmassa tapahtunut erehdyksiä, joita ei enää luulisi lapsenkaan tekevä. Voi kuitenkin kuinka koukeroisia, etäisiä, kapeita, hankalia, kauas syrjää vieviä polkuja on ihmiskunta valinnut pyrkiessänsä totuuden perille. Vaikka sen edessä on ollut avonainen tie, suora kuin käytävä, joka ruhtinaan kammioihin kulu johtaa. Leveämpi se on ja upeampi kaikkia muita teitä. Aurinko siihen paistaa ja kaiken yötä sitä tulet valaisevat. Mutta ohitsepa tämän suoran tien, synkässä pimeydessä ihmiset kulkivat ja vaikka monta kertaa oli heidät oikealle tolalle tuonut taivahista tullut valaistus, niin sittenkin he saattoivat hairahtua ja eksyä syrjään, Saattuvat sydänpäivällä uudelleen jouta tämmöisille takamaille saattoivat uudelleen himmentää toistensa silmät ja virvatulia tavoitelle joutua partaalle pohjattoman kuilu. Siellä sitten kauhistuksella kysäisten toinen toiseltaan, minne tästä pääsee, missä on tie? Nykyinen polvi se näkee nyt kaikki selvästi ja ihmettelee esi erehdyksiä, nauraa heidän typeryyttänsä eikä huomaa taivaallisen tulen säihkyvän tässä historiassa. Ei huomaa, että joka ainoa kirjain siinä huutaa että joka paikasta on ojennettu läpitunkeva sormi juuri hänen eteensä, juuri tähän nykyiseen polveen. Mutta yhä vaan nauraa nykyinen polvi ja ylpeänä, itsensä luottavana aloittaa jakson uusia erehdyksiä, joita sitten taas jälkeiset vuoroansa nauravat. Chichikov ei tiennyt tästä kaikesta yhtään mitään. Piti näet hänen juuri tähän aikaan vilustoa vähäisen ja siitä seurasi nuha helpollainen tulehdus kurkkuu. Semmoisia lahjoja jakeleekin kovin kernaasti ilman ala meidän lääninkaupungeissa. Jotta ei tuosta herra varjelkoa sunka olisi vaaraa jälkeiselle, päätti hän pysyä pari kolme päivää sisässä. Tämän ajan kuluessa huuhteli hän kurkkuansa alinomaa viikunamaidolla. Syöden aina viikunan suuhunsa ja piti poskellansa kamilliteellä ja kanvärtillä täytettyä pussosta aikansa kuluksi kirjoittelihan muutamia uusia ja tarkkoja luetteloja kaikista ostamistansa talonpojista. Luki sitten jonkun kapsäkästä löytyneen teoksen Herttoa Tar Lavallierilta. Katsoi uudelleen kaikki esineet ja laput lippaassansa. Luki muutamia vieläkin kerran ja tämä kaikki tuntui hänestä sangen ikävältä. Kovin selittämätöntä oli hänen mielestänsä se, ettei ainoatakaan kaupungin virkamiestä ollut käynyt hänen luonansa tiedustelemassa hänen terveyttänsä. Vaikka vasta moniahta päivä sitten oli ravintolan portilla seisonnut vähän väliä ajopeleja, milloin postimestari, milloin prokuratori, milloin presidentti. Olkapäätänsä hän vaan kohotteli, astui huoneessansa edestakaisin. Viidonkin tunsi hän olevansa parempia ihastui iki hyväksi, huomattavan saattavansa lähteä ulos. Vitkailematta rupesi ihan valmistelemaan, avasi lippansa, kaasi lasiin kuumaa vettä, otti esille harjat ja saippuat ja asettautui partaansa ajamaan. Ja siihen hän olikin jo aikaa, sillä koeteltuaan poskeansa ja vilaistuaansa peiliin hän virkkoi, kas tätä viidakkoa. Ja tosiaankin, jos ei siinä juuri viidakkoa ollut, niin oli kumminkin koko poski sekä leuka sakealla sängellä. Ajeltua partansa ryhtyi hän pukeutumaan kiirusti ja nopeasti niin, että oli vähällä hypätä ulos housuista. Viimeinkin hän oli pukeissa ja ode kolonia pirskautettu päälle. Kärjestyään itsensä tavallista huolellisemmin turkkiinsa ja sidottua varmemmaksi vakuudeksi huivin poskellensa, läksi hän ulos kadulle. Hänen astumisensa ulkoilman oli juhlallista, niin kuin ainakin ihmisen, joka on taudistansa parantunut. Kaikki mitä hän vaan kohtasi otti niin myhäilevän muodon, niin kartanot kuin ohi kulkevat talonpojat, jotka kumminkin olivat hyvin totisia ja josta yksi ja toinen jo oli ennättänyt vintata kumppaniansa korvalle. Ensiksikin oli hänen aikomuksensa mennä kuvernöörin luokse. Kaikenlaisia ajatuksia iski matkalla hänen päähänsä. Siinä pyöri valkoverinen immyt. Mielenkuvitus alkoi jo hieman keikkoa ja elamoita. Ja jo alkoi hän itsekin laskea vähän leikkeä omasta itsestänsä. Tämmöisellä mielialalla saapui hän kuvernörin portaiden eteen. Hän oli juuri heittämäisillään turkkinsa yltään, kun palvelija aivan odottamattomasti äimästytti hänet seuraavilla sanoilla. On kielletty vastaanottamasta teitä. Mitä? E, mitenkä? Et näy tuntevan minua. Katsohan tarkasti kasvoihini, puhui Tsitsikoa. Miksenkäs minä teitä tuntisin? Enhän minä teitä ensi kertaa tässä näe, vastasi palvelija. Teitä juuri onkin kielletty päästämästä sisään. Kaikkia muita saa kyllä ottaa vastaan. Ei nyt hullumpaa. Miksikä niin? Semmonen on vaan minulla käsky. Ja syystä kai se on annettu, sanoi palvelija liitti vielä sanat. Niin justiin. Sen jälkeen asettui hän sankarimme eteen varsin vapaaseen, asentoon, unohtain kokonaan sen lauhkean muodon, jolla hän ennen on oli rientänyt riisumaan häneltä turkkia. Näytti siltä, kuin hän olisi arvellut. vain niin, soo. Koskapa sua kerran herraspeki ajaa ulos, niin mikä lienetkään lintu. Kummallista, arveli Chichikov itsekseen. Ja läksi samassa presidentin luokse. Mutta presidenttipä hänet nähtyänsä kävi niin peräti hämille, ettei osannut sanoa kahtakaan kunnon ja puhui semmoista sekasotkoa, että hän rupesi hävettämään kumpaistakin. Hänen luotansa lähdettyään koti Chichikov saada jotakin selvää ja päästä sen perille, mitä presidentti oli tarkoittanut ja mihinkä hänen sanansa olivat viitanneet, mutta hän ei voinut ymmärtää yhtään mitään. Hän poikkesi sitten muiden virkamiesten tykä: Poliisimestarin, varakuvernörin, postimestarin. Mutta muutamat heistä eivät ensikään ottaneet vastaan. Toiset taas vastaan niin omituisella tavalla, puhuvat niin väkinäisesti ja sekavasti, joutuvat niin hämille, joten tuosta kaikesta syntyi semmoinen sekavuus, että hän jo rupesi epäilemään heidän järkeänsä. Yritti hän sittenkin vielä pistäytyä monian luokse, saadakseen edes tietää jotakin syytä, mutta ei hän vaan saanut tietää mitään syytä. Huumautuneen lailla kulki hän määrätönä kadulla, kykenemättä päättämään, hänkö se on hulluksi tullut vaan virkamehetkö, ne ovat järkensä menettäneet. Vai untako tämä oli ja valveellako tämä vielä sekavampi puuro oli keittynyt? Myöhään. Melkein hämärissä vasta palasi hän kotiansa ravintolaan, josta oli lähtenyt niin iloisella mielellä. Ikävissään hän käski tuoda itselleen teetä, Mietteihinsä uupuneena jonkunlaisessa mielettömässä tuumailussa omituisesta asemastansa alkoi hän juoda teetä, kun samassa ovi aukeni ja hänen eteensä ilmaantui ava odottamattomasti nastraina. Oikeinpa se sananlasku sanoo, hyvän ystävän kautta tie suorin, puhui Nastrev, e ottaen lakin päästään. Kuljin tuossa ohitse, niin näin valkeata akkunassasi, annas kun pistäyn sisälle. Arvelin, varmaankaan hän ei vielä makaa. Vai niin, sinulla on teetä. Kerran sitten minäkin kupposen tänään näet. Söin päivällisellä kaikenlaista roskaa. Vatsa rupeaa jo kapinoimaan, minä tunnen sen. Käskepäs panna minulle piippunen. Missä sinun piippusi on? Enhän minä polta piippua, vastasi Chichikov. Älä tuossa joutavia, niin kuin en minä tietäisi sinun olevan kovan tupakkamiehen. Kuule sinä siellä, mikä sinun palvelijasi nimi nyt onkaan? Tertulianus. Tule tänne. Ei se ole Tertulianus. Pekko se on. Pekkoko? Mutta ennen sinulla kumminkin oli Tertulianus. Ei ole minulla milloinkaan ollut Tertulianusta. Niin vainenkin. De se on Tertulianus. Aatteles mikä on, onnen podcast De Rebinille. Hänen tätinsä riitautui poikansa kanssa siitä, että poika oli nainut maaorjan orjan ja määräsi rebinnille koko omaisuutensa. Veijakasku kun olisi ihmisellä semmoinen täti noin varalta. Mutta kuules, minkäs tässä sinä olet vetäytynyt seuroista pois? Etkä käy enää missään. Kyllä minä tiedän, sinä harrasta tieteellisyyttä ja mielelläsi lueskelet. Mistä Nastrev oli tullut siihen päätökseen, että sankarimme harrasti tieteellisyyttä ja mielellään se lueskeli. Sitä me totta puhuen emme saata sanoa ja Chichikov sitäkin vähemmin. Niin, kuules Chichikov, sitä sinun todellakin olisi sopinut nähdä. Siinäpä vasta olisi ollut ainetta sinun ivalliselle luonteellesi. Minkä tähden Chichikovilla oli ivallinen luonne? Sitä ei myöskään saata sanoa. Aatteles, tässä me kortteja kauppias Lihatshevin luona. Siinäkös oli naurua. Perependev joka oli siellä minun kanssa, niin sanoi Annas, että Chichikov olisi täällä, niin hänelle, jos tämä vasta olisi tuota noin, Chichikov puolestaan ei ollut kuunakullan päivänä tuntenut ketään peräpenteviä. Niin, mutta sano mitä sanot, väärin sinä sittenkin menettelit minua vastaan. Muistetaan silloin, kun pelasimme lautaa, minähän sen voitin. Niin kyllä, sinä oikein petkutit minua silloin. Mutta minä, hittoties, en osaa pitää vihaa. Tässä tuo presidentti presidentin luona, niin kuules minun täytyy sanoa sinulle, että koko kaupunki on sinua vastaan. He luulevat sinua väärän rahan tekijäksi. Kävivät minun kimppuuni. No, minä sen tiedät, puolustin sinua kiivasti. Sanoin käyneeni koulua yhdessä sinun kanssasi ja tunteneeni isäsikin. Sanalla sanoen lasketteli heille oikein kelpo lailla. Minäkö väärän rahan tekijä? Huudatti Tsitsikov hypähtäen tuoliltaan. Niin no, mitä sinä heitä sitten säikäytit tuolla tavoin? Jatkoin Astraa. He ovat säikähtyneet aivan huposen hulluiksi. He ovat tehneet sinusta rosvon ja salanuuskia. Prokuratori, se säikähti niin, että kuoli. Huomenna on maahanpaniaiset. Etkö tule? No suoraan sanoja. he pelkäävät uutta kenraalikuvernööriä. Kyllä se sentään on vähän uskallettua tuo sinun yrityksessä. Mikä yritys? Kysyi Tsitsikov rauhattomana. No tuo kuvernörin tyttären ryöstö, vaikka kyllähän minä semmoista odotinkin, odotin koira vien niinkin. Heti ensi kerralla, kun näin teidät vaarissa yhdessä, arvelin paikalla, ei Marse Chichikov ihan turhan päätä, noin. Mutta mitä sinä oikeastaan juuri hänet valitsit? Minusta nähden ei hänessä ole hyvää yhtään mitään. Sen sijaan on bikuusovilla mua sukulainen, sisaren tytär. Niin senä näet sen vasta tyttönen on, sanalla sanoi hunaja ja mesileipä. Älä sinä sotke. Älä sinä oot, Mitä sinä puhuit kuvernörin tyttären ryöstöstä? Mitä puhetta se on kyseli Tsitsikov hämmästyneenä? Älä sinä ole olevinas, niin kuin minä en sitä tietäisi. Minä totta puhuen tulin sinun luoksesi juuri tämän johdosta. Olkoon menneksi, minä autan sinua. Minä pidän sinulle kruunua. Minä panen omat kaleskat ja toiminta hevoset, mutta yhdellä ehdolla vain. Sinun pitää antaa minulle lainaksi 3000 ruplaa. Minä tarvitsen ne. Minun pitää saada ne vaikka kiveen kolosta. Kaiken tämän jaarituksen aikana hieroi Tsitsikov useampia kertoja silmiä. Koettaan saada selville, eikö tämä sittenkin ole unta. Väärän rahan tekijä. Kuvernörin tyttären ryöstö. Prokuratorin kuolema, johon muka hän on ollut syynä. Kenraalikuvernörin tulo. Kaikki tämä säikäytti hänet kelpolailla. Koska se kerro niin on, ajatteli hän itsekseen, niin ei tässä ruveta enää vitkailemaan, vaan paras laittautua pois pian miten. Hän osasi laittaa niin, että Nostrev kohta läksi tiehensä. Heti tämän mentyä kutsui hän luokseen Selipanin ja käski hänen olla valmiina huomisaamuna jo hämärissä, että viimeistään kello kuusi päästäisiin lähtemään kaupungista. Siksi pitää siis kaikki olla valmiina. Pyörät voideltuna ynnä muuta, ynnä muuta. Kyllä, Pavel Ivanovic, virkko selifan, mutta pysähtyy kumminkin tuokion ajaksi ovelle. Herra käski samassa pekon vetää esiin vuoteen alta kapsakin, jonka päälle oli jo ennättänyt kokoontua melkoinen pölykerros, ja sitten hän rupesi yhdessä pekon kanssa panemaan pille ja pussi. Ei siinä viikkoja vitkailtu eikä valikoitu. Sukat, paidat, pestyt sekä pesemättömät vaatteet Saapas lesti, talmanakka, kaikki mätettiin mullimmalle. Hän tahtoi välttämättömästi laittautua valmiiksi jo illalla, ettei ei aamulla enää olisi mitään viivytystä. Selifan seistyään pari minuuttia oven suussa, astui viimein verkalleen ulos. Verkalleen. Niin verkalleen kuin suinkin saattaa ajatella, laskeutui hän portaita alas, painaen märjillä saappailla näkyväisiä jälkiä kuluneisiin portaisiin ja kauan aikaa raapien niskansa mitä tämä raapiminen tiesi ja mitä se tietää yleensä. Harmiako se lienee ollut siitä, ettei näet nyt onnistukkaa, niin kuin meininki ensin oli ollut. Yhtyä huomenna hyvän ystävän kanssa kapakassa vai joka lienee jossakin solmittu uudet lemmeliitot niin, että nyt täytyy jättää sikseen tuo iltainen seisoskelu portin pielessä. Ja valkoisten kätösten valtioviisas puristelu semmoisen aikaa, jolloin jo laskeutuu hämärät kaupungin ylitse jolloin poika punapaita rämpyttelee valalaikkaansa keräytyneen palvelusväen huviksi ja jolloin hiljaista puhetta pitää monenlainen työstänsä palajava väki. Vai muuta kovaa on sääli jättää lämmin sija kyökin uunin vieressä turkin alla ja kaaliliemet ja kaupunkilaisen pehmoset piirat ja sen sijaan lähteä taas maita mittelemään sateeseen ja lokaan ja kaikkiin matkan vaivoihin. Taivasties. Eihän sitä arvaa. Paljonhan tietää venäläisessä niskan raapiminen. Yhdestoista luku. Kaikki kävi sittenkin toisin kuin Chichikov oli luullut. Ensinnäkin hän heräsi myöhemmin kun oli aikonut ja se oli ensimmäinen harmi. Noustuaan lähetti hän heti tiedustamaan, ovatko hevoset valjaissa ja onko kaikki valmiina. Mutta vastaus tulikin semmoinen, etteivät hevoset ole valjaissa ja ettei mitään ole vielä valmiina. Ja se oli toinen harmi. Hän suuttui ja päätti antaa jotakin löylyn kaltaista tuttavallemme Selifanille. Hän odotteli vain kärsimätönnä, mitä muka toinen osaa sanoa puolustukseksensä. Pian ilmantui Selifan ovessa ja herra sai hauskuudekseen kuulla samat puheet, joita tavallisesti kuulee palvelusvältä kun pitää pian lähteä matkaan. Tuota noin, Pavel Ivanovic, pitäisi ihan sitä hevosiakin kengittää. Voi sinä sen pölkky. Miks etkä ole ennen puhunut siitä mitään? Eikö ole ollut aikaa vai? Kyllähän sitä aikaa on ollut ja sitten vielä pyörä kanssa. Tuota noin, Pavel Ivanovic, pitäisi Uudestaan raudottaa sillä kelinä, että on huono nyt kuoppaista kovia kaarteita paljon. Ja sitten älkää pahaksi panko, vaunujen etupuoli on kovin höpläksi höltynyt. Niin että näet sen hyvä on, jos kaksi holliväliä kestää. Konna, kiljasi Chichikov ja lyöden kätensä yhteen astui niin lähelle selifani, että tämä peräytyi ja väistyi. Pelätän saavansa herraltaa lahjaksi jotakin. Murhatakos sinä tahdot minut kokonaan? Mitä? Ihan puukolla kun aiot pistää kuoliaksi? Valla maan tahdot pistää minut senkin ryöväri yölepakko sinä hiton kummitus. Mitä? Kolme viikkokautta istutaan yhdessä kohde mitä? Eipäs leukas liikahtaneetkaan silloin. Heiskale, mutta nyt vasta ihan viimeisellä hetkellä kun ei muuta enää ollut jäljelläkään kuin istua vaan ja antaa mennä mitä? Ja juuri nyt sinun piti mennä tekemään temput. Mitä, mitä? Tiesithän sinä sen ennenkin. Tiesithän vai? Mitä vastaa? Tiesitkö mitä? Tiesin, vastasi Selifan huone silmänsä lattia. No mikset silloin sanonut mitä? Tähän kysymykseen ei Selifan vastannut mitään. Maahan hän tuijotti vaan ja näkyi itsekseen arvelleen. Ovihan tuo kävikin kummasti. Tiesin hän näet, enkä kumminkaan sanonut. Mene nyt ja hae heti seppä tänne. Kahden tunnin perästä pitää kaikki olla valmiina. Kuulekos, välttämättömästi kahden tunnin perästä. Ja jos ei silloin ole, niin minä sinut minä sinut solmuun, minä sinut vedän. Kovin oli sankarimme vimmoissa. Se Elifan oli kääntyä ovelle päin lähteäksensä täyttämään käskyä, mutta pysähtyi kumminkin ja virkkoi. Ja sitten vielä se papurikko. Okei, totta kyllä se pitäisi myödä pois, sillä se on konnutta täynnä koko hepopaveli vaan. Se on näet sen semmoinen risti, että älä herra saata kas niin, otankin ja juoksin torille sitä myömää. Oikein, totta Paveli Vaanovits, Se on vaan ulkonäöltään vähän niin kuin jotakin, mutta oikeastaan se on viekas pahuus, ei semmoista hevosta mistä suus kiinni. Kun mieleni tekee, niin myön sen. Vai sinä tässä vielä rupeat keskustelemaan, kavahda nyt vaan. Ellet sinä tuossa paikassa hanki seppiä tänne ellei kaikki ole kahden tunnin perästä valmiina, niin könttiisi saat, saat kunnollailla, mene nyt. Selipan läksi. Chichikov oli nyt pahalla tuulella ja heittää linkautti lattialle mieka, jota hänellä oli tapana kuljetella matkoillaan kerrallansa. Tarpeen mukaisen pelon vaikuttamista varten asianomaisissa. Neljänneksen tuntia sai hän sitten teutua seppien kanssa, niin kuin kaupat heidän kanssaan tulivat parailleen. Sillä sepät tavallisuutta myöten olivat suuria konnia. Henäet näet huomattua matkustajalla olevan kiireen. Pyytää pamauttivat kuuden kertaa se hinnan. Kyllähän Chichikon ja intoili nimitelle heitä rosvoiksi ja ryöväreiksi ja matkamiesten nylkiöiksi. Viittasi oikein viimeiseen tuomioonkin, mutta seppi vaan ei pystynyt mikään. He kestivät lujina loppuun asti, hiukkaakaan huojentamatta hintaa. Vieläpä kuuhnailivat työssäänkin niin, että kahden tunnin asemasta kului kokonaista puoli kuudetta. Koko tämän ajan kuluessa hän sai viettää suloisia hetkiä, jotka jokainen matkamies tuntee, kun matkalla on jo valmiina ja lattialla vain nuoranpätkiä, paperipalasia ja kaikenlaista rojua. Kun ihminen ei vielä ole matkalla eikä kotonakaan enää, hän näkee akkunasta ulkona ihmisiä, jotka kulkevat laahustelevat ohitse ja puhelevat kopekoista ja jollakin tuhmalla uteliaisuudella nostavat silmänsä, katsahtavat häneen ja jälleen matkaansa jatkavat. Mikä vielä pahemmaksi panee matkusta matkustajan raukan pahan tuulan. Kaikki, minkä hän näkee, niin puodin pahainen vastapäässä, kuin hämmäki, joka asuu toisella puolella katua ja usein ilmaantuu lyhyillä uutimilla varustettua akkunaa. Kaikki häntä ilettää. Eikä hän kumminkaan mene akkunasta pois, siinä hän seisoo. Milloin kokonaan ajatuksissaan, milloin jälleen kiinnittää jotakin tylsää huomiota kaikkeen, mitä hänen edessään liikkuu tai on liikkumatta. Ja pyytää harmissaan kiinni kärpästä, joka siinä lentää surissa ja räpyttelee lasia vastaan. Mutta loppunsahan on kaikella. Toivottu hetki löi vihdoinkin. Kaikki oli valmiina. Vaunujen etupuoli oli korjattu, pyörä oli raudoitettu uudelleen, hevoset oli juotettu ja sepänkonat lähteneet pois, laskettuansa saadut ruplat ja toivotettuansa onnea matkalle. Viimein olivat hevosetkin valjaissa ja kaksi vastaustettua kuumaa sämpylää pistetty vaunuihin. Samassa oli Selifankin seisoen ajolaudan kohdalla pistänyt jotain taskuunsa. Vihdoin tuli itse sankarikin ja nousi vaunuihin ja siinä ravintolan passari entisessä demikotonitakissaan seisoi lakkiansa heilutelle ja siinä seisoi joukko muitakin ravintolaan sekä yksityisten palvelijoita ja kuskeja, jotka olivat tulleet katsomaan, mitenkä vieras herra matkalle lähtee. Ja siinä oli monta muutakin seikkaa, niin kuin matkaan lähdettäessä konsanaakin. Ja niinpä nyt nuo vaunut, sellaiset, joissa naimattomat herrat kulkevat ja jotka niin kauan olivat olleet asemillaan kaupungissa ja joihin kenties lukija on Ennättänyt kyllästyä, nuo vaunut ne vihdoinkin läksivät ulos ravintolan portista. Jumalan kiitos, Virko Tsitsikov itsekseen ja risti silmänsä. Selifan heläytti ruoskallaan. Hänen vierensä nousta heilautti he Pekkokin riiputtuaan se ensin vähän aikaa astilaudalla ja sankarimme istuutuen mukavampaan asemaan kruusialaisella matollansa. Pani selkän sataakse tyynyn litisteen siten lyttyyn, kuumat sämpylät ja niin läksivät vaunut jälleen hyppimään ja keikkumaan katua pitkin, jolla, niin kuin tiedämme, oli keikautteleva voima. Omituisin, epämääräisin tunteen katseli hän taloja, seiniä, laipioita ja katuja, jotka nekin puolestaan ikään kuin keikkuen verkalleen peräytyivät. Ja Jumala ties, hänen sallittu enää nähdä niitä toisten elämässään. Erässä kadun kolkassa täytyy vaunujen pysähtyä, sillä pitkin koko katua kulki pitkä maahanpaniaisjoukko. Chichikov kurotti he ulos ja käski Pekon kysyä, ketä haudataan. Hän sai kuulla, että nyt viedään prokuratoria hautaa. Täynnä vastenmielisiä tunteita lymysi hän samassa vaunujen nurkkaa. Veti nahan ylös ja uutimet eteen. Vaunujen seisoissa hautajaissa saaton tähden Selifan ja Pekko hurskaasti lakit kourassa katselivat saattaväkeä, keitä muka siinä oli ja millaisissa ajopeleissä ja laskivat kuinka paljon niitä oli sekä astuvia että ajavia. Herra antoi heille käskyn, etteivät olisi tuntevina ketään, eivätkä tervehtisi tuttavia palvelijoita. Ja rupesi itsekin arasti katselemaan ulos uutimissa olevan pienten lasien kautta. Kirstun perässä astuivat kaikki virkamiehet paljainpäin. Tsitsikov rupesi pelkämään, ettei vaan tunnettaisi hänen vaunujansa. Mutta virkamiehellä oli nyt muuta mielessä. Eivät he edes keskustelleet kaikenlaisista maallisista asioista, niin kuin tavallisesti tehdään vain, jota saataessa. Kaikki heidän ajatuksensa olivat kiintyneet heidän omaan itseensä. He ajattelivat, millainen hän lienee uusi kenraalikuvernööri, Millä tapaa hän ryhtyy toimeensa ja miten hän kohtelee heitä. Jalkaisin kulkevain virkamiesten perässä tuli vaunuja, joiden akkunoissa näkyi rouvia suruharsot päässä. Kätten ja huulten liikunnot osoittivat heidän olevan vilkkaassa keskustelussa. Kuka ties hekin puhelivat uudesta kenraalikuvernöristä, koetellen arvata millaisia pitoja hän on pitävä ja pakinoiden alituisista pitseistään ja reunuksistaan. Vaunuja seurasivat muutamat tyhjät rattaat perätyksin ja vihdoin ei enää ollut mitään. Ja sankarimme pääsi jatkamaan matkaansa. Hän veti syrjään nahkaiset uutimet, huokasi ja lausui sydämensä pohjasta. No niin, esimerkiksi nyt prokuratori. Eli eli ja sitten kuoli. Ja sanomalehtiin kirjoitetaan tällä tapaa. Alamaistensa ja koko ihmiskunnan kaipaukseksi nukkui kuoleman uneen kunnioitettava kansalainen erinomainen isä puoliso, jommoisia on harvassa. Ja paljon he vielä kirjoittavat hänestä kaikenlaista. lisävät kenties vielä senkin, että häntä kyynelöiden kaipaavat lesket ja orvot. Mutta kun asialta tarkoin ajattelin, niin eihän sinussa muuta ollutkaan kuin tuuheat kulmakarvat. Hän käski selifoni ajaa paremmin ja arveli sitten. Hyvä se sentää oli, kun tuli hautajaiset vastaan. Se tietää onnea, sanotaan. Vaunut kääntyivät sillä välin autiomille kaduille. Pian näkyi ainoastaan puisten laipioiden pitkä jono tietään kaupungin loppupäätä. Jopa loppui kivikatuki. Tuossa oli tullipuu, ja nyt jäi taakse, eikä nyt ole enää mitään. Nyt ollaan matkalla taas. Ja jälleen alkaa molemmilla puolin maantietä tulla vastaan virstoja, kestikievarien isäntiä, kaivoja, kuormia, harmaita kyliä samovareineen, ämmineen ja uljainen partasuinen isäntineen, joka juoksee kestikievarista mitallinen kauroja kädessä. Ja siinä tulee jalkamies rikkinäisissä virsuissa ja matkaa on hän kulkenut 800 virstaa. Ja siinä tulee kaupungin pahaisia, hilpeitä rakennuksilleen, puisine puoteineen, jauhotynnyreineen, virsuineen, sämpylöineen ja muinen romuine. Ja siinä kirjavia tullipuita, korjattavina olevia siltoja, peltoja silmän kantamattomia niin toisella kuin toisellakin puolella. Tilanomistajan vankkureita, ja siinä tulee sotamies hevosen selässä vetää viheriä tai laatikkoa, jossa on lyijyherneitä ja kirjoitus niin ja niin monesta Ja siinä tulee viheriöitä, keltaisia ja vastakynnetyitä mustia sarkoja pitkin arojen lakeutta ja kaukainen laulu ja honkaa latvat sumussa ja kaukana kuolehtuva kellojen soittoja, pariksia ja kärpäsiä ja näköala ääretöä. Venäjä. Minä näen sinut näistä ihmeellisistä, ihannista, vieraista maista. Näen. Köyhä on luontosi. Ei siellä katsetta ilahduta eikä säikäytä sen julkeat ihmeet, koristetut ihmeillä julkean taiteen. Eikä kaupungit moniakkunaisine korkeine, vuorten rinteellä riippuvine palatseineen, upeat puut ja taloihin kasvaneet muratit koskien pauhussa ja alinomaisessa utuvihmassa. Ei siellä pää taivu taaksepäin katselemaan tuonne yhä ylemmäs ja ylemmäs ryhmäytyviä kiviröykkiöitä. Ei siellä siinä päälletysten heittyneiden viiniköynnösten muratin ja miljoonain ruusujen kietomien kaarelman kautta kaukaa ikuiset vuoret, jotka kohoavat ylös hopeisiin pilviin. Aution ja Tasaista on sinussa kaikki. Pilkkuina pikkusina seisovat lakellasi sun matalat kaupunkisi. Ei mikään hyväile eikä lumoa katsetta. Mutta mikä kummallinen salainen voima se vetää luoksesi? Miksi kuuluu ja kajahtelee lakkaamatta korvissa sun surumielinen laulusi? Kiitään pitkin koko sun pituuttasi ja leveyttäsi merestä niin toiseen. Mitä siinä on tuossa laulussa? Mikä se siinä kutsuu ja itkee ja sydäntä pakotta? Mitkä äänet ne niin kipeästi hyväilevät ja sieluhun rientävät ja mun sydämeni ympärillä liihottelevat? Venäjä. Mitäs tahdot sä minusta? Mikä käsittämätön voima piilee välillämme? Miksikä katsot sä niin? Ja miksikä kaikki mitä sinussa on, on kääntänyt minun silmänsä täynnä odotusta? Ja vielä kokonaan neuvotonna seison minä. Järkähtämätönnä. Mutta pääni on siimesti sakea pilvi, sadetta uhate ja Ajatus seisoo mykkänä sun avaruutesi edessä. Mitä tietää tämä ääretön avaruus? Missäpä sitten syntyisikään ajatus ääretön, ellei juuri täällä, ellei juuri sinussa. Ääretön, kun olet itsekin. Missäpä sitten olisikaan sankareita, ellei täällä, koska täällä tilaa on heidän liikkua ja temmeltää. Ankarasti valtaa minut mahtava avaruus kauhealla voimalla kajahteen sisimmässäni. Ylen luonnollinen voima on kirkastanut mun silmäni voi mikään välkkyvä, ihana, kummallinen kaukaisuus. Venäjän maa. Pidä kiinni, pidä kiinni pöllö, huusi Tsitsikov selifanille. Pampustani saat pakana, huusi vastaan tullut kenttäjäkäri huulissa viikset kynnärän mittaiset. Etkö sinä peijakkaan korvennettava näin kruunu ajopeliä? Ja haamuna haihtui troikka, kolisten ja pölyttäen. Mikä kummallinen, houkutteleva, kiidättelevä, ihana kaikusanassa matka. Ja kuinka ihana on se itse, tuo matka. Kirkas päivä, syksyiset lehdet, kylmä ilma, tiivimmästi takki päälle, lakki korville, ahtaamia, mukavamme hyyristymme vaunujen nurkkaa. Vielä kerran kulki kylmän värä jäsente, mutta sitten tuli sen sijaan suloinen lämmin. Hevot kiitävät. Viekoittelevana hiipii torkku, silmät painuvat kiinni ja niinpä kautta unen kuuluu reen ritinä ja hevosten läähätys ja pyöräinkolina. Tuossapa kuorsaat jo. Sysättyäsi naapurisi nurkkaa. Sä heräät. Viisi kestikievarin väliä on takanasi. kuukumotta, mottaa. Outo kaupunki, kirkko ja vanhanaikuisine puisine kupoleineen. Tummia puurakennuksia ja valkoisia kivitaloja. Kuu valoa siellä tällä, niin kuin olisi valkoisia hursteja levitetty seinille ja kaduille. Sysimustina kulkee niiden poikki mustia varjoja. Lailla välähtelevän metallin kimaltelevat katot vinoisessa kuutamassa, eikä näy elävää olentoa niin missään. Kaikki nukkuu. Ypö yksinä kuljet. Yhdestä ikkunaisesta kenties näkyy valoa. Käsityöläinenköhän siellä saapasparja valmiiksi kalkuttelee vai leipuriko siellä uuninsa ääressä häärää? Mitäpä niistä? Entäs yö? Hyvä Jumala tuota yötä ylhäällä avaruudessa. Entäs ilma? Entäs taivas kaukainen korkea tuolla saavuttamattomissa? Niin ääretönä, niin sointuvana ja kirkkaana. Mutta viileänä puhaltaa öinen tuuli sua suoraan silmiä ja tuudittelee sinua. Sua torkuttaa. Sä unohdat. Sä kuorsaat ja... Naapuri parkasi se aivan nurkimmaiseksi sysättynä ja puristettuna, äkäisenä vaan kääntelekseen kohenteleksä. Jo heräsit. Ja jälleen ovat edessäsi pellot ja arot. Ei missään mitäkään. Tyhjää aukeata kaikkialla. Silmisi kiitää virstan tolppanumeroineen. Aamu hämärtää. Kylmässä tai taivarannassa näkyy kultainen kalpea juova. Kolakkaammaksi, tuimemmaksi käynyt tuuli. tiiviimmästi lämmin takki ympärillä. Tuntuu niin hauskalta tuo kylmä. Uudestaan valtaa sinut suloinen uni. Kolaus ja jälleen olet hereillä. Taivaan kannella kulkee päivän pyörä. Hiljaa, hiljaa, kuuluvat saneleva. Rattaat laskeuvat jyrkästä mäestä. Alhaalla on leveä lautta. Leveä, kirkas lampi, kimalteleva kuni vaskinen pohja päivän paistessa. Tuolla kylä, taloja huiski haiskin mäen Tähtenä kiiltää sulle kylän kirkon risti, talon keskusteluja ja sanomaton ruokahalu vatsassa. Taivas. Kuinka ihana sä välistä oletkaan sä kaukainen, kaukainen matka. Kuinka monasti minä lailla hukkuvaisen tartuin sinuhun. Ja joka kerran sä jalosti, minut pelastit ja päästit. Ja kuinka paljon syntyi sun aikanasi hyviä aikeita, runnollisia haaveiluja, kuinka paljon aavistelin kaunista ja ihanata. Mutta... Eipä ystävällämme Tsitsikovillakaan ollut pelkkiä jokapäiväisiä haaveiluja. Katsotaanpas, mitä hän tunsi. Ensi alussa ei hän tuntenut yhtään mitään. Hän katseli vaan taakseensa, tahtoen saada vakuutusta siitä, että hän todellakin oli lähtenyt kaupungista. Mutta nähtyään kaupungin jo aikaa sitten kadonneen näkyvistä, kun ei enää näkynyt sepänpajoja eikä myllyjä eikä mitään sellaista, mitä kaupunkien ympäristöllä on, kun kivikirkkojen valkoiset huiputkin olivat jo kauan sitten vaipuneet maan sisään, niin käänsi hän mielensä yksinomaisesti matkahansa. Katselle vaan oikealle ja vasemmalle, Äskeistä kaupunkia ikään kuin ei olisi ollutkaan hänen muistoissaan. Ikään kuin hän olisi kulkenut sen kautta aikoja sitten, lapsuudessa joskus. Lopulta ei matkakaan enää vetänyt puoleensa hänen huomiotansa. Silmät rupesivat menemään kiinni ja pää alkoi painoa pieluksella. Suoraan sanoen, kirjan on tästä oikein hyvillä. Saaden täten tilaisuutta jutella sankaristansa. Sillä tähän asti niin kuin lukija on nähnyt, ovat häntä alinomaan estäneet, milloin nastrevit, milloin pidot, milloin naiset, milloin kaupungin jaaritukset ja milloin vihdoin nuo tuhannet turhanpäiväiset asiat, jotka silloin vasta turhanpäiväiseltä näyttävät, kun ovat tulleet kirjaan. Mutta maailmassa liikkuessa ovat hyvinkin suuren arvoisia olevina. Mutta pannapas nyt syrjää kaikki tyyniä, käykäämme kiinni asiaan. Kovin on epäiltävää, että onko meidän Valitsemamme sankari on lukijalle mieli. Naisia hän ei miellytä sen tietää varmaa, sillä naiset vaativat sankarilta täydellisyyttä. Jos hänessä on yksikin ainoa täplä ruumissa tai sielussa, niin hän on mennyttä miestä. Tungetko tekijä hänen kuinka syvälle tahansa? Osoittako hänet vaikka peiliä selvemmin, niin ei hänelle arvoa myönnetä vähäkään. Chichikovin täyteläisyys ja ikä, jopa niistäkin on hänelle haittaa. Täyteläisyyttä he eivät missään tapauksessa anna anteeksi sankarille. Ja monet rouvat ja neidot varmaankin kääntyvät pois virkkain. Hyi kuinka ruma. Tekijä valitettavasti tietää tämän kyllä, mutta ei hän saata sittenkään ottaa sankarikseen hyvää avuista ihmistä. Mutta kenties he lähtää juuri tässä samaisessa kertomuksessa kieli, jota ei tähän saakka ole kosketettukaan. Kenties siinä nousee ilmi venäläisen hengen pohjaton rikkaus, astuu esiin mies, mies täynnä jumalallisia lahjoja. Tai ihana venäläinen tyttö, jolle ei ole verran vetänyt maailmassa missään. Astuu esiin ja ilmi tuo koko naisen sielun ihmeteltävän ihanuuden. Astuu esiin täynnä ylevätä harrastusta ja alttiiksi antaumista. Ja kuolelta näyttävät hänen rinnallaan kaikki muiden kansain hyväavuiset ihmiset. Kuin kuollut kirja rinnalla elämän sanan. No se venäläisiä liikkeitä. Ja silloin nähdään, kuinka syvälle on juurtunut menäläiseen luonteeseen se, mikä vaan pintahan on kajonnut muiden kansain luonteita. Mutta miksikä puhuisimme siitä, mikä on vasta edessä? Ei sovi tekijä, joka on jo aikaa sitten ollut miehen ja jonka ovat kasvattaneet kolea sisäinen elämä sekä yksinäisyyden virvoittava tuoreus. Ei sovi hänen haaveilla lailla nuorukaisen. Kaikella on vuoronsa ja aikansa ja paikkansa. Niin. Hyvä avusta ei ole tässä kumminkaan otettu sankariksi. Saattaapa sen sanoakin, miksei ole otettu. Siksi, että jo on aika päästää hyvä avuinen ihminen lepoon. Siksi, että kovin on jo jokapäiväiseksi tullut tuo sana hyvä ihminen. Siksi, että juhdan he jo ovat tehneet hyväavuisesta ihmisestä, eikä ole yhtään kirjailijaa, joka ei sillä ratsastaisi. Ajain sitä ruoskalla ja millä vaan osuu. Siksi, että he ovat kokonaan näännyttäneet hyväavuisen ihmisen niin, ettei hänessä ole hituakaan hyvää avua jäljellä. Hänessä ei ole enää kuin luu ja nahka. Siksi, että he ulkokullatusti tuovat hyväavuista ihmistä esiin. Siksi, että he pidä kunniassa hyväavuista ihmistä. Aika on jo panna valjaisin, vilpillinenkin mies. Valjaisin siis mies vilpillinen. Synkkä ja hiljainen on sankarimme alkuperä. Hänen vanhempansa olivat aatelissäätöjä, Vastako aateloituja vai synnynnältää aatelisia ties taivas? Vanhempansa näköinen hän ei ollut. Niin ainakin oli arvellut muuan pojan syntymisessä läsnä ollut sukulaismuori, lyhyt, lylleröinen. Hän näet oli sanonut otettua lapsen käsiinsä. Toisenlainenhan sinusta tulikin kuin olisi luullut. Sinun olisi pitänyt tulla mummoosi. Äitisi äitiin nähtä, mutta Sinäpä synnytkin ties kenenkään näköiseksi. Elämä loi hänen ensi alussa tuommoisen nurean ja happamen katseen tuommoisen tumman lumen ryöpyttämän akkunan kautta. Ei ollut hänellä ystävätä tai ei toveria lapsuudessa. Pikkuruinen huone pieninä akkunoinen, joita ei avattu talvella eikä kesällä. Isä kivulloinen mies, pitkä lammasnahalla vuorottu nuttupäällä, kudotut tohvelitossut paljassa jaloissa. Ja tämä isä se alinomaa huokaili, astue huoneessa ja sylkien tuon tuostakin nurkassa seisovaa sylkikuppia. Alinomainen istuminen penkillä, kynäkädessä kädessä, mustetta sormissa sekä huulillakin. Alinomainen kirjoituskaalla silmien edessä. Puhu totta. Ole kuulijainen vanhemmille ja säilytä hyvät avut sydämessäsi. Alinomainen tohvelien laahustus lattialla. Tuttu mutta aina tuima ääni. Jokos taas? Ja näin kuului joka kerta, kuin lapsi kyllästyneenä yksitoikkoiseen työhön liitteli kirjaimiin koukeroita tai häntiä. Ja alinomainen tuttu vastenmielinen tunne kuin näiden sanan jälkeen hänen korvalehtiensä kipeästi nipistävät takapäin ojennettujen sormien kynnet. Siinä köyhä kuva hänen aikaisimmasta lapsuudestansa, josta hänellä oli enää himmeän muista jäljellä. Mutta elämässä muuttuu kaikki nopeasti. Niinpä kerran ensimmäisten kevätaurinkojen ja kesäisten tulvain aikana isä otti poikansa kerrallaan ja läksi ajamaan rattaalle, joiden edessä oli punainen täplikäs hevosen pahainen. Hevoshuijarit sanovat semmoista hevosta harakaksi. Hevosta ajoi kuski, pieni kyttyrä mies, maa orja perheen isäntä. Ainoa, mitä Tsitsikovin isällä oli. Tämä kuski se toimitti herransa talossa melkein kaikki virat ja ammatit. Harakalla sitä sitten kuljetti lähes kaksi päivää. Oltiin yötä, kuljettiin joen yli, haukattiin kylmää piirasta ja lampaanpaistia. Ja vasta kolmantena päivänä aamulla saavuttiin kaupunkiin. Pojan edessä välähtivät nyt odottamattomalla loistolla kaupungin kadut niin, että oli kauan aikaa suu auki. Sen jälkeen mennä pulahti harakka rattaineen päivineen kuoppaa, josta alkoi kapea poikkikatu. Yhä alemmas kaltava ja täynnä likaa. Kauan se siellä työtä sai tehdä ja ponnistella sekä kuuskin että herra yllyttelemänä ja sai herät viimein kiskotuksiin vähäiseen pihan määrinteellä. Vanhan talonpahaisen edustalla kasvoi kaksi kukkivaa omenapuuta. Sen takana oli pieni puisto, jossa ei kasvanut muuta kuin pihlajia ja seljapuita, ja jonka perällä oli pieni puinen huvimaja, paanukattoinen ja varustettu kapealla himmeällä akkunalla. Tässä asui heidän sukulaisensa. Vanha EUKKO, joka kumminkin aina vielä kävi joka aamu torilla ja kuivasi sitten sukkia sammovarijäressä, ja joka nyt taputti poikasta poskelle kehuen hänen pulleuttansa. Tänne oli hänen nyt määrä jäädä ja ruveta käymään kaupungin koulua. Isä läksi jo seuraavana päivänä pois. Jää hetkellä ei vanhemman silmät vuotaneet kyyneleet. Ojalle jätettiin puoli ruplaa rahaa pikkutarpeita ja makeisia varten. ja mikä oli paljon tärkeämpää, viisaita neuvoja. Pidä nyt vaaria, Paavo. Lue, älä vietä aikaa joutaviin, mutta ennen kaikkea ole mieliksi opettajallesi. Kun teet vaan opettajallesi mieleksi, niin vaikka et opissa ja tiedoissa edistyisikään ja vaikka ei Jumala olisi sulle luonnonlahjojakaan antanut, hyvin sinun käy ja muita edelle menet. Älä seurustele kumppaliesi kanssa, eivät he sinua mihinkään hyvään opeta. Mutta jos seurusteletkin, niin seurustele senlaisten kanssa, jotka ovat rikkaampia, niin että niistä voisi sinulle olla tarpeen tullessa hyötyä. Älä tarjoile mitään. Älä kestitse ketään. Vaan käytä itseäsi niin, että muut sinua kestitsevät. Ja ennen kaikkea säästä rahaa. Se on luotettavin asia maailmassa. Kumppalisi ja tuttavasi pettää sinut ensi hädässä, mutta raha ei sinua petä hädässä missään. Kaikki saat toimeen, kaikki voitat ja valloitat rahalla tämmöiset neuvot annettuaan. Isä sanoi pojalleen hyvästi ja läksi jälleen kotiansa päin harakallaan. Sen koomin ei poika häntä enää nähnyt, mutta hänen sanansa ja opetuksensa ne laskeutuivat syvälle hänen sydämeensä. Huomispäivästä asti alkoi Paavo poika käydä koulua. Hänessä ei ilmaunut erinomaista taipumusta mihinkään opinhaaraan enemmän hän veti huomiota puolensa ahkeruudella ja tarkkuudella. Sen sijaan osoitti hän älykkäisyyttä toiselta puolelta nimittäin käytännölliseltä. Hän käsitti ja älysi asian perinpohjin ja menetteli toveriansa keskuudessa tosiaankin sillä tapaa, että he tarjoilivat makeisia hänelle eikä hän heille. Sattuupa vielä niinkin, että hän kätki saamansa makeisen ja sitten myi heille itselleen. Jo lapsesta pitäen osasi hän kieltää itseltään vaikka mitä, Isän antamasta puolesta ruplasta ei hän kuluttanut kopeekkaakaan. Osasipa päinvastoin kasvattaakin se vielä samana vuonna osoittain tavatonta asioimiskykyä. Hän teki vahasta punatulkun, maalasi sen ja möi varsin edullisesti. Sitten ryhtyi hän toisenlaisiin yrityksiin. Hän osti torilta kaikenlaista syötävää ja asettui luokalla rikkaampain kumppanien viereen. Huomattuansa toveria rupeavan hiukaisemaan, siis nälän oireita, Veti hän ikään kuin sattumalta esiin osan piirasta tai sämpylän ja kiihoitettuaan toisen ruokahalun otti sitten maksua aina sitä mukaan kuinka suuri ruokahalu oli. Kaksi kuukautta puuhailija ponnisteli hän kotonaansa lakkaamatta. Hiiren kimpussa, jonka hän oli pannut pieneen häkkiin ja pääsi vihdoin niin pitkälle, että hiiri kävi käskyn mukaan takajaloilleen ja pitkälle ja nousi ylös. Tämä hiirehän sitten möi suurella voitolla. Saatuansa viisi ruplaa kokoa hän neuloi rahapussosen kiinni ja alkoi säästää toiseen. Opettajia kohtaan oli hänen käytöksensä vieläkin viisaampaa. Penkillä ei osannut kukaan istua niin hiljaa. Huomattavaa on, että opettaja suosi suuresti hiljaisuutta ja hyvää käytöstä. Hän ei voinut sietää viisaita ja älykkäitä poikia. Hänen mielestään he aivan varmaan irvistelivät hänelle. Sen, joka oli tullut älykkään pojan kirjoihin, maksoi vaan liikahtaa, maksoi vaan silmänsä räpäyttää, niin jo joutui hän kuin joutuikin epäsuosioon. Opettaja ahdisti ja rankaisi häntä armottomasti. Kyllä minä sinusta poistan korskeuden ja uppiniskaisuuden, puhui hän. Minä tunnen sinut pitkin ja poikki. Tunnen paremmin kuin sinä itse. Älä huoli polvillasi saat olla. Ilman ruokaa saat olla. Ja poika parka. Itsekään tietämättä miksi. Seisoi kuhmuihin polvensa ja näkin nälkää päiväkausia. Luonnonlahjat ja äly ja kyky. Minä annan tuolle kaikelle palattua, puhui opettaja. Minä katson ainoastaan hyvään käytökseen. Minä annan täyden arvosanan kaikissa aineissa sille, joka käyttää itseänsä hyvin, vaikkei hän tietäisi iitä eikä aata. Mutta jos minä huomaan huonon hengen ja irvistyksen halua, niin nolla minä hänelle panen, vaikka olisi Salomoniakin viisaampi. Niin puheli opettaja, joka sydämensä pohjasta vihasi kriilovia. Siitä syystä, että tämä oli sanonut, parempi on ryypynkin ottava taitava mies kuin ryyppäämätön poropeukalo. Hän kertoi loistavin silmiin ja kasvoin, kuinka siinä koulussa, missä hän ennen oli ollut opettajana, oli vallinnut semmoinen hiljaisuus, että kuuli kärpäsenkin lennon. Ja kuinka ei ainoakaan oppilas koko vuoden pitkään kertaakaan ryäissyt eikä niistä nyt nenänsä, niin ettei hamaan kellonsoittoa saakka voinut tietää, oliko luokassa yhtään ristin sielua. Chichikov käsitti kerrassaan opettajansa. Hän ymmärsi, millaista hyvä käytös oikeastaan on. Ei räväyttänyt hän silmänsä eikä kulmakarvojansa koko tunnissa, vaikka muut kuinkakin häntä nipistelivät takapäin. Kun vaan kello oli kilahtanut, riensi hän suin päin ennen muita tarjoamaan opettajalle korvallisilla varustettua lakkia. Opettaja piti näet korvallisilla varustettua lakkia. Annettuansa lakin hän astui ensimmäisenä ulos ja koetti tulla pari kolme kertaa opettajan vastaan ja nosti joka kerran lakkiansa. Asiat onnistuivat täydellisesti. Koko koulussa käynnin aikana hän oli mitä parhaimmissa kirjoissa ja koulusta päästessään sai täydet arvosanat kaikissa aineissa todistuksen ja palkinnoksi kirjan, johon oli kultakirjaimella painettu erinomaisesta ahkeruudesta ja mallikelvollisesta käytöksestä. Koulusta päästyään hän oli jo nuorukainen, jotenkin soma ulkomuodoltaan leuka jo partaveitsen tarpeessa. Tähän aikaan kuoli hänen isänsä. Perinnöksi jäi pojalle neljä pahanpäiväiseksi kulunutta villapaitaa, kaksi vanhaa lammasnahalla vuorattua nuttua ja mitätön summa rahaa. Isä oli nähtävästi ollut taitava ainoastaan kehoittamaan säästäväisyyteen, vaan ei ollut osannut säästää itse. Chichikov möi heti kohta talon ja sen vähäiset maatilkat tuhanteen ruplaan ja siirsi väkensä kaupunkiin. Päättää ruveta siellä palvelemaan virkamiehenä. Samaan aikaan tapahtui myös sekin seikka, että tuo hiljaisuutta ja hyvää käytöstä rakastava opettaja ajettiin koulusta pois. Tuhmuudesta, kun lienee miesparkka eroitettu vai mistä muusta syystä, ei ole tietoa. Opettaja rupesi surusta juomaan. Lopulta ei ollut enää varojakaan juomiseen. Sairaana, leivätönnä, avutonna ja unhotettuna eleli hän päiviänsä viheliäisessä kylmässä mökin nurkassa. Hänen entiset oppilansa nuo älykkäät ja sukkelat pojat, joissa hän aina oli ollut näkeminä uppiniskaisuutta ja röyhkeyttä. Saatuansa tietää hänen tilansa kokosivat hänelle rahoja. Moni möi sitä varten paljon tarpeellistakin. Paavo Tsitsikov se yksinään sanoi, ettei hänellä ole varoja. Ja antoi vanhan viiden kopekan rahan, jonka kumppalit samassa viskasivat hänelle takaisin sanoen, tuos on kitupiikki. Käsiin kätki kasmosa opettaja parkka kuultuaan tästä entisten oppilastensa työstä. Itku porskahti tummehtuneista silmistä niin kuin vähäiseltä lapselta kuoli vuotellani näet pani Jumala silmäni vettä vuotamaan. Virkkoi hän heikolla äänellä ja huokasi raskaasti. Kuultuaan kuinka Chichikov oli tehnyt. Voi sua Paavo, liitti hän. Vain niin se ihminen muuttuu. Semmoinen näet hän oli hiljainen ja kiltti poika. Kuori petti. Kovin petti kuori. Sankarimme luonnetta ei kumika saata sanoa niin kovaksi ja kalseaksi, eikä hänen tunteitansa niin perin tylsyneeksi, ettei hänessä olisi ollut ensikään sääliväisyyttä ja Toisen onnettomuuden surkuttelemista. Kyllä hänessä oli toista, sekä toistakin. Olisipa hän tahtonut auttaakin, kunhan vaan ei olisi vaadittu suurta summaa ja kun ei vaan olisi sitä varten pitänyt kajota niihin rahoihin, jotka jo oli pantu kajoomattomiin. Sanalla sanoen isävainejan neuvo, säästä rahaa, tuli noudatetuksi. Hän ei ollut kumminkaan kiintynyt rahoihin juuri rahain tähden. Hänessä ei asunut itaruutta ja saituutta. Ei, raha itsessään ei ollut vaikuttimana hänessä. Hänen edessänsä haamoitti elämä puutteeton, täynnä nautinnoita, vaunut, komea kartano, herkulliset ateriat. Tämä se yhtä mittaa hänen mielessään asui. Päästäksensä aikaa voittain juuri kaikkea tätä nauttimaa, sitä varten hän rahaa säästi, käyttämättä sitä sinnes omiin tarpeisiinsa, auttamatta muita milloinkaan kun hänen ohitsensa ajaa rikas mies, keveissä kauniissa rattaissa, edessä pulskat juoksijat kalliissa valjaissa, niin hän seisahtui kuin olisi ukonnuoli iskenyt häneen ja vasta sitten kun niin unesta herättyään hän virkkoi. Niin. Ja tuokin oli ensi alussa pelkkää konttoripalvelijaa ja piti suoraksi leikattua tukkaa. Ja kaikki mikä vaan tuoksahti rikkaudelta ja runsaudelta teki hänen oudon vaikutuksen jota hän ei itsekään voinut käsittää. Päätettyään koulunkäyntissä hän ei tahtonut levähtääkään. Niin palava oli hänessä halu ryhtyä mitä pikimmin toimeen ja palvelukseen. Mutta vaikka hänellä olikin kauniita todistuksia, niin sai hän vasta monen puuhan ja vaivan perästä viran oikeustossa. Kaukaisissakin sopukoissa näyttö mahtavain suosiotarpeen. Kovin oli hänen virkansa vähäinen. Palkkaa ainoastaan 30-40 ruplaa vuodessa. Mutta hän oli päättänyt käydä huimasti työhön käsiksi. Voittaa ja valloittaa kaikki. Ja todellakin, hän osoitti aivan tavatonta kieltäymystä ja tarpeittensa rajoittamista. Varhaisesta aamusta aina myöhäiseen yöhön asti, uupumatta sielun enempää kuin rumikaa voimilta, kirjoitteli hän kokonaan vajonneena oikeuston papereihin. Eihän mennyt kotiansakaan, vaan makasi virastossa pöydillä. Aterioitsi väliin ovevartijain kanssa, mutta osasi kaiken tämän ohella pysyä siistinä käydä jotenkin hyvissä vaatteissa, antaa kasvoillensa miellyttävän näyn ja panna liikkeihinsä oikein jotakin ylevätä. Tunnustaminen on, että viraston muut virkamiehet olivat peräti vähäarvoista ja typerän puolesta väkeä. Muutamilla olivat kasvotkin kuin huonosti paistunut leipä. Poski oli pöhössä yhtään, leukalerpallaan lerpallaan toisaanne päin. Ylähuuli oli kuplistunut rakoksi ja päälle päätteeksi vielä haljeksissakin. He puhuivat joka mies hyvin kolealla äänellä, niin kuin olisivat olleet ketä lyömäisillä. He kantoivat myös useasti uhreja pakkojumalalle, osoittaa siten, että lavilaisessa luonteessa on vielä paljon pakanallisuutta jäljellä. Väliin he tulivat virastokin, kuten sanotaan, sätkässä. Ja siitä tuli virastossa paha olla ja ilma oli kahta umpeampi entistä. Tällaisten virkamiesten joukossa täytyy Chichikovin ehdottomastikin vetää puolensa huomiota. Hän kun oli kaikin puolin heidän vastakohtansa, hänen kasvonsakin näin, olivat arvokkaat ja äänikin miellyttävä. Ja mitä taas väkeviin juomiin tulee, niin niitä hän ei pannut huulillensakaan. Vaikea tapa oli sittenkin hänen tiensä. Hänen esimiehekseen tuli mua vanha ylikanslisti, joka oli oikea tunteettomuuden ja järkähtämättömyyden juurikuva. Aina hän oli sama saavuttamaton mies, jonka kasvoille ei vielä kertaakaan hymy ollut löytänyt tietä, joka ei vielä milloinkaan ollut sanonut edes hyvää päivää kellenkään. Ei kukaan ollut nähnyt, että hän edes kerrankaan olisi ollut jotakin muuta kuin mitä hän aina oli, vaikkapa edes ulkona kadulla, vaikka edes kotonansa. Jospa hän edes kertaakaan olisi osoittanut osanottoa ketään kohtaa. jospa hän olisi edes juopunut ja sitten humalapäissään naurahtanut, jospa edes olisi antaunut hurjan ilon valtaa, jomo se yltyy rosvo juopumuksen hetkinä, vaan ei. Ei mitään sinne päinkään. Ei ilkeyttä, ei hyvyyttä. Olipa jotakin kauhealta tuossa kaiken puutteessa. Hänen hengettömiä kivisiä kasvojansa, joissa ei ollut mitään räikeätä säännöttömyyttä, ei saattanut verrata mihinkään. Piirteet sulivat keskenänsä kolkkoon yhdenmukaisuuteen. Tiheät rokonarvet vaan ja kuopat panivat hänen kasvansa niiden kasvojen lukuun, joiden päällä kansan tarun mukaan lempo vissin ajoin käy herneitä puimassa. Sulla mahdottomuus oli nähtävästi lähestyä tämmöistä ihmistä ja hierautua hänen suosiossa, mutta Chichikov se koetti. Ensinnäkin rupesi hän osoittamaan hänelle vähäpätöisiä palveluksia. Hän otti selvän, millä tapaa ukko sulkaansa teroitteli ja teroitettuansa näitä useampia kappaleita asetti niitä ukon saataville. Hän pyyhki ja puhalteli pölyä ja nuuskaa hänen pöydältään. Hän hankki uuden pyyhkimen hänen tolpollensa. Hän löysi ukon lakin, ilkeämään mitä maailmassa milloinkaan on ollut, ja asetti sen aivan hänen viereensä pikkuista ennen kuin ukko lähti kotiansa. Hän pyyhki ja hivautti ukon selkää, milloin tämä oli seinästä ryvettynyt. Vaan kaikesta tästä ei lähtenyt hyötyä vähäkään, niin kuin ei olisi mitään tehtykään. Saipa Chichiko viimein urkituksi hänen kotoisen elämänsä. Sai tietää, että ukolla oli täysikasvuinen tytär ja tällä kasvot myöskin sen näköiset kuin puitaisi niiden päällä öiseen aikaa herneitä. Tältä puolen päätti hän nyt tehdä rynnäkkönsä. Saatuansa tietää, missä kirkossa tyttärellä oli tapana sunnuntaisin käydä, asetti he Chichikov joka kerta hänen vastapäähänsä siistissä puvussa ja kaulus ankarasti tärkättynä. Yritys onnistui kuin onnistuikin. Vanha kanslisti järähti viimeinkin ja kutsui häntä luokseen teetä juomaan. Eikä enää aikaakaan niin kääntyivät asiat niin päin, että Chichikov muutti Ukon taloon, jossa hänestä tuli tuikin tarpeellinen apulainen. Hän osteli talon jauhoja ja sokeria. Hän kohteli tytärtä kuin morsianta konsanaakin, sanoi kanslistia papakseen ja suuteli hänen kättänsä. Virastossa olivat kaikki vakuutettuja, että helmikuun lopulla suuren paaston edellä pidetään häät. Rupesipa tuima kanslisti puhumaan esimiesten luona hänen eduksensa ja muutama ajan perästä pääsi Chichikovkin kanslistiksi, uuden paikan tultua avonaiseksi. Tämäpä nyt näkyy ollenkin pääasia, mitä hän oli tarkoittanut, hierautuessaan vanhan kanslistin tuttavuuteen, sillä samassa lähetti hän arkkunsa salaa kotia ja huomenna muutti sinne itsekin. Vanhaa kanslistia hän ei enää sanonut papaksi eikä enää suudellut hänen kättänsä. Häistä taas ei enää puhuttu yhtään mitään. Niin ne katosivat kuin tina tuhkaa, Kohdatessaan ukkoa hän kumminkin aina ystävällisesti puristi hänen kättään ja kutsui luoksensa teetä juomaan, Niin että vanha kanslisti, niin järkähtämätön ja kylmäkiskoinen kuin olikaan, joka kerran puisteli päätään jupisten. Petti kuin pettikin lemmon poika. Tämä oli vaikein kynnys. Tästä eteenpäin alkoi luistaa liukkaammin ja nopeammin. Hänestä tuli huomattu mies ja kaikkea hänessä näkyi olevankin, kaikkea mitä tässä maailmassa tarvitaan miellyttävä käytös liikkeissä ja kaupoissa sekä rohkeutta toimissa ja töissä. Näillä keinoin saavutti hän vähän ajan perästä niin sanotun leipäisän viran ja osasi hyvin käyttää sitä hyödykseen. Huomattava on, että juuri näinä aikoina ruvettiin ankarasti vainoamaan lahjan ottamista virastoissa. Näitä ahdisteluja ei Chichikko säikähtänyt, vaan käänsi ne omaksi parhaaksensa, osoittain sitä venäläistä kekseliäisyyttä, joka ilmaantuu ainoastaan ahdistuksen aikoina. Asia järjestettiin tällä lailla. Kun asianomainen hakija tultuansa virastoon papereitansa antamaan, jo oli pistämäisillään kättä taskunsa ottaaksensa sieltä tunnetuita joka paikkaan kelpaavia suosituskirjeitä, niin Tsitsikov kohta estelemään. Ei, ei, puhelihan hymyssuin. pidätele hakijan kättä. Te luulette, että minä en. Ei millään muuta. Sehän on meidän toimemme, meidän velvollisuutemme. Meidän tulee tehdä se ilman vähintäkään palkintoa. Siltä puolen saatte olla aivan huoletta. Huomenna on asianne toimitettu. Salika kysyäni niin vaan, missä te asutte. Teidän ei tarvitse itsenne pitää mitään murhetta. Me lähetämme ne teidän luoksenne. Ihastuksissaan riensi aivan lumottu hakija kotiansa. Kas se vasta mies on, jommoisia pitäisi olla joka paikassa. Sanalla sanoen, se on kuuluttaa ja kallista kiveä tämä mies. Mutta päivä, kuluu toinen, ei vaan kuulu papereita kotia, ei kolmantenakaan. Haki ja Siellä tulee tieto, ettei asiat ole pantu alkuunkaan. Haki kulla ja kalliin kiven luokse. Voi kuitenkin. antakaa anteeksi, puheli Tsitsikov erinomaisen kohteliasti, ottaen hakia kumpaisestakin kädestä. Meillä on ollut niin paljon työtä, mutta huomiseksi se valmistuu. Huomiseksi aivan varmaan minua todellakin oikein hävettää ja puhetta seurasivat aivan viehättävät liikkeet. Jos tuossa sattui aamunutun lievel menemään auki, niin käsi samassa rinsi asiata korjaamaan ja pidättämään lievettä. Mutta papereita vaan ei kuulu kotia huomenna, eikä ylihuomenna, eikä kolmantena päivänä. Haki alkaa arvella, ajatella, eikö hän vaan mitä ole merrassa. Hän kuulustelee ja tiedustelee. Kirjureille pitää antaa, sanotaan. Miksi ei? Minä olen aina valmis antamaan viisi kolmatta kopeikkaa kirjureille, huudahtaa hakija. Mitä sitten tuossa intoille, että vastataan hänelle? Niin se asia onkin. Kirjurit saavatkin viisi kolmatta kopeikkaa. Loput menee esimiehelle. Otsahansa silloin lyödä läimäyttää hoksaamaton hakija ja toruja. Sättiin pahanpäiväiseksi uudettavat ja virkamiesten hienostuneet kohtelijat käytökset. Ennen muina on edes tiesi selvästi, mitä tehdä. Kun annoit kanslian päämiehelle punareunaisen, niin oli kaikki selvillä. Mutta nyt menee valkoinen miestä päälle ja viikon saat vielä puuhata ja hommata ennen kuin asiat hoksaatkaan. Menkööt hiiden kattilaan virkamiesten vilpittömyys ja rehellisyys. Hakija. On kyllä oikeassa, mutta siksipä meillä ei nyt enää olekaan lahjakoiria. Kaikki ne esimiehet ovat kaikkein rehellisimpiä ja jaloimpia ihmisiä. Sihteerit vaan ja kirjurit ovat lurjuksia. Pian aukenevat Tsitsikoville avarammat alat. Asetettiin näet komitea jotakin kruunun rakennusta varten, johon oli määrätty suuret summat rahoja. Tähän komiteaan osasi hän päästä jäseneksi ja osoitti siinä pian erinomaista toimeliaisuutta. Komitea ryhtyi asiaan heti kohta. Kuusi ajasta aikaa puuhasi se tämän rakennuksen kimpussa, mutta ilman alako se lienee ollut haitallinen vai Tarveaineetko sopimattomia. Se vaan on varmaa, ettei kruunun rakennus noussut perustustaan ylemmäs. Sen sijaan ilmestyi kullekin komitean jäsenelle muilla haaroin kaupunkia kaunis uudemmallinen talo. Siellä mahtoi maalaa tuolla parempi. Komitean jäsenet rupesivat jo tulemaan hyvin varoihin. Yhdestä ja toisesta tuli jo perheekäs mies. Nyt vasta ja vasta nyt alkoi Chichikov vähitellen vapautua kieltäymyksen ja armottoman uhrautumisen tuimista lainsäännöistä. Nyt vasta lievensi hän pitkän pitkän paastonsa ja nyt nähtiin, ettei hän aina hyljännyt nautinnoita, joista oli osannut kieltäytyä tulisen nuoruuden päivinä, jolloin ei kukaan saata kokonaan hillitä itseänsä. Tulipa yhtä ja toista ylellistäkin. Hän hankki jotenkin hyvän kokin, hienoja paitoja Hollannin palttinasta, jo osti hän verkakin itselleen sellaista, ettei mointa ollut kellään koko läänissä. Tästä puolin rupesi hän pysyttelemään enimmästä päästä ruskeissa ja punertavissa valkosäkenisissä kankaissa. Jo oli hänellä hevosparki ja hän itse piteli sivullisen ohjasta, pakottaen sitä juoksemaan kiekkuroiden. Jo tuli hänelle tavaksi pestää ruumista pesusienellä ja odekolonin sekaisella vedellä jo tuli hänelle tavaksi ostaa jotenkin kallista saippuota, joka tekee ihon sileäksi. Mutta tuossapa määrättiinkin äkkiä entisen lallukan sijaan uusi esimies, sotaherra, ankaraherra, lahjanoton ja kaiken vääryyden vihaaja. Heti seuraavana päivänä pani hän jo kaikki virkamiehet pahempaa kuin pulaa, vaati tilit. Näki laskut vaillinaisiksi, näki vailinkeja joka haaralla. Huomasi samassa kauniit uudemmalliset talot ja Nytkö alkoi tutkinnot ja hutkinnot. Virkamiehet pantiin viralta pois. Uudemmalliset talot joutuivat kruunulle ja muutettiin mikä armeliaisuuslaitokseksi, mikä kouluksi sotamiesten lapsille. Niin meni herralta kaikki varat ja mahti kuin tuhka tuulee. Ja tsitsikovelta pahemmin kuin muilta. Hänen kasvonsa, niin miellyttävät kuin olivatkaan, eivät miellyttäneet uutta päällikköä. Mistä syystä, ties taivas. Välistä ei semmoiseen tarvitse olla syytä ensinkään. Ja niin rupesi päällikkö vihaamaan Chichikovia kuin kuolemata. Mutta hän kun sittenkin oli sotaherra, eikä siis tuntenut perinpohjin kaikkia siviliherraa, vehkeitä ja koukkuja, niin pääsivät jonkun ajan perästä rehellisen ulkomuodon ja teskentelytaidon avulla hänen suosionsa ja armonsa toiset virkamiehet. Eikä aikaakaan, niin oli uusi esimies vielä pahempain lurjuste käsissä, vaikka hän ollut osannut aavistaakaan heitä semmoisiksi hän oli päinvastoin tyytyväinen, että oli viimeinkin saanut oikeita virkamiehiä ja kehuja, kerskaili taidostansa, kun hän muka osasi erottaa ihmisiä. Virkamiehet pääsivät kokonaan hänen luonteensa ja tapansa perille. Kaikista hänen alamaisistaan tuli kauheita vääryyden vainoja. Kaikkialla, kaikissa asioissa he vainosivat sitä, niin kuin vainoaa kalamies ahraimella lihavata sampea. Ja vainosivatpa niin toimellisesti, että vähän ajan perästä oli joka miehellä, moni ahta tuhat kolikkoa taskussaan. Tähän aikaan palasivat totuuden tielle monet entisistä virkamiehistä ja pääsivät jälleen virkaan. Chichikov se yksinään vaan ei voinut hieroutua enää takaisin, vaikka kovinkin puuhasi hänen puolestaan kaikkialla käypäin suosituskirjeiden yllyttämänä ensimmäinen sihteeri. Tämä oli täydellisesti oppinut vetämään kenraalia nenästä, mutta tässä asiassa hän ei voinut saada toimeen yhtään mitään. Esimies näet oli sen mies, jota kyllä vedettiin hänen tietämättänsä kumminkin nenästä, mutta kun hänen päähänsä kerran oli joku ajatus iskenyt, niin siellä se sitten istui kiinni kuin rautanaula, eikä sitä sieltä saanut irti keinoilla eikä millään. Viisas sihteeri ei voinut saada aikoin muuta kuin, että Chichikovin virkatodistus kumminkin jäi puhtaaksi, ja siihenkään hän ei saanut esimiestä muutoin taipumaan kuin armahtavaisuudesta, Kuvatin hänelle liikuttavalla tavalla, kuinka surkeaan tilaan muka Chichikovin perhe oli joutunut. Jommoista hänellä kaikeksi onneksi ei ollutkaan. No, mitäpä tästä? Virkkoi Chichikov. Koukkuu kävi, koukusta kirposi. Sinne meni. Ei auta itku hädästä. Toimeen tässä pitää käydä. Ja niin hän päätti alkaa asiat uudelleen päästä asti. Uudelleen varustautua kärsivällisyydellä uudelleen kieltäytyä kaikesta, vaikka olikin jo alkanut niin hauskan ja hupaisan elämään. Täytyy muuttaa toiseen kaupunkiin, tehdä itsensä siellä ensitunnetuksi. Ei ottanut asiaa oikein menestyäkseen. Varsin lyhyen ajan kuluessa täytyi hänen vaihtaa pari kolme tointa. Ne olivat näet kovin halpoja, likaisia. Huomattava on, että Tsitsikov oli siivoin ja siistin mies, mitä maailmassa milloinkaan on ollut. Vaikka hänen ensi alussa oli käytynytkin oleskella epäsiivoissa seurossa, niin sydämessänsä hän kumminkin aina säilytti puhtauden. Hän tahtoi, että virkahuoneessa pöydät olisivat petsatuita ja kaikki muukin sievää ja somaa. Ei hän puheessa milloinkaan käyttänyt rumaa sanaa. Hän tunsi loukkausta silloin, kun muidenkin puheesta puuttui tarpeenmukainen kunnioitus säätyä ja arvoa kohtaan. Lukijan on luulakseni mieluista tietää, että hän muutti alusvaatteetakin joka kolmas päivä. Kesällä Kuumana aikana muutettiin niitä joka ainoakin päivä. Vähinkin paha lemu loukkasi häntä. Senpä vuoksi kun Pekko illoin tuli häntä riisumaan ja vetämään saappaita jalasta, hän aina pisti neilikan nenänsä. Ja monessakin tapauksessa olivat hänen hermonsa herkkiä kuin nuorella tytöllä. Siksipä tuntuikin hänestä raskalta joutua jälleen niihin piireihin, joissa kaikki tuli paloviinalta ja kaikki käytös oli kömpelöä. Hän koetti kyllä rohkaista mieltänsä, mutta laihaksi meni mies kuin menikin. Oikein vehreäksi kävi hän kasvoltaan kovin aikoina. Hän oli jo ruvennut lihoamaan ja käymään niihin arvokkaisiin pulleihin muotoihin, jommoisessa lukija näki hänet tutustuessaan hänen kansansa. Ja jo oli hän peili vilahdellen alkanut haaveilla kaikenlaisia kauniita asioita. Muijaa ja lastenkamaria ja aina oli hymy seurannut näitä ajatuksia. nyt, katsahdettuansa sattumalta peiliin, hän saattanut olla huudahtamatta, Hyvänen aika! Kuinka minusta on tullut pahan näköinen! Sen komi ei hänen mielensä pitkään aikaan tehnyt kurkistella peiliin. Mutta kaikki kärsi vaan meidän sankarimme. Kärsi lujana, maltillisena ja pääsi viimein tullivirkamieheksi. Huomattava on, että tämmöinen virka oli jo kauan aikaa ollut hänen salaisten toiveittensa määränä. Hän näki, kuinka kalliita ulkomaisia kapineita oli tullin virkamiehillä. Mimmoisia posliniastioita ja pitsejä he lähettelivät tädilleen ja sisarilleen ja serkuilleen. Monasti oli hän jo huoahtanut. Annas, jos pääsisi tulliin. Siellä on rajakin lähellä ja ihmisetkin sivistyneitä. Entäs niitä paitoja hienosta hollannin palttinasta, jommoisia siellä saa? Tällöin vielä, se on lisättävä, mietiskeli, erästä erinomaisen laatuista franskan saippuota, joka tekee ihon aivan tavattoman valkoiseksi ja posket vereviksi. Mikä sen saippuan nimi oli ties taivas, mutta semmoista vaan piti hänen arvelunsa mukaan löytymän rajalla. Kauan aikaa oli jo hänen mielensä tehnyt päästä tulliin, mutta häntä olivat aina pidättäneet kaikenlaiset edut rakennuskomiteassa ja hän oli tuumanut varsin järkevästi näin. Tulli on kyllä hyvä asia, mutta eihän se sittenkään ole vielä muuta kuin kaksi pyytä katolla. Mutta komitea se on sitten kipyy pivossa. Mutta nyt päätti hän päästä tavalla tai toisella tulliin. ja sinne hän pääsikin. Uuteen toimeensa ryhtyi hän tavattomalla innolla. Luonto itse näkyi määränneen hänet tullivirkamieheksi. Mointa sukkeluutta, tarkkuutta ja huomaavaisuutta ei oltu siihen, saakka vielä nähtyä eikä edes kuultukaan. Kolme neljä viikon perästä oli hän jo niin täydellisesti päässyt tulliasiain perille, että tiesi kaikki tyyni. Ei hänen tarvinnut mitata eikä punnita. Tavaralistasta hän jo osasi sanoa, kuinka monta kyynärää verkaa tai muuta kangasta missäkin mytyssä oli. Hänen maksoi ottaa vain käsiinsä tavarakäärin, niin jo osasi sanoa, mitä se painoi. Mitä taas se etsiskelyihin tulee, niin oli hänellä siinä omain toveriensakin puheen mukaan oikea koiran paino. Ihmetellä täytyykin nähdessään, kuinka hänellä riitti malttia tutkimaan ja kopeloimaan joka ainoata nappiakin. Ja kaiken tämän hän teki kuolettavalla kylmäkiskoisuudella, mutta samassa tavattomalla kohteliaisuudella. Ja sillä välin, kuin matkustelevaiset intoilivat ja kuohuivat vihan vimmassa ja tunsivat oudon halun lyödä rikkiä ja musertaa hänen miellyttävän ulkomuotonsa, hän ei muuttunut vähäkään kasvoissaan enempää kuin kohteliassa käytöksessä, vaan puheli näin. Sallikaa minun pikkuruisen häiritä teitä ja pyytää nousemaan ylös. Tahi, Olkaa hyvä, rouva, käykää tänne toiseen kamariin, siellä on erään meidän virkamiehemme rouva, jolla olisi teille jotakin sanomista. Tahi, suvaitkaapas, minä vaan vähäisen ratkoa rapsautan turkkinne vuoria. Ja niin sanoessa hän veti vuorin ja päällisen välistä shaaleja ja huiveja kylmäversenä kuni omasta arkustaan. miestenkin täytyy tunnustaa, että tämä oli piru eikä ihminen. Hän haeskeli ja nuuski pyörissä aisoissa, hevosen korvissa ja ties missä kaikissa paikoissa, jonne ei kertomuksen kirjoittajan mieleen ikänä johtuisi mennä kurkistamaan. Ja jonne ainoastaan tullivirkamiesten on lupa kurkistella. Siksipä matkustaja Raukka päästyä viimein raja yli ei vielä moneen minuuttiin päässyt toipumaan hämmästyksestänsä. Hän ristieli silmiä vaan virkkain. No älähän muuta, niin oli hänen tilansa tuo matkustajan kuin koulupojan, joka on päässyt rehtori huoneesta, jonne rehtori oli kutsunut hänet saamaan varoitusta, vaan olikin sen sijaan antanut hänelle aivan odottamattomasti selkäsauna. Vähän ajan perästä pani hän salakauppiat kovin ahtaalle. Tämä mies oli kaikkein puolan juutalaisten epätoivo ja hämmästys. Hänen rehellisyytensä ja lahjomattomuutensa oli järkähtämätön, melkeinpä luonnoton. Hän ei edes käyttänyt omaksi hyödykseen kaikenlaisia takavarikkoopantoja tavaroita ja monenlaisia pikkuesineitä, joita ei kirjoiteta kruunun omiksi liiallisten luettelojen karttamiseksi. Tämmöinen vilpitön palvelus vailla kaikkea oman voiton pyyntöä ei voinut olla herättämättä yleistä ihmettelyä eikä tulematta esivallan tiettäviin. Hän sai virkaylennyksen ja teki kohta sen jälkeen ehdotuksen kaikkein salakauppiasten kiinniottamisesta, pyytäen vaan apua saadakseen itse panna ehdotuksensa toimeen. Hänelle annettiinkin heti joukko sotamiehiä ja rajaton haeskelemisen valta. Tätä hän juuri oli tahtonutkin. Siihen aikaan oli perustunut suuri salakauppiasten yhteys, visusti ja tarkasti harkittu. Miljoonia lupasi voittoa tämä julkea hanke. Chichikov oli kauan aikaa tiennyt tästä liitosta, mutta oli antanut jyrkästi kieltävän vastauksen liiton asiamiehille, jotka olivat tulleet häntä lahjomaan. Ei vielä, oli hän sanonut kuivakiskoisesti. Mutta nyt, saatuaan haltuunsa kaikki tyyni, antoi hän heti tiedon liitolle. Nyt sopii, oli hän sanonut. Laskut oli tehty täsmälleen. Tässä oli hänellä mahdollisuus voittaa yhdessä vuodessa sen verran, mitä muutoin ei olisi voittanut kahdessa kymmenessäkään ennen hän ei ollut tahtonut ruveta heidän kanssansa mihinkään liittoon, niin kauan kuin oli pelkkä alhainen käskyläinen, jolloin hän ei saattanut ansaita suuria summia, mutta nyt, nyt oli laita aivan toinen. Nyt sopi hänen määrätään, mitkä ehdot vaan itse tahtoi. Saadaksensa asiat käymään luontavammin taivutti hän puolelleen erää virkakumppaninsa, joka ei voinut kestää kiusasta, vaikka olikin jo harmaa pää. Kaupat tehtiin ja yhteys ryhtyi toimeen. Alku oli loistava, Lukija on kaiketikin monta kertaa kuullut vanhan kertomuksen espanjalaisista lampaista, jotka astua kopsuttivat rajan yli kaksinkertaisissa turkeissa ja toivat valeturkinnalla miljoonan arvoisen määrän Brabantin pitsejä. Tämä tapahtui juuri silloin, kun Chichikov palveli tullissa. Eli hän olisi ollut mukana liitossa, niin ei olisi juutalaisten kuuna kullan päivänä onnistunut saada tätä hanketta perille. Kolmen neljän tämmöisen lammasmatkuen kuljettua rajan yli ilmaantui kummallekin virkamiehelle 400 000 ruplaa pääomaa. Chichikov kuului saaneen kuudettakin 100 000 tähän, kun oli rohkeampi. Taivas ties kuinka suunnattomiin nämä summat olisivat kasvaneet, ka ellei lempo olisi lehahtanut ystävysten väliin. Hitto riivasi heidät, niin että he suorastaan sanoen kiukustuivat ja riitautuivat toisiinsa ihan ilman syytä. Puheen kiihkossa tai Kuka ties vähän humalapäissäänkin sanoa Tokasichichukun kumppaniansa kierroksi mieheksi. Toinen, vaikka todella olikin niin otti tuosta kumminkin pahoin suuttuakseen ties mistä syystä ja vastasi kiivasti ja tavattoman röyhkeästi juuri näillä sanoilla. Sen sinä valehtelet. Minä olen valtioneuvos enkä kierromies, mutta sinä, sinä, sinä juuri olet kiero. Ja sitten hän vielä liitti noin pikkuisen pistopuheen harmissaan niin justiin. Vaikka hän siis tällä tapaa kokonaan kumosi kumppalinsa, antaa hänelle sanat takaisin ja vaikka nuo sanat, niin justiin, olivat kyllä mahtavat. Niin ei hän kumikaan tyytynyt tähän, vaan lähetti salaisen kanteen Tsitsikovista. Kerrotaan sitä niinkin päin, että heillä oli muutoinkin ollut keskenänsä riitaa ja rettelevä. Ja että riidan kapulana oli ollut mua naikkonen tuore ja terve kuin mehevä nauris. Tulliherran puheen mukaan oli jo miehiäkin palkattu, joten piti illan pimeässä kaukaisella poikkikadulla antaa selkäsauna. Riitaveljekset saavat kumminkin pyyhkiä partaansa kumppaneineen, sillä Naikkonen suostui erääseen kapteeni Shamsharevin. Niin sitä kerrottiin, mutta kukapa sen ties, miten asian laita oikein olikaan. Arvatko lukia itse loput, jos haluttaa. Pääasia vaan on se, että virkamiesten liitot salakauppiaiden kanssa tulivat tiedoksi. Valtioneuvos joutui tosin itsekin perikatoon, mutta pihtiinpä saattoi hän kumppalinsakin. Tulliherrat vedetti oikeuteen. Kaikki heidän omaisuutensa pantiin takavarikkoon ja kaikki tämä tulla pyrähti äkisti kuin ukkonen heidän ylitsensä. Nyt vasta he toipuivat kuin häkäunesta heräten ja näkivät kauhistuksella mitä olivat tehneet. Valtioneuvos ei kestänyt kohtalon kovaa iskua. Hän hukkui jonnekin syrjäisiin seutuihin, mutta kollegian se kesti. Hän osasi kätkeä osan rahoja, huolimatta tutkintoon tulleiden virkaherrain tarkasta vainusta. Hän pani liikkeelle älynsä hienoimmatkin mutkat ja metkut. Siksi oli hänellä kyllin kokemusta. Siksi tunsi hän kyllin hyvästi ihmiset. Missä vaikutti hän miellyttävällä käytöksellä, missä liikuttavalla puheella, missä suitsutti hän liehakoimisen suloista savua, joka ei milloinkaan asiata tärvele, missä pistää sujautti rahoja kouraan? Sanalla sanoen laittoi asiat sille tolalle, ettei häntä eroitettu niin häpeällisellä tavalla kuin kumppalia, Vaan pääsi kuin pääsikin rikosoikeuden käsistä. Mutta pääomaa hänelle ei enää jäänyt. Eikä noita kaikenlaisia ulkomaisia kabineitakaan. Ne joutuvat nyt muiden halullisten haltuun. Hänelle jäi kymmenkunta tuhatta ruplaa rahoja, jotka oli kätketty kovana ja varalta. Pari tusinaa paitoja hollantilaisesta palttinasta ja vähäiset vaunut jommoisissa naimattomat herrat tavallisesti kulkevat sekä kaksi maaoriaa, kuski Selifania, lake ja Pekko. Sitä paitsi antoivat hänelle sääliväiset tullivirkamiehet vielä viisi kuusi palasta sellaista saippuota, joka pitää ihon verevänä. Siinä kaikki. Ja tuommoisessa tilassa oli nyt meidän sankarimme taas. Tuommoinen kova onni se nyt jälleen raukesi hänen ylitsensä. Tämä oli hänen mielestänsä kärsiä totuuden tähden. Nyt luulisi, että hän tällaisten myrskyjen, koetusten, kohtalon iskujen ja elämän surujen jälkeen poistuu jäljelle jääneiden 10 000 ruplan kanssa johonkin syrjäiseen kaupungin hiljaisuuteen. Ja siellä sitten elää nuhjusta ikänsä kaiken karttunaisessa aamunutussa Istuen matalan kartanoakkunassa ja katselen sunnuntaisin talonpoikaan tappelua kadulla tahi. Raitista ilmaa hakeaksensa lähtien kanakoppeliin omin käsin tunnustelemaan keitettäväksi määrättyä kanaa. Niin. Siellähän viettää hiljaisen vaan tavallaan myöskin jotakin hyötyä tuottavaa elämänsä loppupäivät. Mutta niinpä ei käynyt. Hänen tahtonsa lujuus oli lannistumaton. Se täytyy tunnustaa sen kaltaisten kohtausten jälkeen, joissa oli kyllältä, ellei hän juuri ihmisen kuolettamiseen, niin ainakin hänen taltuttamisensa ja masentamisensa. Senkään kaltaisten kohtausten jälkeen hänen käsittämätön intohimonsa ei sammunut. Hän murehti. Hän oli suuttunut. Hän nureksi koko maailmaa vastaan. Hän moitti kohtaloa vääryyden tekijäksi. Hän valitti ihmisten vääryyttä. Eikä sittenkään saattanut olla ryhtymättä uusiin ponnistuksiin. Sanalla sanoen, hän osoitti semmoista malttia, että sen rinnalla kutistuu mitättömäksi saksalaisen puisevan malatti, joka jo itsestäänkin asuu hänen hitaisessa laiskassa verenkulussaan. Tsitsikovissa sen sijaan veri keikkui ja kuohahteli. Ja paljon siinä kysyttiin järjen hallitsemaa tahtoa, kun piti suistaa ja hillitä kaikki se, mikä pyrki ilmoille elamoimaan. Hän harkitsi, eikä ollutkaan hänen harkintansa kaikkea totuutta vailla. Miksikä juuri minä? Miksikä juuri minun piti kärsiä? Kukas nykyjään palveluksessaan torkkuu? Kaikkihan ottavat. En minä ole saattanut ketään onnettomuuteen. En ole leskiä ryöstänyt. En ole ajanut ketään mierontielle. Minä hyödytin itseäni siellä, missä rikkautta oli ja runsautta. Minä otin siellä, missä otti toinenkin mies. Ellei minä olisi huolinut, niin olisivat huolineet muut. Minkäs tähden muiden käy hyvin? Ja miksi juuri minun pitää hävitä ja maan matona kadota? Ja mikäs minä nyt olen? Mihinkä minusta nyt on? Millä silmillä minä nyt rohkenen katsoa kunnioitettavaa perheen isää silmiin? Kuinkas minä en tuntisi oman tunnon vaivoja tietäessäni eläväni maailmassa työtönnä, toimetonna? Ja mitä sanovat sitten lapseni? Niin, sanovat he, semmonen peijakas se meidän isä oli ei jättänyt lapsillensa mitään perintöä. Chichikov, kuten jo tiedämme, piti hellää huolta jälkeisistänsä. Kovin se on hellä asia. Moni kuka ties ei pistäisikään kättään niin kovin syvälle, ellei nousisi tuo monen kysymys. Ja ties miten se nousee. Mitä muka lapset sanovat. Ja siksipä nyt tämä esi-isän alku varovaisena kuin kissa katsahtaa toisella silmällä sivuun, eikä muka isäntä ole näkemässä ja Alas, sitten sieppailla mitä lähinnä on. Oli se sitten saippuota tai kynttilöitä tai talia, vaikkapa kanaria lintukin. Eihän mitään hylkää. Niin valitti ja meidän sankarimme. Vaan toimeliaisuus ei sittenkään kuolehtunut hänen mielessänsä. Kaikki oli siellä valmiina rakennukseen, odotellen vaan suunnitelmaa. Ja vielä kerran hän kutistui, vielä kerran hän alkoi työlään elämän. Vielä kerran hän kieltäytyi kaikesta. Vielä kerran hän laskeusi puhtaudesta ja somuudesta alas likaan ja halpuuteen. Paremman toimen puutteessa rupesi hän asian ajajaksi. Tämä ammatti ei ollut vielä siihen aikaan saanut kansalaisoikeutta. Sitä lykittiin joka haaralta. Huonossa arvossa piti sitä oikeuksissa alhaisten virkamiesten mitätön joukko. Itse asioittajatkaan eivät sille suurta kunniata omantaneet. Asianajajat olivat tuomitut tuntikautisiin odotuksiin ylhäisten eteisissä, kärsimään tylyyttä ynnä muuta sellaista. Hätä se kumminkin saattoi hänet tähän. Muun muassa sai hän ajakseen tämmöisen asian. Saada pantatuiksi muutama sata talonpoikaa orpojen kassaan. Itse hovin tila oli kokonaan rappiolla. Sen olivat rappiolle saattaneet eläintaudit, petolliset voudit, katovuodet, Ruttotaudit, joihin paraat työmiehet olivat kuolleet, ja vihdoin myös löyhämielinen hovin herra itsekin, joka koristeli taloansa Moskovassa aivan uusimman mallin mukaan ja oli siihen menettänyt koko omaisuutensa viimeisen robon saakka, niin ettei enää ollut mitä syödä. Siksipä piti vielä viimeiset jäljellä olevat talonpojat panna panttiin. Tämmöiset panttiinpanot kruunulle olivat siihen aikaan vielä jotakin uutta, johon ei ryhdytty niin aivan pelottomasti. Chichikov asianajajana taivutti ensin kaikki virkamiehet puolelleen, niin kuin tiettyä on. Ei ilman tämmöistä edelläkäypää taivuttamista saa toimeen vähintäkään asiata. Pitää edes pullollinen madeiraa ajaa jokaisen kulkkuun. Niin. Taivutettuansa nyt kaikki asianomaiset puolelleen ilmoitti hän, että semmoinen ja semmoinen nyt on asia. Toinen puoli talonpojista on kuollut. Ja senpä vuoksi, jottei ei sitten tulisi enää rettelöitä, niin... No ovathan ne henkikirjoissa, sanoi sihteri yksi kuolee pois ja sen sijaan syntyy toinen. Maailmassa on tapa Sihteeri osasi puhua soinnuissa, kuten näkyy. Mutta sankarissammepa välähti samassa ajatus. Valoisin, mitä ihmisessä milloinkaan on välähtänyt. Onpas minua pölkkypää, virkkoi hän itsekseen rukkasia haen ja rukkaset ovat vyöllä. Minä otan ja ostan kaikki nuo kuolleet talonpojat ennen kuin uudet henkikirjat laitetaan. Ostan niitä esimerkiksi tuhannen sielua ja orpoin kassa antaa niistä esimerkiksi 200 ruplaa kappaleesta. Siinähän on jo 200 000 pääoma ja aikakin on nyt sopiva. Äskettäin liikkuu ruttotauteja, väkeä on kuollut. Jumalan kiitos enemmänkin. Hovin herrat ovat eläneet huimasti ja menettäneet korttipöydässä kelpalailla. Kaikki on samonnut Pietari virkoja hakemaan. Maatilat on jätetty levääperää, niitä hoidetaan huonosti. Verojen maksu käy vuodesta vuoteen vaikeammaksi. Ilo mielellä he luovuttavat ne minulle joka mies jo siitäkin syystä, että pääsevät maksamasta henkirahaa heidän edestäänsä. Saattaa vielä niinkin käydä, että yksi ja toinen maksaa minulle selvät rahat, kun vaan otan. Kyllähän siinä on vaikeutta ja paljon puuhaa ja vähän peloittaa kanssa, ettei kävisi hullusti ja nousisi vielä juttuja. No niin, mutta turhan päätekö se järkikulta sitten on ihmiselle annettu? Pääasia on kumminkin siinä, että asia näyttää kaikille kovin kummalliselta. Ei kukaan ota sitä uskoaksensa. Totta, kyllä, ettei talonpoikia saa ostaa eikä niitä pantatakaan ilman maata. Mutta minäpä ostankin ne siirrettäväksi niin juuri siirrettäviksi. Nykyjään saa Taurian ja Hersonin lääneessä maata ihan ilmaiseksi, ota vaan ja asu. Sinne minä heidät siirränkin. Hersonin lääni minä heidät siirrän. Eläköt siellä ja olkoot. Ja mitä taas siirtämiseen tulee, niin sen saattaa tehdä lain ja asetusta mukaan. Jos vaaditaan todistusta talonpojista, niin miksei? Kyllä minä hankin todistuksen, jonka kapteeni Ispravnikka on allekirjoittanut omalla kädellä tilan nimeksi sopii panna Chichikovin kylä, taikka ristimänimeni mukaan Pavlovskin kylä. Tällä tapaa syntyi sankarimme päässä tämä kummallinen aia. Kiittänevätkö häntä siitä lukijat, sitä en tiedä, mutta tekijän kiitollisuutta on vaikea lausuakaan. Sillä oli miten oli. Ellei Chichikovin päähän olisi tämmöistä ajatusta tullut, niin ei olisi tämäkään kertomus ilmaantunut maailmaan. Ristittyen silmänsä, kuten venäläinen konsanaankin ryhtyi hän toimeenpanemaan aikeitansa. Ollen muuttavinaan asuinpaikkaa. Ja muilla tekosyillä läksi hän liikkeelle, pistäytyen yhteen ja toiseen nurkkaan meidän valtakuntaa. Lijatenkin niihin, jotka olivat muita enemmän kärsineet tapaturmia, katoa vuosia, ruttotauteja ynnä muuta sellaista. Sanalla sanoin sinne, jossa hänellä oli toivo saada mukavammin ja huotavimmalla hinnalla ostaa tarvitsemansa väkeä. Hän ei kääntynyt umpimähkään minkä tilanomistajan puoleen hyvänsä, vaan huolellisesti valikoitsi mieluisiansa ihmisiä, taikka semmoisia, joissa tämänkaltaiset kaupat kohtasivat vähimmän vastusta. Hän koetti ensin aina tutustua ihmisten kanssa, miellyttää heitä, saadaksensa sitten talonpoikia enemmän ystävyyden kaupalla kuin suoranaisella ostolla. Älköötpä siis lukijat moittikokkaan tekijätä, jos tähän asti esiin tulleet henget eivät ole heitä miellyttäneet. Syy on Chichikovin. Tässä on hänellä täysivalta. Meidän on seuraaminen. Menkö hän minne hyvänsä? Mutta kenties vaaditaan lopullista, tesmällistä piirrettä. Mimmoinen mies hän oikeastaan on sivellisessä katsomassa? Hän ei ole sankari täynnä täydellisyyttä ja hyviä avuja. Sen näkee selvään. Mikäs hän sitten on? Konnako siis vai? Miksikä konna? Miksikä ollaan niin ankaria lähimmäistä kohtaa? Nykyaikana ei meillä ole konnia. Meillä on vain hyväaikeisia ja miellyttäviä ihmisiä, mutta sellaisia, jotka yhteiseksi häpeäksi tarjoaisivat kasvonsa yleisön korvapuustille. Semmoisia lienekö kaikkiansa pari kolme miestä ja nekin puhuvat jo nykyjää hyvistä avuista. Oikeampi on sanoa häntä isännäksi, hankkimisen taitavaksi mieheksi. hankkiminen. Siinä se kaiken syy on. Juuri hankkimisen tähden on syntynyt juttuja, joille maailma on antanut nimen likaisen puoleiset. Semmoisessa luonteessa on kyllä jotakin kammottavaa ja se sama lukija, joka elämänsä tiellä on ruvennut semmoisen miehen ystäväksi, hänen kanssansa olemaan ja hauskasti viettämään elämätä, tämä sama lukija se on katsova hänen karsaasti, jos hän ilmaantuu draaman tai kertoilman sankarina. Mutta viisas on se, joka ei hylkää minkäänlaista luonnetta, vaan luoden siihen tarkastavan katseen tutkii sitä syvimpiä syitä myöten. Pian ihmisessä muuttuu kaikki. Ei aikaakaan niin jo on hänen sisässään kasvanut mato, joka imemällä on itsensä imennyt kaikki elämän nesteet. Ja kuinka usein on sattunut, ettei ainoastaan suuri intohimo, vaan mitätön himo johonkin vähäpätöisen on kasvanut siinä ihmisessä, joka oli syntynyt suurempainkin töitten tekijäksi on kasvanut ja pakoittanut hänet unhoittamaan ylevät ja pyhät velvollisuudet ja pitämään mitätöntä rihkamata ylevänä ja pyhänä. Lukemattomia kuin meren hieta ovat inhimilliset intohimot. Ja kaikki he alussa ovat vähäisiä ja kauniita ja tottelevat ihmistä. Sitten vasta yltyvät ne hänen julmiksi tyranneikseen. Miekkoinen se, joka on valinnut itselleen kauniimman intohimo. Hänen onnensa se kasvaa ja kymmenkertaiseksi lisääntyy hetkestä hetkeen ja yhä syvemmälle ja syvemmälle hän tunkeutuu sielunsa loppumattomaan paratiisiin. Vaan ei se ole raskasta, ettei sankari tyydytä. Raskasta on sydämessä se poistumaton vakuutus, että lukijat olisivat saattaneet olla tyytyväisiä tähän samaan sankariin, juuri samaan Chichikoviin ellei tekijä olisi katsahtanut syvemmälle hänen sydämeensä, ellei olisi liikauttanut sen pohjalla sellaista, mikä pujahtaa ja lymyy pois maailman silmistä, ellei hän olisi ilmi tuonut salaisimpia ajatuksia, joita ei ihminen usko kellenkään toiselle, vaan olisi näyttänyt hänet semmoisena ja jommoisena hän näkyy koko kaupungille, Maniloville ja muille. Silloin olisivat kaikki olleet hyvillään ja pitäneet häntä huvittavana henkenä. Vähät siitä, etteivät olisi hänen kasvonsa eikä hänen muotonsa liikkuneet ja liehuneet ilpoisen elävänä silmien edessä. Sen sijaan kun kirja olisi päästy loppuun, ei olisi sielussa tuntunut mitään häiritystä. Olisi sopinut vallan hyvin jälleen istua korttipöytään, joka huvittaa koko Venäjän maata. Niin, hyvät lukijat. Te ette soisi näkevänne paljastettua inhimillistä vajavaisuutta. Mitäs siitä on hyötyä, sanotte te? Emmekös me tiedä itsekin, että maailmassa on paljon halpaa ja typerätä? Useinhan me niinkin näemme sellaista, mikä ei ole ensikään lohduttavaista. Esittäkää sen sijaan meille jotakin kaunista, hupaista. Antakaa meidän unohtaa. Mitäs sinä Veikkonen semmoista, mulle aina puhut, että talousasiat käyvät huonosti, puheli tilanomistaja Voudillensa. Kyllä minä sen tiedän sanomattasikin. Eikö sinulla muuta puhetta olekaan vai? Anna minun unohtaa tämä kaikki, olla tietämättä sitä. Sitten olen onnellinen. Ja niinpä ne rahat, joilla olisi asiat saatu vähän parannetuiksi, käytetään kaikenlaiseen semmoiseen, jonka avulla päästään unhotukseen. Niin nukkuu järki, joka kuka ties olisi keksinyt sen lähteen oivallisia keinoja. Mutta nyt menee tila kuin meneekin vasaramarkkinoille. Ja tilanomistaja lähtee pitkin maita maailmoita unohdusta hakemaan. Valmiina hedänpakoituksesta pakoituksesta halpuuteen, jommoista ennen vanhaa olisi itsekin kauhistunut. Vielä tulee tekijän osaksi syytöksiä niin sanottujen patriottien, eli isänmaan ystävän puolelta, jotka tyyneesti istuvat nurkissansa ja toimivat aivan toisenlaisessa asioissa. Kokoavat rahaa ja hankkivat hyviä päiviä muiden kulunnilla. Mutta jos vaan jotakin semmoista tapahtuu, mikä heidän mielestänsä loukkaa isänmaata. Jos vaan ilmaantuu semmoinen kirja, jossa väliin sanotaan katkeraa totuutta. Niin heti juoksee heitä joka nurkasta esiin kuin hämähäkkejä, jotka ovat nähneet kärpäsen takertuneen heidän verkkoonsa ja niin nostetaan huutoja ja Onko tuo nyt sopivata tuoda semmoista julkisuuteen, saattaa se kaikkien kuulupiin? Kaikki mitä siinä on kerrottu, meidän omammehan se on, onko tämä laitaa? Entäs mitä sanovat ulkomaalaiset? Onko hauska kuulla muilta pahoja puheita omasta itsestä? Ettekö te luule sen tekemään kipeätä, ettekö te luule, että me olemme patrioteja? Tuommoisiin visaisiin muistutuksiin, varsinkin mitä ulkomaalaisista sanottiin, en tosiaankaan osaa keksiä mitään vastaukseksi. Vai kelpaisiko tämä? Oli kerran syrjäisessä seudussa Venäjän maata kaksi miestä. Toinen oli perheen isä nimeltä Kifa Mokiewicz. säveän mies, joka vietti päivänsä aamunuttuisessa asussa. Perheestänsä hän ei suuria huolinut, hänen elämänsä oli enemmän syväaatteista laatua. Hänen tutkimuksensa esineenä oli näettään laatuinen, hänen puheensa mukaan filosofillinen kysymys. Nyt niin kuin esimerkiksi eläin, puhelihan kävelen huoneensa lattialla, eläin syntyy alastonna. Miksikä juuri alastonna? Miksei se synny linnunlailla? Miksei se puhkeaa munasta? Onko tuo luonto sentään vähän kummallinen? Tuota noin, mitä syvemmälle siihen tunkeutuu, sitä vähemmin sitä ymmärtää. Niin ajatteli mies Kifa Mokievich. Mutta se ei ole pääasia, Toinen mies oli Moki Kifovic, hänen poikansa. Tämä oli niin kuin sanotaan raavas mies. Sillä välin kun isä tutkija ajatteli eläimen syntymistä, pojan harteva 20-vuotias luonne pyrkimällä pyrki keikkumaan. Ei hän osannut keveällä kädellä käydä mihinkään. Toiselta ihmiseltä joko käsi rusahtaa tai paisen nenälle nousee. Omassa talossa sekä naapurissa juoksi häntä pakoon jokainen hänet huomattuansa. Talon piiasta aina koiraa asti. Oman sänkynsäkin näet oli särkänyt palasiksi. Semmoinen oli Moki Kifovic. Olen yleensä kumminkin hyvä sydäminen mies. Mutta se ei ole pääasia. Pääasia on tämä. Kuulehan toki, hyvä herra Kifa puheli isälle oma sekä vierasväki. Kovihan sinulla on kova tuo Moki Kifovic. Ei näitä anna rauhaa kellenkään. Semmoinen velikulta se on. Niin, kyllähän se on vähän vallaton, onhan se sitä, vastasi isä. Äh. Niin, kyllähän se on vähän vallaton, onhan se sitä, vastasi isä. Mutta minkäs mä teen? En minä nyt enää rupea tappelemaan hänen kanssaan, ja minähän siitä syyhyn tulisin. Ankara mukaan olen isä. Hän on, ymmärrättehän, kunnianhimoinen mies. Jos häntä nuhtelisi tuon ja toisen kuulle, niin kyllähän tauttuisi. Mutta julkisuus näet, sehän on paha asia. Kaupunki saa kuulla ja koiraksi häntä nimittävät. Mitä? Luuletteko te, ettei tämä ole minun haikea kuulla? Vai en minä ole isä? Jos minä tutkin filosofiaa ja minulta jonkun kerran puuttuu aika, niin enkö mä sitten olekaan isä? Olenpas, näettekös. Olenpas vaan isä, minä olen. Hitto viekö, olen minä. Tässä istuu minulla Moki Kipovic. Tässä sydämessäni ja Kifa Mokievich rupesi lyömään nyrkillä kovasti rintaa. Se tuli aivan vimmaan. Ja vaikkei hänestä muuta tulekaan kuin koira, niin älköyt hän saako minulta sitä tietää. Älköhän hän isä olko poikansa pettäjä. Osoitettuaan tämän isän tunteet. Hän jätti Moki Kifovicin jatkamaan sankaritöitä ja palaten itse jälleen lempiaiheeseensa tehdä tokaisi äkkiä esimerkiksi tämän kysymyksen. Mutta jos nyt norsu syntyisi munasta, niin kyllä kai siinä pitäisi olla kovin paksu kuori. Ei sitä saa tykinkään luodilla puhki. Niin, pitää keksiä joku uusi ampumakone. Niin elelivät aikojansa rauhallisessa nurkassaan nämä miehet, jotka aivan odottamatta, kun ikkunasta pilkistivät ulos kertomuksemme lopulla, kainosti vastataksensa muutamain innokasten patriotien syytökseen. Patriotien, jotka siihen saakka rauhassa olivat harrastaneet jotakin filosofiaa, tai varojansa kasvattaneet hellästi rakastamansa isänmaan kulungilla. Ja jotka eivät ajattele sitä, kuinka ihminen välttäisi pahan työn, vaan ainoastaan sitä, kuinka hän välttäisi sen, etteivät ihmiset puhuisi hänen pahasta työstään. Vaan ei. Ei ole patriotismi, eikä ensimmäinen tunnemoitetten syynä. Siinä piilee jotakin muuta. Miksipä sitä salajaisin? kukapas virkkaisikaan pyhän totuuden ellei juuri tekijä. Te pelkäätte syvällä luotua katsetta. Te pelkäätte itsekin heittää johonkin katsetta syvällä. Te rakastatte vain heittää ajattelemattomia vilkauksia kaikkeen. Te naurattekin sydämen pohjasta Tsitsikoville. Jopa kenties kiitättekin tekijätä arvelen, ei se ja se seikka sentään ollut niinkään hullusti huomattu. Mahtaa se tekijä sentään olla iloinen mies ja näin sanottuanne. Te käännytte oman itseenne toista vertaa suuremmalla ylpeydellä ja itsenne tyytyväisinä myhähdellen te liitätte. Täytyy todellakin tunnustaa. Kummallista, lystikästä väkäistä sentään on monessa paikassa maaseudulla ja kyllä ne ovat koko konniakin. Mutta kuka olisi teistä, joka kristillisessä nöyryydessä, ei julkisesti, vaan hiljaisuudessa, yksinäisyyden hetkinä, Jolloin keskustelette oman itsenne kanssa. Laskisi oman sielunsa syvyyteen tämän raskaan kysymyksen. Eiköhän minussakin ole joku osa Tšitsikovia? Ei, Maar. Mutta anna se, että hänen ohitsensa samassa sattuu menemään tuttava, jolla ei ole arvo kovin korkea eikä lope matalakaan. Niin jo nykäisee hän heti naapuriansa ja sanoo, olen vähällä nauruun purskahtamaisilla. Katsos, tuolla menee Tsitsikov, tuolla menee Tsitsikov. Ja sitten hän. Lapsen lailla, unohtain kunnioituksen, mikä on tuleva arvolle ja iälle. Lähtee juoksemaan hänen perässä, matkien ja härnäten takapäin. Tsitsikov, Tsitsikov, Tsitsikov. Vaan... Johan, olemme ruvenneet puhumaan kovin kovaa. Muistamatta, että sankarimme, joka on maannut koko sen ajan, mikä hänen kertomustansa on kestänyt, nyt on jo herännyt. Ja saattaa helposti kuulla usein mainitun sankarinimensä. Ja hän on kovin herkkä ottamaan onkensa, eikä ole mielissään, ellei hänestä puhuta kunnioittavasti. No mitä sinä nyt, sanoi Chichikov Selifanille. Kuuletko sinä? Mitä niin? kysyi Selifan verkalleen. Mitäkö niin, sinä Mokoma? Kuinka sinä ajat? Anna mennä. Selipan oli todellakin jo kauan aikaa ajanut silmät siirrollaan. Joskus vaan puolitorkuksissa huiskaisten hevosia, jotka torkkuivat nekin. Pekon päästä oli jo aikaa sitten ties missä kohden lakki lentänyt tielle ja hän itse heittäytyen selälleen oli tukkinut päänsä aivan tsitsikovin polveen. Niin että isännän piti antaa pieni sysäys Pekon kallolle. Selifan karisti torkut silmistä. Iskien papurikkoa muutaman kerran ruoskalla, joka pani sen juoksemaan ja huimaisten sitten ruoskalla kaikkia kolmea virkkoi hienolla lauluäänellä. Soita pois vaan! Hevoset kävivät intoonsa ja läksivät kiidettämään keveitä vaunuja keveästi kuin höyhentä. Selifan se vaan huiskieli. Huudellen, hei, helei, ja notkeasti hypähdelle istuimellaan. Sitä myötä kun vaunut toisin vuorolle nähtelivät mäen päälle, toisin taas kiintivät huimasti mäkeä alas, joita oli tiheässä verkalleen alaspäin viettävällä maantiellä. Chichikov se vaan myhähteli. Keveästi kahdelle nahkaisella pieluksellansa, sillä hän rakasti nopeata ajamista. Ja kukapa venäläinen ei rakastaisi nopeata ajamista. Hänenkö henkensä? Tuo huimaan temmelyksen ja elohon pyrkivä henki ei sanoisi joskus hiiteen kaikki tyyni. Hänenkö henkensä ei rakastaisi sitä? Sitäkö ei maksaisi rakastaa? Siinä kun kuuluu jotakin juhlallista ja ihmeellistä. Tuntuu kuin olisi salainen voima siepannut sinut siivillensä. Sä lennät ja kaikki lentää. Lentää virstat, lentää vastahasi kauppiaat kuormarekensä ajoistuimella, lentää molemmilla puolin metsä, tumminen, honka ja kuusirinteinen ja Siinä kirveen kilahdukset ja siinä variksen vaunut Koko tie lentää ties minne päättyvään kaukaisuuteen. Ja jotakin kauheata asuu tuossa nopeassa välkynnässä, missä ei ennätä muotohonsa selvitä poistuva esine. Yksin taivas vaan pääsi päälle ja keveät hattarat ja pilvien lomitse kulkeva kuu näyttävät pysyvän asemillaan. Voi sua troikka, voi lintuni sua. Kuka on sinut keksinyt? Uljassa kansassa lienet varmaan syntynyt. Maassa siinä, mikä ei leikkiä laske, vaan tasaisena tanterena on levällensä heittänyt, täyttänyt puolen maailmaa ja menepäs siinä lukemaan niitä virstoja, kunnes rupeaa silmiäsi huikaisemaan. Eikä ole kovin konstikkaat nuo ajopelit. Ei niitä ole kiinnitetty rautaisilla kierteillä, vaan Yksi kaksi kirveellä ja puukolla sinut tekasi ja kokoompani Jaroslavin mies. Eikä istu kyytimies Saksan saappaat jalassa, parta ja rukkaset ja istukin näet piruties minkä päällä. Mutta kun nousee hän ja huiskaisee ja laulun alkaa, niin hevoset vihurina kiitämään. Pyöräin puolat ovat enää yhtenä ympyränä järähti maa ja huudahti säikäyksissään pysähtynyt matkamies. Ja tuolla se nyt kiitää ja kiitää ja kiitää. Ja nyt näkyy se jo tuolla kaukana, kuinka se lyö pölypilviä ilmaa. Niinhän sinäkin Venäjän maa kiidat kun saavuttamaton troikka. Sakeana savuna pöllyää tie allasi. Sillat kumisevat. Kaikki jääpi jäljelle. Katsoja pysähtyy, jumalallista ihmettä hämmästyen. Ukon nuoliko se on taivasta singahtanut. Mitä tietää tämä nostava liike? Ja mikä outo voima se piilee näissä maailmalle oudoissa hevosissa? Voi hevot, hevot, tuuliaispäätkö teidän harjoissanne asuvat? Herkkä korvako se puhuu joka ainoassa suonessanne? Kajahti ylhäältä tuttu laulu. Yhtä aikaa he ponnistivat vaskiset rintansa ja maahan tuskin kajotenkaan. He jo ovat juoleina juovina vaan ilmassa ja niin se kiitää Jumalan innostamana. Oi Venäjä, minne kiidät sä? Vastaa. Ei vastausta. Suloista helyä soittavat tiukuset. Ilma jyrisee ja myrskyksi yltyy. Ohi lentää kaikki, mikä maan päällä on ja Karsaasti katsellen syrjähän väistyvät ja tietä tekevät muut kansat ja valtakunnat. Tuottanut nettikasino.top. Tilaa tilauksesi, jos pidit tästä kirjasta ja tästä kanavasta löydät paljon äänikirjoja. Voit tukea kanavaa alla olevan kuvauksen linkkien avulla.